Muistaaks vielä ihan sitä ensimmäistä kertaa, kun sä itse kokeilit kokainia, että miltä se tuntui? Jollain lailla mä muistan. Mulla oli semmoinen kaveri, joka itse asiassa jollain lailla voi sanoa, että se opetti jopa mut myymään kokainia, mutta sillä oli tosi paha kokaini ongelmat, se veti sitä ihan hitosti. Ja tää on silloin, kun Suomessa ei edes ollut paljon kokainia, eli silloin kun mä oon joku 19-vuotias, Sinne jossain vaiheessa sitten tuli hitosti kokaini tänne ja se oli tosi yleistä, mutta silloin se veteli suunnilleen yksi aina kokkeli. Ja mä joskus sen kanssa sitten maistoin kokainia ja mä muistan, että mulla puutu vaan tosi paljon naama. Siihen voi olla monta syytä. Mutta sitten mä vaan muistan myös sen, että tuli semmonen hyvä olo, hyvä fiilis. Ja oli, oli kiva niin kuin Jatkaa juhlimista. Mä mu sitten hyvin nopea sen jälkeen tuli tämmöinen käytäntö, että aina kun mä join liikaa alkoholia, niin mä sitten niin kokainilla sain tavallaan itseni jotenkin seminormaaliin tilaan. Tai ehkä ei nyt normaaliin, mutta silleen, että ei ollut paha olo. Ja sitten sä pystyt taas jälleen juua alkoholia ihan tosi paljon. Ja se oli tosi, tosi jännä. Niin, että se kokain jollain tavalla tasapainotti sit sitä humalassa oloa. kyllä silloin kun oli liian kännissä, niin aina se oli käytäntö, että no niin, mennään ottaa linkut. Ja sitten mä otin linkut. Eli silloin kun mä aloitin myymään kokainiin, niin mä en edes silloin niinkään käyttänyt kokainiin. Että mä vaan sitä ja silloin tällöin just tämmöistä, että se oli liian kännissä, niin sitten tämä vanhempi mies saattoi olla silleen, no niin otetaan linkut. Ja sitten se jotenkin tasotti mun tila. Mm. Jos, jos, sä vielä mietit sitä ihan, ihan just sitä tuntemusta, sitten ensimmäisestä kerrasta, niin oliko silloin vielä semmoista oloa, että nyt tätä tekee mieli lisää ja paljon? No ei. Mä vaan muistan sen, että mulla tuli tähän vähän niin kuin perhosia tulee tänne. Mä muistan silloin, kun se Ottoa tulee vähän niin kuin perhosia. Mä muistan sen, että normi semmoinen rupattelu oli vaan ihan vitun kivaa. Ja sen jälkeen mun on aina ollut hyvin arka kumminkin niin kuin Mä oon ehkä ollut hyvin arka siihen, että olisi addikti jollekin. Niin mä oon aina yrittänyt sitten heti, kun mä huomaan, että mulla vaikka tulisikin semmoinen, että olisi vai heti huomenna uudestaan, niin mä vähän niin kuin jarruttelin itseäni silloin. Mm. Noin tuohon mikki vaingossa. Joo, ei mitään. No on right, eli omas oko tuttavallisemmin, opa, tervetuloa puheenjohtajan podcastiin. Kiitoksia. Voisi oikeastaan mennä vielä ihan sun lapsuuteen ja nuoruuteen, että mitkä on ensimmäisiä muistoja, mitä sulla on? No varmaan kun jotenkin tämmöisiä valemuistoja tai jotain, mutta mä jotenkin muistan silloin, kun mä olin nuori. Me asuttiin tuolla Oulussa. Mun äiti oli yliopistossa, mun äiti oli, ei, isä oli yliopistossa, Oulu yliopistossa. Me asuttiin siellä, mikä sen paikan nimi on. Ouluhallin lähellä oli semmoinen asuinalue, missä oli vaan tosi paljon opiskelijoita. ja Sitten me asuttiin siellä mä jotenkin muistan semmoisen, että oli hyvin semmoinen lumisateinen päivä. Ja mun äiti kattoi ikkunasta mun kanssa ulos ja sanoi mun, niin kuin, kun mun isä käveli ulkona, ja se sanoi jotenkin, että muista, omos, että älä ikinä luota kehenkään. Ja oli minä ja mun veli siinä. Ja sit mä halasin mun äitiä, että kyllä mä tai sua, että voihan mä suhun luottaa. Ja sit se oli hyvin niin kuin silloin niin kuin dramaattisella päällä, ja se oli et edes minuun. Ja se oli se päivä, kun mun isä niin kuin lähti meitä niin kuin muualle, ja tai Nigeriaan asumaan. Mulla on jotenkin tuommoinen muistikuva vaan. Sitten on mulla jotain semmoisiakin muistikuvia, että kun mulla on joskus leikitty siellä. Ja mä muistan että joskus, mä kaaduin silleen, että mun pää, päästä tuli ihan hitosti verta kuin yksi miksu kaato. Jaa. <laughs> jaa. Mm. Miten toi lause, että älä, älä, koskaan luota kehenkään, niin onko se semmoinen, mikä, mikä on sitten jäänyt omaan mieleen? Tai että onko se semmoinen lause, tai ohje, jonka mukaan sit on elänyt jossain. Se on näkee. jännä juttu, mutta ei, ei. Sekin on jännä juttu, että monethan aina puhuu siitä, että, että vaikka isän ja äitin ero on vaikuttanut hirveänä, tai että. No, just jotain tämmöisiä, että joku äitin, joku tämmöinen dramaattinen hetki on vaikuttanut jonkun lapsen elämään niin paljon, mutta mulla ei ole mitään tuommoista. Mä tänä päivänäkin luotan ihmisiin, mutta eihän mä olisi pärjännyt maailma, niin kuin tässä elämässä millään lailla, jollein mä olisin jossain määrin aina luottanut ihmisiin, koska aika lailla kaikissa jutussahan niin kuin yhdessä toimitaan, että saadaan asiat vietyä maaliin. Mutta joo, se ei vaikuttanut muhun millään lailla, eikä mun mielestä sekään, että mun isä ei ollut kuvioissa, niin se ei vaikuttanut mihin mun, tai muhun sillä hetkellä millä lailla. Toki mä tiedostan sen, että semmoisen miehen mallin kaipuu on aina ollut ehkä sitten mulla. Mutta se, että onko mä itse niin jotenkin miettinyt sitä, että missä mun isä on ja märehtinyt sitä, niin Ei. Miten tuo miehen mallin kaipuu, onko se, tai sanoisitko että onko se sitten näkynyt, näkynyt siinä, että ois sitten hakenut niitä Väl... malleja sit jostain juu, muualta. Juu, että tuo vaan se. Tuleeko siinä jotain semmoisia esimerkkejä? Tai... Totta kai, siis silloin kun mä olin koulussa, niin siellä oli erilaisia, tiedätkö, vanhempia poikia, niin niiden juttuja kuunneltiin ja pidettiin niitä totena ja sitten sä kuuntelit, mitä nyt populaarista musiikkia, mitä silloin oli, tai räppiä. Ja sit sä otat pikkusista, niin kun otat pieniä palasia joka puolelta. Ja sit siitä tulee sun todellisuus. Ja sitten jossain vaiheessa tajuatkin, että mitä vittua, että nämä on ihan tyhmiä juttuja ja elämä opettaa. Ja kyllä mä muistan, kun mä menin vankilaankin vaikka, tai no mä olin jo silloin joku, kun mä menin vankilaan, kun mä 22, 21, mä en ole ihan varma, että mä 21, mutta kun mä menin esim. sinnekin, niin kyllähän mä niin kuin tosi paljon katoin mallia niiltä vanhemmilta ns. nimimiesvangeilta. Kyllähän mä katsoin, vaikka ne ei ehkä itse sitä tiennytkään, koska mä en ehkä niin kuin antanut sen näkyä, mutta kyllä mä katoin, koska ei mulla ikinä ollut, niin kun, tai olihan mulla silloin jossa vaiheessa, kun mä olin 15-16, niin mä menin Nigeriaan mun, ee, Mä menin Nigeriaan, kun mä olin tosi villi ja mun isä oli siellä, niin kyllähän mä myös sitten kuuntelin niitä. Mutta se on aina ollut semmoinen, että varsinkin mun isän suhteen, että oli aina semmoinen pikku vastustus. Koska mä mietin sille, että se ei ole kasvattanut edes niin mitä vittua se nyt puhuu mulle tässä. Ja neuvoa. Hmm. Onko sulle jäänyt sit, sieltä populaarikulttuurista joitain semmoisia esikuvia, jos miettii nyt vaikka leffatähtiä tai artisteja? No, tai... jos miettii ihan niin musiikkia, niin mähän... mä, se on jännä juttu, mä, monethan on fanittanut hirveänä jotain, että mä vaikka fanitan himiä ihan niin mulla on elämäni aikana ollut suunnilleen varmaan kaksi ihmistä, ketä mä oon jollain lailla fanittanut. Niin mä muistan, joskus oli Tupac, niin mulla oli ihan silleen, että hitto, tää on, ei. Ja sitten sen jälkeen mä muistan, että oli 50 sentti. Ja ne on aikamoisia tapauksia, että niitä on oon ainoastaan fanittanut. Sä, että mikä, mikä niissä kummassakin to. sit oli se juttu? No kun mä kuuntelin silloin 90... 2000-luvulla räppiä. Silloin oli hirveän tärkeää, että ollaan mukaan niin aitoja, että kaikki, mistä puhutaan, pitää olla totta. Ja että pitää olla oikeasti käynyt tavallaan ne asiat, mistä puhutaan. Että sulla pitää olla vähän niin kuin, vähän, kuin, miten mä nyt sanoisin tämä, sulla pitää olla jonkinnäköinen vähän niin kuin, tai aika paljonkin kokemuksia. Jos joku katuuskattavuusasia. Vähän niin kuin tälleen. Niin Tupakissa ja 50 Centissä oli se, että niillähän oli tapahtunut kaiken näköistä. 50 oli ammuttu yhdeksän kertaa. Tupak joskus oli tämmöinen tapaus, että jotain tummehosta jätkää hakattiin, niin sehän ampui kahta poliisia. Niin tommoset jutut vaan vetosi muhun tosi paljon. Että mä olin silleen, että okei, näillä on oikeasti tekoja takana ja sitten ne vielä puhuu näistä asioista ja menestyy. Ja mun mielestä se oli jotenkin niin hieno juttu. Taas, ja mä muistan silloin, kun me oltiin nuoria, mä oltiin siis kavereiden kanssa, me oltiin tosi kovia hip-hop-räppifaneja, niin oli aina puhuttu jostain hip-hopin viidestä elementistä. Ja oli aina, mutta mua aina jotenkin kiinnosti eniten se, että kuka näistä räppäreistä on oikeasti se, mitä hän puhuu biiseissään. Että hän on oikeasti se. Mä muistan joskus, kun joku vaikka kuunteli nuorena Justin Bieberia, niin mä aina ihmettelin, että miten sä voit kuunnella jotain nuorta penikkaa, että eihän sillä ole mitään tavallaan kerrottavaa sulle. Mä niin kuin otin sen ehkä vähän eri lailla, mä katsoin sen musiikin. Mietitkö silloin, että sä itse myös sitten haluisit vastaavanlaisia kokemuksia, kuin mitä sitten taas... Harmillista, lista, mutta tuo on aivan totta. Koska me ollaan Suomessa, meillä on oikeasti ihan hyvä olla täällä. Kyllä, mä uskon, että ihminen aina itse hakeutuu ja hankkii itselleen semmoisen ympäristön. On poikkeuksia toki, mutta mulla on ollut hyvä lapsuus, niin kuin puhutaan mun kodista. Mun kotihan on ollut aina hyvä. Mun äiti on ollut hyvin menestyvä, se on ollut kauppias. Se on rahallisestikin ollut ihan niin pätee, vaan ehkä väärä sana, mutta meillä on ollut hyvä, niin kuin, hyvät oltavat. Ainoa juttu, mikä erottaa mut muusta suomalaisesta, että mä oon ollut nuori. Mä oon ollut hyvin villi. Mulla on todettu nyt jälkeenpäin ADHD, mutta kelle nyt ei. Musta tuntuu, että kaikille todetaan se ADHD, mutta mä oon ollut tosi villi nuorena. Ainut poikkeus musta on se, että mä oon ollut ulkomaalaistaustainen nuori poika, joka etsinyt myös kokea omaa paikkaansa on pystynyt tosi helposti samaistumaan niinku afroamerikkalaisen kokemukseen vaan sen takia, koska meillä on samanlainen ulkokuori, että on ollaan tummaihoisia. Ymmärrätkö? Mm, joo. Oliko siinä jotain, tai kun just sanoit, että et vähän ette semmoista omaa paikkaa, niin sanoisitko että sulla missään vaiheessa olisi ollut semmoista tunnetta, että sä et jotenkin kuulu Suomeen Totta tai kai. että sä et kuulu Ouluun? totta kai, kyllähän se välillä vieläkin tulee. Ja se oli nyt vähän aikaa sitten Kestilässä. Se on pikkukylä, mistä mä oon. Mä menin sinne. Mä menin sinne mun parhaan kaverin. Mä kutsuin jopa häntä veljeksi, niin, hänen isänsä kuoli. Ja mä menin sinne ja mä muistan nyt, kun mä olin ihan vähän aikaa sitten, onko tästä jotain neljä, en mä muista kauan tästä, mutta lauantaina oli häät. Niin mä, ei äh, häät, äh, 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 anteeksi, äh, hautajaiset. Niin mä olin siellä, ja mä muistan, kun mä mietin että ei hittoa, että kelaat, että mä oon, mä oon niin kuin täältä lähtöisin, koska oikeasti mun kaikki lapsuuden muistot ja ne on Kestilässä. Ja se on niin turvallinen ja hyvä paikka. Ja kaikki ne ihmiset siellä on ollut mua kohtaan tosi hyviä, ne on suunnilleen kasvattanut, mutta mut se tuntuu jotenkin ihan hiton vieraalta. Ja mä että mä oon ollut täällä joskus, niin kun ja se tuntuu tosi vieraalta ja ei, silloin kun mä olin nuori, niin ei ollut tämmöisiä ongelmia, niin kuin ei ollut mitään ulkomaalaista En mä niin kuin miettinyt tämmöistä, että mä olisin ulkomaalaista tai tumma ihonen, En mä miettinyt tämmöisiä juttuja. Se vasta sitten, kun mä olin vanhenemaan, mä menin Vaalaan, Ouluun, niin siellä ne alkoi vasta näkyä, että ihmistä ei ota sua vastaan. Ja sit sä alat muokkautua pikkuhiljaa sitten ihmisillä on omanlaiset oletukset susta, vaan kun sä oot tumma ihon. Mä muistan ihan, mulle monesti sanottiin vaan, että sun pitää käyttäytyä jollain tietyllä tavalla, koska sä oot tumma ihonen. Muistatko sä, että, että millä tavalla se oli? No, kyllä sä osaat kuvitella, että minkälaisella tavalla on. jotain näitä gangsta esimerkkejä, että sun pitää niin olla tietyn tyyppinen. Ja mä olin tosi nuori silloin, niin kyllähän ne vaikuttaa. Plus sitten mä olin vielä mun velielläni niin oli, oli, oli omat juttuunsa, että se oli tosi paljon niin kuin, vähän mun mielestä sulkeutua, meni ehkä enemmän semmoiseen play, niin pelimaailmaan ja ehkä halusi vähän vältellä niitä semmoisia ongelmia, mitä alkoi tulemaan Vaalassa ja Oulussa. Taas mä aloin oireilemaan ja mietin, että mä en halua, että mua millään lailla kiusataan, mä en halua ja sitten mä katoin ihmisiä jotain kiusattu, että ne no, on jotain kilipäitä suomalaisia. Rehellisesti miettii niin kuin rikollisen kulttuurin ja kaikki se, niin mä oon oppinut suomalaista. Mä elän suomalaista rikollista kulttuuria, tai on elänyt, enkä mitään jenkki meininkiä, että, mm. niin, että, mähän on oppinut ne täältä. Kaikki mun ne kaverit sitten Oulussa alkoi olemaan sitten sen tyyppisiä ihmisiä, joista moni on niin kuin vankilassa kiinni, moni on täysin, täysin Mutta ketkä oli niitä ihmisiä, jotka sanoivat, että pitää käyttäytyä semmoisella tietyllä tavalla? Niin no, no, mä en halua nimiä mainita, mutta, joo, oli siis, ne oli vanhempia, ne oli vanhempia poikia, ketä mä katsoin ylöspäin. Mm. Ja silloin oli vielä, kato, silloin oli isossa nousussa, oli just tää kuin niin ku, räppi ja hip-hop. Silloin oli tosi paljon Oulussa, oli hopparit vastaan, esimerkiksi hevarit. Ja oli tosi paljon niin kuin monet niin kuin nämä suomalaiset, jotka oli niin räppipäitä ja niillä oli niin omat näkemyksensä näin. Ja sitten ne tavallaan ehkä jollain lailla vähän niin kuin mulle, että sun pitäisi olla tämmöinen. Vaikka rehellisesti mun iso on afrikkalainen, se on Nigeriasta. Että ainoa juttu, mikä mua yhdistää tavallaan afroamerikkalaisen kulttuuriin, on mun tummahko iho. Ei mikään muu. Hmm. Koitko se muuten siitä Oulussa, että hmm. ihmiset olisi ihan pelkästään sun ihon värin takia joskus kohdellut sua sitten. Totta kai. Se oli tosi tavalla, yleistä. joka tuntunut eri, joka tuntunut epäreilulta. Se oli tosi yleistä. Mä luin heistä kirjasta, siinä sanottiin, että mikä se prosentuaalinen määrä, oliko se joka 91, mä en muista, se oli ihan jäätävä prosenttimäärä. Se oli, kuka on tämä semmoinen nettipoliisi, poppa, mikä for... Fobba sen kirjassa oli semmoinen, että oliko se oli 90-95, en muista, mutta joku 90-luvulla kumminkin, niin Suomessa on ollut semmoinen, niin kuin, tai suurimmalla osalla suomalaisilla on ollut semmoinen niin kuin, näkemys, että joistain maasta tulevat, eli lähi tai Afrikasta tulevat ihmiset ovat jokseenkin primitiivisia sopeutumaan moderniin länsimaalaiseen kulttuuriin. Niin, Mä oon 90-luvulla elänyt täällä Suomessa vielä Pohjois-Pohjanmaalla. Mä uskon todellakin, että sillä on ollut iso vaikutus mun niin kuin näkemykseen itsestäni. Koska fakta on se, että silloin kun mä mut heitettiin Nigeriaan, tai kun mut oltiin heittämässä, että mun äiti sanoi mulle, että hei nyt menee yli, niin mullakin oli näkemys afrikkalaisista, että ne on jotenkin primitiivisiä tai tyhmempiä. Ja mä muistan, kun mä menin sinne, ja mä tajusin, että Tämä kaikki on niin kuin ihan niin kuin sairasta, vaan tämmöistä ennakkoluulua ollut tai en mä en tiedä, mitä se on silloin ollut. Mutta mä oli jotenkin tosi niin kuin, tuli semmoinen kusetettu olo ja tuli semmoinen fiilis, että ihan niin kuin, että mut oltais kusetettu vihamaan itseäni tai mun juuriaani. Ja se on tosi laaja juttu, koska siihen liittyy, kun mä oon miettinyt jälkeenpäinkin sitä, että, että meidän kaikkien ihmisten historiassa on kaikkea rumaa. Mutta se on tosi jännä juttu, että silloin kun mä olin nuori, mä muistan luokan opettajat, että niillä otti mut luokasta pois, kun mä olin aina joka luokassa ainut tumma jopa koulussa. Paitsi Oulussa oli kaksi muuta tummaista, mutta ainut tumma-ihminen. Mä muistan joskus koulussa, ne aina otti, kun tuli Afrikan historian aika, niin ne otti mut luokasta aina pois ja sanoi, että tähänkö näin, että sun ei tarvi olla täällä luokassa, kun puhutaan Afrikan historiasta sen takia, koska Afrikan historiasta, kun puhutaan, ei puhuta mistään muista kuin mistä, orjuudesta. Niin ne sanoo mulle aina sen, ja eihän mä pentuna voinut tietää mitään muuta kuin hävetä sitä, että hy, vittu, että mä oon joku vitu, ymmärrät Niin sen takia sitten jälkeenpäin, kun mä menin sitten Nigeriaan, niin totta kai mulla tuli semmoinen niin vähän niin kuin viha, että kyllä kaikkien historiassa on kaiken näköistä, että onhan Suomellakin lähi lä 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 ihmistä on joskus tullut Suomeen ottanut täältä orjaa, mutta eihän siitä puhuta, kun on historian tunti Suomessa. Me puhutaan ihan muusta. Me tykätään puhua täällä siitä, miten talvisodassa me rökitettiin venäläisiä ja <laughs> keskitytään niinku niihin onnistumisiin. Taas sitten se oli kumminkin osa mun historiaa ja mulle vaan opetettiin se, että suunnilleen, että kaikki afrikkalaiset ovat orjeen jälkelä jälkeläisiä. Mutta mut, Ä mut että se tuntuu oudolta, että, että sulle just sanottiin, että nyt sun ei tarvi olla siellä siis se koko kokemus oli ihan sairaus. Mä muistan vielä, että se oli kaksi kertaa, että kun mä vaihdan koulua. Että se oli, oliko se niin Vaalassa, sitten mun mielestä oliko se Oulussa vielä toisen kerran. Niin se koko kokemus oli ihan niin kuin sellainen, että mä muistan, että mä häpeisin. Mä häpeisin mun lähtökohtia ihan vitusti. Jos, se, sua ei olisi pyydetty poistumaan luokasta, niin luulakseni, että se silloin olisi mennyt jotenkin sujuvammin tai siis sillä tavalla, että sit se ei olisi alleviivannut sitä, että nyt sä oot jotenkin erilainen. No niin. Kyllä mä olin jo tuolloin niin tietoinen siitä, että mä olen erilainen. Jos se olisi kestilässä tapahtunut, niin sit mä olisin varmaan luullut, että mä oon kestiläläinen, että mä en ajatellut mitään muuta. Mä ennen pukeudu ihan joku karjala lippikseen ja näin. Mä kestilästä muutin vaalaan, mulla oli karjala lippis, mulla taisi olla jotkut maiharit ja kaikki, mitä silloin ihmiset pukeutui, että karjala lippis ja joku kiitospaita päällä suunnilleen. Ja mä menin vaalaan sillä samalla tyylillä. mitä mä olin kattonut, että mun mä parhaat kaverit pukeutui kestilössä. Hmm. Ja mä muistan, kun ne sanoi mun siellä suoraan, että kaverit ei sun pidä tolla lailla pukeutua. Että sä oot nyt mitä oot. Että sä oot ulkomaalainen tai että sä oot tumma ja Että sun ei pidä pukeutua tolla lailla. Kun oli vanhempia poikia, niin kyllä mä muistan, että mä mietin silloin, että mähän näytän varmaan ihan pelleeltä kun mä täällä yritän olla ja sopeutua ja kuulua johonkin, mihin selvästi mua haluta, että mä kuulun. Niin. Ja tommosia no kokemukset on ollut. Joo. Niin se on jännä, että jos sulle just se ulkomaalaisidentiteetti tietysti mielessä on tullut just vasta nuoruudessa. Mm. Tai myöhemmin nuoruudessa. Se on tullut myöhemmin nuoruudessa. En mä kestä tiedostanut sitä. Välillä totta kai joku mun tumppi tai joku taisi heittää jotain tai vastaavaa, mutta Mä olin niin, että sä silloin. Mä rakastin sitä paikkaa. Mä rakastin joka ikistä niin kuin mun lähipiirissä olevaa ihmistä. Mä ikinä, että tämä on suomalainen. Mutta näillä kaikilla kumminkin, näillä on kovat vaikutukset. Että kyllä mä välillä mietin ihan suoraan tänä päivänäkin, että tämä on suomalainen ja tämä on tätä ja toi on tota. Eli se rasistisuus, mitä tavallaan on itse kokenut, niin se jää. Ja mä oon huomannut, nyt ollaan rehellisiä, mä oon huomannut myös, että monet vähemmistöt, Suomessa, jotka kokee paljon rasismia tai ennakkoluuloja, niin heistä tulee yhtä lailla samanlaisia. Että heillä tulee myös semmoinen, että he alkavat, he alkavat jollain lailla halveksumaan sitä halveksiaa. Mä en tiedä, ymmärsit, mm, sen. Joo, että se menee sitten molempiin suuntiin. Se menee molemiin, mole, molempiin suuntiin, että sillä varmaan yritetään jotenkin saada sitä omaa itsetuntoa kohotettua. Että no nämä on vaikka likaisia ja nämä on ihan idiotteja ja nämä on niin sinisilmäsiä suomalaisille vaikka käytöstapoja aletaan sitten, että sieltä aletaan vähän niin kuin. Muistatko että kävikö sulla itse samalla tavalla? Silloin kun mä menin Ouluun, mä muutin sinne ja siellä Oulussa oli silloin skinejä paljon. Ja, sitten kun mä muistan joskus, mä tulin koulusta, niin siellä oli joku skini. Hauska juttu, että se oli mun äitin, tämän, niin kun mun äiti tuli kauppias, niin se oli sen kaupan eessä vielä ja huuteli jotain ja hito sossupummia, mua siinä. Ja mähän meni ja mähän jäädyin. Mähän jäädyin, se oli iso jätkenä. ja Mä mietin, että ei hittoja. Sitten mulla oli suomalaisia kavereita siinä. No mä menin pois siitä. Ja tämä tapahtui, oli monia tämmöisiä juttuja, mitä sitten tapahtui siinä. Mutta mä muistan sitten, kun mulla oli ulkomaalaisten kanssa. Niin siinä alettiin sitten, että haukuttiin esimerkiksi suomalaisia Jukka-Pekaksi. Kaikki suomalaisia kutsuttiin Jukka-Pekka. Ja mä rehellisesti on sitä mieltä, että se johtuu vaan siitä, koska näitä yksilöitä oltiin itse kiusattu alun perin ihan hitosti että ne alkoi haukkua. Sitten ne alkoi keksiä kaiken näköisiä kutsuma nimeä ja tavallaan ta jotenkin halventaa sitä suomalaista tai sitä normaalia. Hmm. Ja sitten tavallaan kaikesta siitä, että on ulkomaalainen, siitä tuli cool ja alettiin puhumaan huonoa suomea. Mäkin aloin yhtäkkiä puhumaan huonompaa suomea. Se ilmiö muuten näkyy Helsingissä tosi paljon. Täällä tosi moni ihminen puhuu huonoa suomea. Jopa suomalaiset puhuu huonoa suomea, mutta silloin Oulussa Pienemmässä mittakaavassa kävi sama juttu, että siellä oli sitten kavereita, jotka oli suomalaisia, alkoi puhumaan vähän huonoa Suomeen, vaan sen takia, että se on kuuli. Eli siitä, siitä, mikä oli ennen jotenkin ei haluttua jokseenkin epänormaalia, niin siitä tehtiin sitten cool. Mm. Joo, ja mä, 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 mä haluan lisätä, ja mä muistan, kun kaikki mun suomalaiset kaverit sitten aina sanoivat mulle, että opa, miksi sä liikut noitten kanssa? Että miksi sä liikut noiden kanssa, että tuu niin kuin taas meidän kanssa liikkuu. Mutta ne ei ymmärtänyt ikinä sitä, että nyt kun mä liikuin ulkomaalaista ostosten nuorten kanssa, mä turvasin samalla omaa selustaani siinä, että nyt kun mä kävelen, kun Oulussa on vaikka valkoisipuli yö, tai kun Oulussa on... Ja, niin mikä yö? se on vähän niin kuin olisi joku sanotaan vappu. Niin, semmoinen juhlapäivä. Ja Oulussa on, mä en tiedä, Helsingissä ei varmaan on, näin, mutta Oulussa oli tosi paljon silleen, että ihmiset tykkäs tapella tosi paljon. Tuo tosi niin kun, no häijyt meininki, että mennään johonkin nakkikiskalle ja, tai se leffa, ei siis, ei, ei oikea. oikeat. Mutta se, semmonen meininki, että ihmiset tykkäs haastaa riitaa ja ottaa miehestä mittaa. Ja mä, ollut, olin, olin nuorena maalaispoika, tosi kiltti, niin mä tavallaan tuolla tavalla – sain itselle backupin siinä, että mä tiesin, että nyt kun mä joudun niihin tilanteisiin, mikä oli välttämätön juttu, että kun sä kävelet 2000-luvulla Oulussa tummaihoisena nuorena poikana, että joku tulee heittää jotain M-pommia tai ihan vaan vittuille. Ihan, ihan ihme Mulla on tullut jopa semmoisia, että ihmiset on vaan pysäyttänyt mua jossain pizzeriassa ja jotain, että sun isä ei pelut tapellut talvisodassa tai sun pappa tai ukki. Siis, sit sä oot vaan silleen, että okei, okay. Että no, mitä me nyt tehdään, ja sitten siitä eskaloituu joku riita. Niin mä liikuin niiden ihmisten kanssa vaan sen takia, koska mä tiesin, että kun tulee tilanne, niin me ollaan yhdessä siinä tilanteessa. Ja sitten sitä mukaan myös, mä en tiedä, oliko se tiedostamaton, niin kuin tämmöinen tiedostamatta, niin mä niin kun hakeuduin ihmisten suomalaistenkin seuraa, jotka oli hyvin väkivaltaisia ja hyvin niin kuin, kovia tappeleja. Mä uskon, että siinä oli kaksi, että siinä oli se myöskin, että mä haluaisin itsekin olla semmoinen. Että mä halusin, että mä oon aina niin kova jätkä. Mutta sitten siinä on se toinen puoli myöskin se, että ihan vaan sen takia, että ties, että kun mä kävelen tuolla, niin Teemu ei jätä mua yksin, kun Teemu ihan kilipää. Ja Teemu pitää kavereistaan huolta. Mitä sä ajattelet nyt näin jälkikäteen, että kuinka paljon se on ihmisestä itsestään kiinni, että minkälaisen tien valitsee. Et, että kuinka paljon siihen vaikuttaa ympäristö, ja kuinka paljon voi sanoa, että, että se on sit omaa vastuuta. No niin, on vähän, mä en kehtaa oikein edes vastata tähän, koska mä oon huomannut senkin, että on joita ihmisiä, jotka tulee niin huonista lähtökohdista, että mä en pysty heidän puolestaan puhumaan, mutta... Mä voisin itse sanoa näin, että mulla on ollut iso, niin kun mä olen itse vastuussa kaikista näistä mun teoista. Että mä olen itse, mulla on annettu monta keinoa, tai mulla on annettu monta mahdollisuutta, että mä tekisin asioita toisin. Plus isoin semmonen oivallus, mikä mulla tuli, mä olin, Isoin oivallus, mikä mulle tuli, oli, että kun mä olin kerran vankilassa – siellä vankilassa oli yksi semmoinen romanitaustainen mies, joka oli elinkautisella. Sillä ei ollut ikinä tullut minkäännäköisiä riitoja. Tämä on huono esimerkki nyt, kun se oli kumminkin elinkautisella, mutta kuunnelkaa loppuasti. Tämä mies, sillä ei ollut ikinä tullut vankilassa mitään konflikteja kenenkään muun vangin kanssa. Ja mä ihmettelin sitä, että miten se on mahdollista. Että se on romaani, että ei kukaan muka sanonut mitään, niin kuin alkanut tökkiä se ei, ei kukaan. Sanoin, okei. Okay. Mä sanoin, entä koulussa? Sanoit, että joo, mä olin yksin jossain mestassa koulussa, eikä sielläkään tullut mitään. Sitten mä muistan kerran, kun mä tyhmänä höpöttelin jotain ja puhuin jotain semmoista asiaa, mikä olisi voinut tavallaan triggeröidä sitä, sitä kaveria, mutta se ei reagoinut siihen yhtään. Ja sitten sen jälkeen mä jotenkin aloin miettiä vaan sitä, että kyllä se on vaan niin paljon itsestä kiinni, koska mä tiedän sen, että minä. Jos joku häpöttää jotain, mä olisin reagoinut siihen. Eli mä yhtä hyvin voisin toimia niin kuin tämä kaveri ja olla reagoimatta johonkin asioihin. Koska ei se loppujen lopuksi merkitse mitään, että jos joku häpöttää niin ihan tiedostamattaan jotain, että pitääkö sun joka juttuun nyt mennä puuttumaan. Mm. Niin sä sanoit, että, että sulla on nykyään ADHD-diagnoosi. Joo. Miten sä muuten sitten kuvailisit? Jos miettii sun lapsuutta ja nuoruutta, sanoit, että sä olit vähän semmoinen villimpi tapaus. No. Et millä tavalla se sitten näkyy? Se oli tosi paha, mulla oli tosi vaikea esimerkiksi luokassa vaan istua. Et mä muistan, kun ne aina sanon, mutta niin ykkös, kakkos, kolmos, en mä tiedä kuinka pitkään, mutta ne on aina, niin kuin, aina tuli sitä, että omos onppu istu, istu, ja mä en vaan pystynyt istumaan. Mä en pystynyt siihen, että mä istun siinä pulpetissa tai siis siinä tuolissa. Hmm, niin kyllä toi just kuulostaa, kuulostaa semmoiselta aika perinteiseltä ADHD-tyyppiseltä oireelta. Mm, mä en pystynyt istu siinä. Sitten mulla oli aina jossain lattioilla pyöriä ja aina ootin, että se mun paras kaveri tulee jollain myöskin ADHD. Sitten me kahdestaan pompittiin siinä ja tehtiin. oli kiva. Sitten mä muistan aina, kun oli siellä koulussa ja just tämän takia, kun oli tämä ADHD, niin totta kai siinä tulee vähän semmoinen, että on epäonnistuja. Ja sitten kun sä pääset tai koulut loppuu ja pääset tänne kaduille tai pyöriä, ja sit sä teet rahaa ja sulla on niin kun asiat hyvin verrattuna niihin ihmisiin, kenen kanssa sä olit joskus koulussa ja jotka oli sua huomattavasti parempia, niin totta kai sulla tulee onnistumisen tunnetta, että sulla on yhtäkkiä rahaa ja sulla on vaikka kauniita naisia ja sä oot liikut semmoisten ihmisten kanssa, jotka on vaikka julkisuudessa, niin totta kai sulla tulee hyvä fiilis kun sä oot ollut aikaisemmin ihan täys epäonnistuja. Hmm. Oliko sulla koulussa sitten mitään semmoisia yksittäisiä aineita, joista olisi tykännyt ja joihin olisi ollut sitten helpompi keskittyä? Oli mulla on musiikki, historia ja kaikki tämmöistä, oli, mutta mulla on ollut tosi vaikea sen keskittymisen kanssa, niin kuin oikeasti. Mulla taisi olla nyt, kun mä tein se ADHD-testinkin, niin sanoi, että mulla oli se keskittynyt, oli, oliko se niin kuin niistä. Mä en muista, mutta sanoit, että se oli huonoja keskittyminen. Joo. joo. Entä missä vaiheessa sitten sun lapsuudessa tai nuoruudessa alkoi tulla ensimmäisiä merkkejä tämmöisestä rikollisesta käyttäytymisestä? Mm. No ADH, jos sä oot ADHD ja hito villi, jos sä oot impulsiivinen, niin no, sehän antaa osvittaa, jo. Mutta ensimmäisiä niin kunnon niin kun tämmöisiä merkkejä alkoi tulee Oulussa. Silloin kun mä alkoin liikkua just näiden, ulkomaalaisista ostaa plus ns. hoppari suomalaisten kanssa. Ja oliko tämä siis minkä ikäisenä nyt? 12. Sitten saman tien 12-vuotiaana mä olin niin että me siellähän systemaattisesti hakattiin ihmisiä, ryösteltiin ihmisiä. Kaikkea semmoista ihan kipeätä. Niin, että sä olet 12 vuotiaana ihan ensimmäistä kertaa sitten. Ollut pahoinpitelyissä tai jossain. On, joo. Oon, joo. Mä muistan ekan kerran, kerran, kun siinä oli ihmisiä ja ne sanoi mulle, opa lyö tota kaveriin. Me oltiin semmoinen puisto. Ja mä muistan silloin kaikilla oli Karkani ja semmoinen merkki Karkani. Mä en tiedä, tiedät sä. Mutta kaikilla oli sitä päällä silloin. Vähän niin kuin kaikilla on nyt vaikka Trapstarsia siinä päällä. Niin silloin kaikilla oli se Karkani. Niin Itse asiassa yksi artisti nimeltä Lavareeno, se käyttää sitä välillä tänä päivänäkin. Mutta joo. Niin ne sanoivat että lyö sitä. Niin mä luulin, että se oli vitsi. Ja mä muistan, että mä kävelin sitä jätkää päin ja esitin, että mä lyön sitä. Ja sitten saman tien kaikki muut vaan juoksiin ja siihen. Se jätkä oli maassa ja kaikki vaan potki sitä. Ja mä muistan siihen, mä oon tainnut aikaisemminkin sanoa, että se on jotenkin vaikuttanut muun, että se on kun kaikki potki ihmisen päätä, niin siitä kuuluu semmoinen pop, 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 ääni. Se, ei niin kuin, se on tosi inhottavan kuulonen ääni. Niin kaikki vaan potki sitä. Ja, to, ja tommonen niin kuin tuota ihmistä vaan teki silloin, kun mä otin nuoria. Muistaakseni, että mistä toi tilanne, minkä just kuvasit, niin mistä, se, mistä se sai, niin, mistä se lähti? Se vaan lähti siitä, että mulle sanottiin, että käy vittuilleen tuolle jätkelle. Sitten mä menin. Vanhemmat jätkät sanoivat, että käy vittuilleen tuolle jätkelle. Sitten mä menin ja sanoin sille suunnilleen, että haluatko tapella. Sitten se kaveri ehkä suunnilleen taisi ehkä vitsilläkin, että no haluan. Ja sitten mäkin ihan vitsillä. Oliko, Oliko tämä jossain kadulla vai? Että miss, mistä, Just siellä puistossa, Leiveri, se on semmoinen puisto. Ja mä uskon, että hyvin moni oululainen muistaa nuo ajat. Ja sen takia mun, monenhan puhuu nykyään, että on hirveän väkivaltaista nykyään. Niin moni on jotenkin vaikea uskoa sitä, koska en mä kuule, että on joku sadan porukan teinilauma, joka menee joka vaikka perjantai ja lauantai. Sanotaan neljä kuukautta putkeen menee jonnekin niin kuin tämmöiseen puistoon ja vaan hakkaa ihmisiä. Ei vaan yksi, kaksi, vaan niin kuin useita ihmisiä. Oliko tämä tyyppi, joka siihen teidän ryhmän kohteeksi valikoitui, niin oliko se ihan täysin sattumanvarainen? Se ihan vai? täysin sattumanvarainen. Ja sitten tuommoisen tilanteen jälkeen me jatkettiin sitä, ryypettiin ja sitten jollakin toisella tuli joku riita. Sitten kaikki aina meni siihen. Ja monet vois luulla nyt, että joo, nämä on ulkomaalaista osia, mutta ne oli suomalaisia siinä kaikki, kenen kanssa me oltiin Et meitä ulkomaalaisia ehkä oli siinä maksimissaan neljä, kolme. Ehkä kaksi romanitaustasta. Kaikki muut oli semmoisia hopparisuomalaisia, joista harmillista moni on tällä hetkellä niistä. Sitten monet niistä tuli liiviätkiä tai jotain hetkellisesti, mutta nythän ne on melkeinpä kaikki jotenkin nistahtaneita. Jo. Mm. Ja sanoit, toi tuli 12-vuotiaana. 12-13. Joo. Mietitkö sä koskaan sitä, että ne ihmiset, jotka sitten valikoitu teidän ryhmän kohteeksi, että jotenkin, että miltä niistä tuntuisi tai... Totta kai. Mä sen jälkeen, kun mä menin kotiin, mä muistan, kun mä katsoin vaikka, kerran mä sain hyvin päähän, mulla on nenäkin vielä mennyt siitä. Se on siitä just tosta ohasta, mulla on nenä vinossa. Mä muistan kerran, kun mä tein samaa, että joku usutti mut joku kimppuu ja sit mä meninkin, niin sanotun kunnolla vastapallon vaan poks, ihan täysille vetäis mua. Mut siinä kävi sitten sama juttu, mä kaaduin siinä ja sitten kaikki vaan hyökkäs sen kimppuun. Sitten kaikki vaan hyökkäs sen kimppuun ja Joo. sitten mä muistan yksi, yhden mun kaverin isoveli hakkas sen tosi pahasti, ja se, joka hakse isoveli, niin jälkeenpäin mä oon kuullut, että siitä tuli esim. Oulussa, niin kuin tämän UB-chapterin joku iso tekijä. Et se on aika jännä juttu, että silloin hyvin paljon ihmisiä, jotka oireili, niin niistä tuli niin kuin ihan jotain alamaailman jätkiä kumminkin. Mm. Entä saako tai saako niistä tappeluista koskaan minkäännäköisiä kiksejä? Saa tietysti. Saahan niistä kikseen. millä tavalla? Se no, on se jännitys, mikä siinä tulee. Se on vähän niin kuin, että sä, alat, sä jopa vähän niin kuin testaat itseäsi siinä. Tavallaan, että, että onko siihen. Se on semmoinen. Oliko niissä tappeluissa mitään semmoista etikettiä? Että et jotain, ei. jotain no, ikään kuin ei onhan näitä aina ihan keksittyä juttuja, mutta me oltiin ihan penikoita siinä. Mä siis rehellisesti ihan kuka tahansa vaan siitä porukasta olisi sanonut mulle, että mennään nyt ja tehdään näin. Mä vaan joo ja mennään. Minkä ikäisiä siinä porukassa sanotaan, vanhimmat oli? 12 uskoisin 15. TK-mop, sitä kutsuttiin. Ennen sitä oli ollut joku toinen tämmöinen mob, joka oli tämmöinen katujengi, mutta eihän kukaan silloin luokitellut sitä Se oli vaan penikkaporokka, jotka pomppia teki tyhmyksiä. Ja oliko sitten nämä uhrit, jotka valikoitivat? Oliko, oliko ne, ne siis oli samanikäisiä? Ei, ne oli ihan ketä vaan. Ihan Paitsi ketä ei, vaan. Nyt, ei nyt mummoja tai pappoja tietenkään. Kyllä me oltiin sen verran tajuttiin. Ja liittyykö sitten ryöstöt myös niihin samoihin tilanteisiin? Oli just tämmöisiä ihan tyhmiä juttuja. Niin kuin, mutta se oli niin arkipäiväistä. Mä muistan senkin kerran, kun joku vaikka kaveri, mutta toi on ryöstö, toi ehkä varkaus. Mutta oli siis ihan niin kuin, se oli ihan päätöntä touhua. Se oli semmoista, että ju, juotiin ja sitten joku sattuu tulla tuohon eteen ja sitten oletaan vaikka huviksi ja vaikka juoksu pizzat, ymmärrät. se oli ihan niin kuin tylsyyttä vaan. Ihan niin kuin tylsyyden takia ihmiset teki ihan mitä vaan. Saattaa olla semmoisia, että joku kaveri vaikka, pussailee jotain naista. Mulla muistan, että mulla on 12-vuotiaita, tai mä olin oli 13, että mulla on ihan lapsia. Niin oli semmoisiakin juttuja, että joku vaikka pussailee jonkun tytön kanssa, sitten samalla toinen kaveri ottaa siltä kaikki tavarat, jos siellä vaikka reppuja. Mehän niin tiedostetaan kummatkin tämä. se oli ihan niin kuin päätöntä. Mä, ja mä en tiedä, mistä se johtuu. Mä tiedän niin kuin itse, miksi mä tein niihin, mutta mä en tiedä, miksi nämä muut teki niin. Sitten mun jälkeenpäin vaan sanonut sitä, että kai sitten Oulussa oli niin tylsä, että Mä en oikeasti osaa sanoa. Ja oliko tämä siis päivittäistä vai viikoittaista vai ei, kuinka ei, toli, aina, vain aina vaan Muutenhan sitten me ei oltu monet edes samassa koulussa. Että tuli Tuirasta, tuli omat semmoiset häirikkolapset. Sitten tuli vaikka Toppilasta omat häirikkolapset. Maikkulasta. Sitten me kaikki vaan niin pistettiin tyhmät päämme yhteen. Ja alettiin sitten tekemään tyhmyyksiä. Ja sitten me, tuli, vähän niin kuin saa jopa nimeä sille. Ja mulla oli tosi tärkeää silloin, että saa nimeä, koska mä en halunnut, että mä olisin, mä en halunnut kuulua siihen tavallaan semmoiseen massaan, että, että mä oon vaikka ulkomaalainen. Et mä halusin olla niin kuin oma minä, että mä halusin ihmiset tietää minut, minun nimen. Se halusit olla jotain. mä halusin olla jotain, joo. Joo. No. Kyllä. Heijastuiko siihen, koulunkäyntiin, tai just kun sä sanoit, että, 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 että sit siellä niin kun kaduilla pystyy tai että siellä sai tuntea olevansa jotain, jos sitten siellä koulussa jotenkin koki olevansa epäonnistuja, Kyllä. niin miten, miten tommonen täällä kadulla ja puistossa pyöriminen sitten ajan myötä, niin, niin vaikuttiiko se siihen koulunkäyntiin vielä jollain tavalla? No mulla oli varmaan koulunkäynti jo tuossa vaiheessa ihan vähän helvettiä. Eihän se vaikuttanut siihen millään muulla, vaan mä en enää vaan enää käynyt koulussa. Mä olin tosi paljon pois koulusta. Mä varmaan 14, olinko mä 13, 14, sanotaan 14, niin en mä enää niinkään käynyt koulussa. Mä kävin aina siellä niinku, pitä, niinku vaan kun tarvii. Ja, tai tarvii, tarkoitan sitä, että ei tule mitään lastensuojelua nyt. Mm. Mut heitettiin yhdestä koulusta pois, koska mä olin silloin tuossa Mä en muista mikä sen koulun nimiä, mutta mä olin siellä. Mut heitettiin sieltä koulusta pois sen takia, koska ne näki, että minä ja sitten oli yksi toinen tyttö. Niin se tyttö oli vähän niin kuin niiden, sen tyttöporukan tai sen luokan tyttöjen niin kuin joku johtohahmo. Ja sitten ne sanoi, että minä olisin ollut poikien tämmöinen johtohahmo, joka ottaa ne kaikki mukaan kaikkein tyhmään. Ja ne halusi sitten, että tämä luokka rauhoittuu sinne päätti, että ne heittää mut maikkulaan. Mutta mut heitettiin Maikkulaan luokkaa, missä oli vain pelkästään lestadialaisia. Tiedätkö, mitä on lestadialainen? Mut heitettiin semmoisen luokkaan. Sitten mä olin siellä ja menin, tulin ja menin silloin tällöin. Ei, ei mitään. Niin seurasko sitten, että kuinka paljon siellä koulussa sit seurattiin sitä, että, et kuinka paljon se ylipäänsä olet koulussa? Tai että jos sitten, jos sitten linsasta oli, oli poissa, niin oliko sillä mitään seurauksia? Joo, mutta tuossa vaiheessa Maikkulas mun mielestä ei enää on niin paljon. Joskus olen pistetty johonkin, mitä tämä on tämä, kun ne pitää mennä istuun. mikä se on se? Jälkiistunto. Jälkiistunto, joo. Välillä piti mennä jälkiistuntoon jostain jutusta. Mutta jossain vaiheessa se meni niin pahaksi, se mun touha. Ne vaan sanoi mulle, että, että, kun tuut luokalle, niin voit kuunnella musiikkia, että kunhan et vaan häiritse. Mä sanoin, selvä. Sitten mä tulin välillä tunnille ja kuuntelemaan musiikkia. Mutta sitten siellä oli semmoinen yksi opettaja, mä muistan, että se oli fysiikan tai kemian joku opettaja, niin mä muistan, että se oli semmoinen, että se sanoi, että ota, ota, ne pois. Sitten mä sanoin, että mulla on lupa olla, että mulla on näin. Sitten sanoi, että ei, kun sä otat ne pois ja sä oot tässä tunnissa mukana. Vaikka mä oon aina ollut tosi villi näin, mulla on ollut kumminkin semmoinen, että mä vanhempia ihmisiä niin kunnioitan ja näin, että en mä ala niinkään vastaan. Toki varmasti on ollut joskus poikkeuksia, mutta ei ole mun tyylistä. Niin sitten mä otin ne pois, mutta mä tänä päivänäkin muistan se, että se oli hyvä opettaja, että se ainakin välitti siitä, että mä niinku vittu opin jotain ja eikä vaan niinku luovuttanut. Niin, että... oliko, niistä muista opettajista semmoinen fiilis, että ne sit, että niitä ei jotenkin enää olisi kiinnostanut? Joo, mutta se on mun täysin oma vika, että mä kyllä tiedostan se, että ei se on niiden opettajien vika. Totta kai siinä on iso luokka, jos joku idiotti pomppii sinne tekemään. Mutta välillä mun mielestä mä en edes niin paljon tehnyt, että mä uskon, että siinä jossakin vaiheessa kävi semmoinen efekti, että aina oletettiin, että no niin, että nyt taas lähtee joku juttu. Eli mulla tuli esimerkiksi yhden, oliko se biologian opettaja, niin mä muistan, ja mä muistan se, että mä niin kuin jossain vaiheessa jopa itketytti se asia. mä muistan, aina kun mä menin sinne tunnille, mä olin jo tässä vaiheessa, onko mä 14. Niin se aina teki mulle silleen, että heti kun mä aloin vähänkin jotain, niin se oli saman tien, ja no niin, ja omos menee sitten tonne. Sitten kaikki ne ihmiset naura silleen, että, että hauskaa, ja mäkin nauraa, että haha hauskaa, mutta eihän se ole niin kivaa. Sitten mut pistetään jonnekin niin kuin kahden luokan semmoisen välikköön, että mä oon vaan yksin siellä. Ja. Hmm. muuten, jos vielä miettii tämän teidän, no voisi varmaan sitten sanoa katujengin tai sen porukan, porukan tekosiin, niin joutuks niistä koskaan minkäännäköiseen vastuuseen? Tai jäätekö jä se koskaan kiinni sillä tavalla, että tois sitten äh, vaikka poliisien kanssa ollut? No, ottakaa, kyllä jotkut mutta mulla, mulla, oli... Mulla oli yksi yks, semmoinen juttu, mistä mulla ei tullut, mutta mut mä muistan kerran, kun oli yksi semmoinen päivä vaan, kun oli vaan joku päivä. Mä, mä olin tässä olisi vähän vanhempia tässä oli just yksi niistä ihmisistä, kenen kanssa myös nuorempana riehuttiin. Me vaan se yksi päivä, me vaan niin kuin riehuttiin menemään ja mentiin. Sitten siinä pahoin pideltiin joku ja pahoin pideltiin joku toinen ihminen, mutta mä en saanut siitä, mutta se kaveri sai siitä. mä kiistin sen kaiken. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä olin oikeudessa. Mä en muista, minkä ikäinen mä olin. Mutta mä kiistin sen kaiken ja mä en saanut siitä mitään. Mutta mun se kaveri sai siitä. Niin mikä oli muuten ihan ensimmäinen asia, mistä sä sit jäit kiinni? Tai mistä... Törkeä huuma. Törkeä. Törkeä. Hummasoinen rikos. Joo, minkä ikäisenä se olikaan? 21. Niin, eli voi sanoa, että, että sä kaksikymppiseksi asti lainausmerkeissä selvisit kuin koira sitten vai? Joo. Yhdessä vaiheessa lastensuojelu puuttui siihen ja se oli yksi isoin syy siihen, miksi mun mielestä, mut hei, mä, tai mä lähin myös Nigerian lasten lastensuojelu halusi jotenkin puuttua siihen. Ja mä oon tosi iloinen, että mä en mennyt mitenkään noihin laitoksiin, koska todella iso osuus siihen, että mä kummiskin oon, mikä mä oon tällä hetkellä, on oikeasti, että mä menin Nigeriaan. Että mun isä sai kyllä hyvän otteemusta ja se antoi mulle tosi paljon ohjeita, mitä mä en silloin kuunnellut, mutta ne aina jäi tavallaan tonne taakse. Minkälaisia ohjeita esimerkiksi? No, on aina puhuu mulle siitä, että, että tavallaan miehen pitää kantaa vastuuta ja sun pitää menestyä ja että sun pitää tehdä. Ja mun isä on käynyt yliopistossa se on tämä arkkitehti. Mun äitikin on käynyt yliopistoon, mun setä, eli mun isän veli on professori. Eli nämä on tosi kumminkin luettuja ihmisiä, ne on kaikki kovia tekemään niinku asioita. Et se on vähän niin kuin minä tämä mun Sä no se on ehkä minä, joka on sitten enemmän. Mutta siihen vaikuttaa niin paljon se, kun mä oon täällä Suomessa ollut. Mä oon täällä Suomessa ollut, mä oon ollut yksin, mä oon kaiken niin kuin tavallaan vaan ottanut mun ympäristöstä. Mä oon kaiken niin kuin vaan silleen, että ehkä tämä on osa minua ja ehkä tämän kuuluu olla näin. Ja sitten mä oon luonut siitä niin kuin jonkun omanlaisen näkemyksensä. Ja sitten mä oon pikkuhiljaa, kun mä oon elänyt vaan tajunnut, että eihän toi mene noin. Mulla on ollut ihan erilainen käsitys esimerkiksi naisistakin. Silloin kun mä oon jotain Snoop Doggia kuunnellut nuorempana ja sä oot siitä saanut kaikki sun käsitykset vaikka naisista. Ja sit sä oot kuunnellut jotenkin räkistä juttuja vielä, kun ne on puhunut jotenkin, miten naisia vaikka hänlätään ja näin. Sitten sä jossain vaiheessa tajuat, että niin elämä opettaa, että no eihän se todellakaan mene noin. Mitkä on semmoisia asioita, mitkä sulla sitten välittyy? naisista tai nimenomaan siitä, että miten naisia pitäisi kohdella tai mitä naisten kanssa ylipäänsä pitäisi olla vuorovaikutuksessa ja no mu mitkä on sitten taas niitä opetuksia? No muutenkin tämä tämmöinen, tiedätkö, pelimies meininki, että sun pitää olla joku pelimies ja näin, niin nehän on kaikki niin oikeasti, eihän mihinkään hyvään suomiin. Se, että sä vaan pelleilet ihmisten tunteilla ja ajalla, niin sehän on ihan loppujen lopuksi sairasta. Ja siinä mitä ihan sama kuin se mies vai nainen. Niin nämä on esimerkiksi sellaisia juttuja, mitä mä en todellakaan tule opettaa mun niin lapsille, että näin toimitaan. Mutta silloin, kun mä pyörin tuolla nuorempana, niin se oli ihan niin kuin absoluuttinen totuus, että näin vaan toimitaan. Ja mä oon jälkeenpäin itse, kun mä oon ollut linnassa, miettinyt, että en, mä halua, en mä, niin kuin, että ei tämä ole oikein. Mm. Ja nuo on oikeasti, että mä oon linnassa oppinut nuo jutut. Mä oon hyvin paljon loppujen linnassa aina tavallaan pysähtynyt ja tajunnut, että en mä voi toimia näin. Joo, no, tästä vankilasta vois, tai sinne vankila-aikaan voisi Mennään vielä myöhemmin. Sitä ennen, sitä ennen kuin, tekee mieli kysyä siitä päihteestä. Just sanoit, että 12-vuotiaana, tai mä ymmärsin oikein, että silloin oli jo alkoholikuvioissa. Joo, alkoholikuvioissa ei mikään muu. Joo, mutta missä vaiheessa sitten päihteet tuli mukaan? Silloin tällöin ihmiset aina poltti Oulussa mutta sitä ei ollut paljon. Sitten jo vetää silokkeja, tiedätkö niitä? Niin, viittaa takaisin niin. Niin, aikaisemmin ja veettiin niitä. Mulla laukesi niistä mun mielestä toi paniikkihäiriö. Tai mun mielestä, vaan mulla laukesi niistä paniikkihäiriö. Sitä mä en silloin tiennyt. Mä luulin silloin, että mä menin psykoasiin, kun sä yhtäkkiä pelkäät kaikkea. Mutta joo, noita me käytettiin. Mä ei, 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 me oikein muita silloin käytetty. Sitten kun mä muutin tänne Helsinkiin, niin... Ja minkä ikäisenä se olikaan? Mä joku 19. 18-19. Niin silloin täällä oli sitten, että alettiin vetää essoja tai maisteltiin. Sanotaan nyt, että mä uskon, että mä oon ehkä kymmeniä kertoja vetänyt essoa tai käyttänyt essoa. Sitten piri silloin tällöin. Sitten mä oon ehkä piri viisi kertaa, just joskus 19. En ole sen jälkeen ollenkaan. Ei ole mun juttu. Sitten juuri sen takia, koska mulla on Tää panikkihäiriö, niin mä en pysty kaikki pilvet ja tämmöiset, niin mulla heti laukee se panikkihäiriö. Mutta se on hyvin yleistä, tai oli silloin ainakin, on varmaan vieläkin, on tosi yleistä, että ihmiset polttaa pilveä. Niin mä muistan sitten, kun just tuli tämä kokainia, sitten esimerkiksi kun mä pääsin nyt tokalta tuomioon, niin silloin mä olin 26 vasta, kun mä olin kunnolla sitten vetämään kokainia. Ja se oli mun mielestä silloin hyvä päihde mulle, koska mulla ei tullut mitään panikkiä, näitä häiriöitä, plus se piti, piti mut aina stabiilina. Mm -hmm. että jos joi, niin ei, ei tullut mitään, sä jaksoit määrättyä asioita pitempään. Mutta ongelma sitten tuli siinä, että mulla alkoi tulemaan sitten, kun oli riitoja ihmisten kanssa, ja sä valvot pitkään, niin sulla tulee vainoja. Ja sitten kun sulla on vainoja ja sanotaan, sä on vielä, että sulla on pyssyt ja kaikki, niin, kun, niin siitä ei tule hyvää jälkeen. Ja mä lopetin sitten sen toki myös, että mä tapasin mun nykyisen kumppanin ja mä päätin sitten, mm. että, eihän tämä homma mene näin, että toinen menee töihin ja mä tuun vasta joskus kuuemmassa himaa ihan kokkelipäissä. Että, että, se ei ole sellaista elämää, mitä mä haluan elää ja mä lopetin sen. Kolme kertaa mä sen jälkeen vähän, voisi sanoa retkahin, mutta joo, mutta sen jälkeen mä en ole käyttänyt tähän päivään asti mitään päihteitä. Mm. Aivan. Entä mitä, mitä sun elämää sitten kuuluu taas 15 ja 20 välillä, ennen kuin se taas muutit Helsinkiin? 15-20 välillä. Mutta mulla tuli just se panikkääriä, kun joskus vei niitä sieniä. Oho. Tuli se panikkääriä, kun vei niitä sieniä. Sitten siinä oli kaiken näköisiä ollut. Oli just se pahoinpitelykeissi, mistä mä joutuin oikeuteen. oikeuteen niin Sittenhän mä menin hetkeksi sinne Nigeria, Että mun pitäisi mennä nyt sinne Nigeriaan rauhoittua. Ja siellähän mä just oivalsin sen, että hyvin paljon, mitä mulla on opetettu täällä Afrikasta ja Länsimaista, että Afrikassa on suunnilleen jotain savimajoja ja kaikkia näitä perussuttuja. Että oli ihan potaskaa. Ja, ja kuinka pitkään sä muuten siis niin kärjassa? Olin siellä just 15 vuotiaasta 18. Niin, että sama Joo. Joo, mutta mä olin siellä. Sitten jossain vaiheessa mä olin hetken Lontoossa. Mä opiskelin vaan tai opiskelee opiskelee, suunnilleen pakko opiskelee. <lähdä> Eli siis multa suunnilleen otettiin passi pois. Näin yleensä, tämä on tämmöinen käytäntö, mitä monesti ulkomaalaistaustaiset vanhemmat tekee, monet somalialaistaustaiset, somalitaustaiset ihmiset, niin on kuuluu esimerkiksi heillekin tähän tätä, että jos on tosi villeä täällä Suomessa, niin ne otetaan vaan, heitetään somalia johonkin, että koranikouluun ja niin ne otetaan vaan passi pois. Sitten ne on siellä niin kauan, että ne vanhemmat sanovat, että no niin nyt, nyt kelpaa. Niin. Hmm. niin mikä oli se, mitä sut sitten laitettiin opiskelemaan? Siis mä menin sinne niin lukioon. Hauska, että siellä lukiossa oli myös rehtorina suomalainen nainen. Se oli semmoinen britti. Leeds, Leeds British International School. Mä menin sinne. Siellä piti olla aina, kun sä menet sinne niin kravattiaan tiedätkö, kun sä meet, niin kuin Harry Potterilla, mm. niin siellä piti mennä sillä lailla kouluun ja se oli mun mielestä aivan hito vastenmielistä ei saanut lököttää, se oli tosi tarkkaa kaikki jutut ja, ja se, vaan, se oli silloin ihan hirveä tämä muistan, mutta se on nyt tämän jälkeenpäin ollut se, että hito hyvä. Luuletko sä, tai sanoisitko että silloin sitten käyttäytyi vähemmän villisti? Totta kai, totta kai, eihän mä siellä oikein tehnyt mitään. Mä olin jotenkin tosi vihainen vaan, että mä haluan takaisin Suomeen ja en mä muuta oikein tehnyt. Mä menin kouluun ja sen jälkeen mä tulin himaan ja siellä himassa oli just semmonen, yksi sellainen lapsi, Kalille, semmoinen vauva, jokin naapurin tämä lapsi. Niin mä aina menin kouluun sen jälkeen, mä menin himaan ja mä olin vaan sen lapsen kanssa aina chillailisen kanssa. Kattelin aina jotain leffoja ja mietin Suomea siten, että ostin Pringlessa ja olin silleen, ah Suomi. Mutta silloin niillä tunneilla sitten opet- opittu jotain? Tai oliko se sellainen tunne, että silloin olisi jotenkin pystynyt keskittyä siihen, että siellä opetetaan? Jollain lailla, mutta se oli ihan hullu juttu, että se oli silloin, kun me menin siihen kouluun, se koulu oli niin uusi, eli meidän luokalla oli vain kolme, niin kuin kaksi oppilasta. Sitten vasta sen jälkeen sinne tuli ihan hitosti ihmisiä, mutta joo, siis kyllä, kyllä siellä pystyi jotenkin olla. Mutta se oli paljon strict, se oli tosi niin kuin semmone, ne, ei, ei pelleily siellä. Mä muistan joskus, että sanoin yhtäkkiä, että kaikki polvistuu ja mä suomalaisena mietin, että pitää en mä polvistu kellekään. Että en mä elämässäni polvistunut kellekään. Mutta siellä ne tekee sille, että ne voi sanoa yhtäkkiä koko niin kuin koulu, että kaikki polvistuu. se, oli, se oli tosi omituista. Se kulttuurishokki, niin kulttuurierot on niin suuria. Siellä, jos sä menit vaikka aamulla ja sanoit vain jollekin silleen moi, niin ne suuttu sulle. No niin silleen, että et sä sano good morning aina piti sanoa huomenta. Joka sunnuntai aina ihmiset menee kirkkoon. Sitten kun mä en mennyt kirkkoon, niin ne aina, ihmiset aina jotenkin näki hirveästi vaivaa. Tai silloin se oli iso ongelma, että mä en käynyt kirkossa. Hmm. No, miten sitten taas tämä Suomeen paluu, niin kun just sanoit, että, että ulkomaalaistaustaiset tietysti meillä tai lainausmerkeissä lähetetään sitten no. Eli kun, siihen asti, kunnes katsotaan, että okei, nyt on tarpeeksi, ja. nyt on niin ok, että nyt voi lähettää takaisin, niin menikö se sun kohdalla tolleen? Vai kuinka? Se meni suunnilleen tolleen, mutta siinä lopussa vähän tuli sitten semmoista, että mä olen käymään siellä paljon baaris, baarissa. Että mä olen, käymään paljon baarissa siellä. Mä olin tosi kyllästynyt siihen, että mä en pystynyt vaan niin elämään, miten mä halusin. Mä muistan aina, mun isä ja kaikki sukulaiset oli silleen, että varo, varo niin kuin Almost, että jos sä lähdet yöllä ulos, että ne, ne, ne ihmiset kidnappaa sut, että ne ki, sut kidnappataan. Ja... Mähän uskoin sitä aina, koska se on totta, että siellähän tapahtui ihan hurja juttu, mutta sitten jossain vaiheessa mä olin vaan silleen, että, että, jos kidnappataan, niin sitten kidnappataan, että nyt mä alan kuulle elämää. Ja... Sitten mä olin käynyt tosi paljon ulkona ja liikuin tosi paljon öisin siellä. Yhtä lailla kuin mä elin Suomessa, mä sielläkin, käytinkö mä siellä silloin koko ajan, niin... Jossain vaiheessa kun mä tulin käymään, just tämä ajan aikaa, kun mä olin täällä silloin, tein kaiken näköistä, niin mä jossain vaiheessa menin Nigeriaan. Ja mä sielläkin käytin kokainia ja biletin ja sit mulla oli yksi kaveri siellä, joka jopa mietti sitä, että mä aloittaisin ihan niin kuin myymään Nigeriassa kokainia. Ja mä sanoin, että, että tuo, ehkä, tuo on ehkä semmoinen juttu, että mä en tuohon lähde, koska siellähän kumminkin ne rangaistukset on vähän eri mittaisia. Toista luokkaa. Joo, mutta sen mä muistan vaan, että se kokain oli tosi vahvaa. Ja sitten kun mä kysyin sille, että mikä niinku juttu tämä on, niin se sanoi, että tuo on vaan niinku yksi niinku tämmöinen stoppi. Ja tää nämä huumeet niinku lähtee täältä ihan muualle. Niin se oli varmasti... Siis se oli siihen, mä muistan silloin, kun mä vein silloin, että se oli silloin ihan parasta kokaini, mitä mä oon vetänyt. Joo. No. Ja sitten kun tulit takas, takas Helsinkiin, niin mitä sitten? Mä tulin takaisin Helsinkiin, täällä oli tosi paljon mun niinku oululaisia kavereita, ne oli muuttanut tänne. Ne oli täällä, ne eli jo tietyn tyyppistä elämää, mikä mun mielestä ei ollut mulle tarkoitettu. Minkälaista? Ne oli tosi paljon vähän niinku vetäytynyt silleen niinku semmosesta, mitä mä nyt sanoisin. Ne oli tosi paljon vetäytyneitä silleen semmoisesta, voitaisiinko sanoa nyt kermaperseilystä, kermaperse, tajusit? Ne oli semmoisia, jotka tykkäs tissutella jotain bissejä jossain kuppilassa. Mä en ole ikinä ollut semmoinen. Mä tehdä isompi juttu, mä halusin, että mulla on rahaa, mä halusin, että mä oon niin kuin parhaimmassa seurassa, mitä nyt voi Suomesta tai Helsingistä löytää. Ja mä olin sitten sitä mukaan toimii ja etsiä semmoista, se, semmoista niin kuin ja sitten hyvin nopeastihan mä näin se, että tämä yksi vanhempi herrani niin möi semmoisen pikkusen pussukan Ja sai siitä 150 euroa. Ja mä olin vaan, että vittu 150 euroa noin pienestä pussista kokaiinia. Ja mä olin myyty. Ja mä mietin, että tota mä tuun tekemään. Ja kuinka nopeasti sitten ton jälkeen sit lähdit kauppaamaan? Saman tien melkein. Vähän aikaa me puhuttiin vähän siinä näin, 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 mutta silloin ei ollut. Mä en tiedostanut sitä silloin, että se jätkä itse kato toi niitä. No sitten yhtäkkiä olikin, että sillä oli niitä. Sitten mä vaan myin niitä. Mä vaan myin, möin, möin. Ja juttu, mitä me tehty oli minä ja pari muuta jätkää. Me ei tehty mitään muuta, kuin me vaan myytiin kokainia. Niin joka päivä vaan biletettiin. Joka päivä siis suunnilleen ehkä sanotaan torsta ei oltu, mutta joka päivä me tehtiin hitosti duunia. Yleensä kyllä mä tein duunia, mä olin nuori niistä ja mä rakastin sitä, että mitä mä teen sille, että sä voit tehdä niin ison määrän rahaa. Se oli mun mielestä vain hiton siistiä. Mä sain siitä hirveät kiksit. Mä tykkäsin siitä. Mä tein sitä. Me vaan tehtiin sitä. sitten joka aina ilta, varmaan myös senkin takia, että se, niin mies, se vanhempi mies, niin se oli varmaan tosi yksinäinen, uskon näin. Ja sillä oli kova päihdeongelma niin sitten joka maan, niinku maanantai, tiistai, keskiviikko, ehkä torstai, ei, perjantai, lauantai, sunnuntai, ne oli aina taikerissa pöytä. Niin me vaan juotiin ja biletettiin. Ja kuuluuko niihin biletys myös sitten kokaini yhtä lailla? Hänellä kuuluu, mulla ei se tuolla on kuulunut. Silloin, sanotaan kerran kuussa ehkä sitten, kun mä join liikaa, niin sitten tuli se, että annettiin. Ihmisellä oli tuolla hirveä käsitys, että mä vähän kokainia se oli hauska juttukin, että kun mä pääsin tokalta tuomiolta, niin silloinhan, kun mä pääsin pois, niin täällä oli ihan jäätävä määrä kokaini. Täällä oli ihan niin kuin kaikilla oli suunnilleen kokaini. Niin mulle vaan tyrkytettiin sitä, että ota ja vedä munkaan. Ja, ja sittenhän mä vedin ja se oli silloin vasta ekoja kertoja, että mä olin niin kuin valvomaan sillä, että mä niin kuin, vaikka olen ollut pari päivää hereillä. Että ennen tuota ei ollut mitään tuommoista. Hmm. Eli silloin jos miettii, että miten tämä kokainin myynti sai alkuunsa, niin se nimenomaan liittyy siihen, että, että nyt tästä saa rahaa. Joo, joo, se on ihan täysin sitä. Ja jonkin verran myös se, että, että, että minkälaisessa... Niin, Totta kai se liittyy myös että minkälaiseen ympäristöön sä pääset. Mm, Liittyykö siihen kokainin myymiseen myös sitten taas se, että, että minkälaisten ihmisten seurassa on mahdollista viettää aikaa? Todellakin, taita. todellakin. Mä olen Oulusta alun perin. Mä oon maalais. Mä puhuin silloin täysin Oulun murretta. Se ei ollut mikään niin cool juttu. <tuh> niin mä tulin sitten tänne ja sitten mä aloin myymään sitä kamaa ja sitten yhtäkkiä kaiken näköisiä ihmisiä kiinnosti olla mukaan. Niin totta kai se, on niin kuin, se nostattaa tosi paljon niin kuin itsetuntoa. Mitä se muuten kuvailisit sun itsetuntoa? Jos miettii, että minkälainen se oli nuorempana. Mm, mä uskon rehellisesti, että Mä oon joskus Linnassa puhunut, kun Linnassa pitää aina käydä psykologin luona, jos sä haluat edetä jossain asioissa, niin mä uskon, että mulla on kehittynyt hyvin paljon narsistisia piirteitä sen takia, koska mua on joskus niin kuin vaikka tökitty tai kiusattu. Mä uskon, että mulla on varmaan hirveät semmoiset muurit kehittynyt sen takia. Mutta sitten mä myös tavallaan tykkään sitä, kun mä oon hirveän kilpailuhenkinen. Jos joku vaikka puhuu jostain jotain, niin mä haluan heti niin kuin todistaa jotenkin itselleni, että mä oon häntä parempi tai mä teen jotain paremmin. Se myös vie minua eteenpäin aika lailla. Mutta mulla mut ei ole ikinä ollut silleen, vaikka mä oon, hittoma on paska tai hittoma on näin, ei. Mutta samalla mä mietin, että se voi myös johtua siitä, koska jos mulla olisi ollut vielä semmoinen persona, että mä niin niinku, että minä alin katson itseäni, niin mä olisin ollut ihan niinku, kuin minä olisin hävennyt varmaan mun varjoni. Hmm. Niin millä tavalla sitten tai kun sanoit, että tuommoisia narsistisia piirteitä, niin miten, miten, ne sitten ilmeni? No mä muistan kouluun, kun mä aina menin, niin mä aina mietin, että heti kun joku vittuilee mulle, niin mä hakkaan sen tai mä teen jotain. Mä hyvin nopea, kun mä olin lapsikin ja aloin ymmärtämään se, että keitteen määrättyjen ihmisten kanssa mun pitää liikkua tai Että mä olin hyvin niin kuin laskelmoiva jo lapsena mitä mä hyödyn jostain ja näin. Niin, että miten muista ihmisestä voi hyötyä? Niin, mutta ei edes millään muulla tavalla kuin sillä vaan tavalla, että mä suojaan mun selustan. En mä miettinyt mitenkään sillä, että mä hyödyn rahallisesti tai mitään. Mm. No mitä sitten tämän kokainin myymisen aloittamisen jälkeen, niin No sehän meni miten? sitten vielä diipimmäksi. Totta kai silloin, kun mä myön koko ajan, niin mähän joka jutun, että minne mä meen, miten, keitten mä liikun, miten, jos mä liikun vaikka sunkaan, sä voit linkata mua tuohon. Muahan kiinnosti ainoastaan olla tekemistä ihmisten kanssa, joista mä hyödyn. Ja se jopa olin pitkään mulla. Se on vasta niin kuin nyt, tämän tuomion, viime tuomion aikana lähtenyt pois. Mm. Nyt mulla on oikeasti kavereita, mutta silloin mulla oli vain ihmisiä, keistä mä hyödyn. Mm. sä yhtään, sitä, että miten sen kokainin myyminen sit vaikuttaisi muiden ihmisten elämään tai että, et minkälaisia ongelmia siitä saattaisi aiheutua? Mm. Tuo on vähän mielenkiintoinen kysymys. Mulla on kato itsellä hyvin läheinen sukulainen, joka on flipannut, eli siis jäänyt matkoille, eli tullut hulluksi kamasta. Enkä mä sen takia syytä ketään kamakauppiasta. Se on itse aikuisena ihmisenä tehnyt sen päätöksen. Niin ja vielä kun kokaini on niin kuin tämmöinen monille bilehuume, niin mulla on hyvin vaikea, niin, kuin, niin kuin jos ollaan rehellisiä, mä haluan tässä paskaakaan jauhaa, niin ei, ei mulla ole tullut ikinä semmoisia. Ja mulla on monesti, kun mä oon ollut vankilassa, monesti kun mä oon ollut vankilassa, niin esimerkiksi psykologit aina yrittää saada vähän niin kuin, että, että kadutko sä siitä, että sä oot myynyt kokainia, mutta mä en voi katua sitä, koska kat, niin se kokaini on tuonut mulle ja muutenkin huumekauppa on tuonut mulle niin, kun, niin paljon plussaa mun elämää. Että se olisi niin vale, jos mä sanoisin, että mä en olisi hyötynyt siitä. Niin vieläkin. Kelaa. Nyt niin, vaikka sä oot ollut vankilassa useamman kerran, Kyllä. niin siitä huolimatta sä itse tällä hetkellä koet, että kokaini on tuonut sulle jotain. Huumekauppa huume on tuonut mulle hyvin paljon. Tällä hetkellä mä puhun sunkaan, jos mä en olisi, huume tai en mm. olisi tehnyt huumekauppaa, mä en olisi tässä. Jos mä en olisi tehnyt huumekauppaa, mä en olisi tekemässä monta mun projektia. Mä oon kumminkin elänyt semmoista elämää, mitä mä oon itse halunnut ja mitä mä joskus jopa ihannoin. Mm. Ymmärrätkö? Mä oon elänyt, mä, mä jopa joskus puhinkin tästä, en muista kenen kanssa, mutta se, että mä oon kumminkin kaikki ne virheet, mitä mä oon tehnyt, ne on semmoisia virheitä, mitkä mä oon itse tavallaan, koska monet ihmiset elää jonkun toisen ihmisen elämään, ne kuuntelee niitä vaikka vanhempia tai ne kuuntelee niiden kaveriporukkaa, niin mä oon aina elänyt just silleen, mitä mä itse haluan. Niin mä tykkään myös, kun sitten kun tulee virheitä tai tulee jotain mokia, niin ne on mun omia mokia. Ja sitten mä oon silleen, että ne on mun omia juttuja, Mä oon ollut vankilassa, mä sain hyvän, hyvän niin kuin aluksi mua harmitti se, mutta mähän sai, haettiin yhdeksän vuotta. Niin se yhdeksän vuotta, kun mä sain sen, niin se oli vitun hyvä juttu. Mä opin niin paljon siinä, kun mä sain se. Ja mä tajusin, että hei, en mä voi toimia enää näin. Että mä hakkaan vaan koko ajan mun päätä seinään. Hmm. Hmm. Mä, mä, niin mä oon tosi tyytyväinen siihen, että mä oon kussu asioita. Ja mä oon tosi tyytyväinen siihen, että minkälainen mun elämä on ollut. Ainoastaan, to, toki jos mä oon tuottanut muille hallaa, niin mua, niin kun harmittaa, se, mua harmittaa se, mutta muista tää juttu, jos sä oot aikuinen ihminen ja sä oot ostanut muuta huumeita, niin silloin sun, se on vittu sun vastuulla, että mitä siinä käy. Ei se ole mun vastuulla. Niin mun... mitä, mitä sä ajattelet siitä, että jos ihmiset on addiktoitunut kokaiiniin, mm -hmm. että onko se kuinka paljon päihdeongelmaiset, joilla on päihderiippuvuus, niin Kuinka paljon voi ajatella, että ne on itse sillä hetkellä vastuussa siitä omasta käyttäytymisestään? Tuo on, tuo, on hyvä, niin kuin, tuo on hyvä kysymys, mutta tuohan tarkoittaa sitä, että silloin kun mä oon ollut niin kuin huonommillaan, että mä syyttäisin jotain muuta mun omista tekosista. Mun mielestä ei maailma mene silleen. Mä tiedän, että se on ehkä helppo olla noin, mutta mä en mieti noin. Mä oon itse ollut joskus vetänyt paljon kokaiinia, ja tehnyt tosi tyhmiä juttuja. Mutta en mä siitä alkaa syyttänyt sitä jätkää, joka möi mulle. Mä syytän itseäni, että mitä it Mä oon aikuinen mies. Mm. Samalla lailla, kun tulee tähän mun läheiseen sukulaiseen, se on flipannut, en mä syytä sitä huumen Ja mä oon monesti sanonut sen, että lopeta ton kaman vetämisen, mutta se vetää sitä. Et ne on tosi läheltä tavallaan myös muakin nämä niin se toinen puoli. Mm. Mm. Oliko siinä mitään semmoisia rajoja, että kenelle sitä kokaini myy ja kenelle sitä ei myynyt? Vai oliko sillä, että kuka, tahansa, ette, joka ostaa, niin sille myydään? Että se myy a, niin kuin alaikäisille. Sä myyt aikuisille, naisille ja miehille, etkä poliiseille. <laughs> Mutta se, se myyt niin kuin aikuisille ihmisille. Mikä oli se tapa, jolla sä sitten selvitit, että onko joku alaikäinen vai ei? No se oli ennen, esimerkiksi silloin kun mä möin vielä ihan niin kuin määriä, jos kun mä oon ollut 8, 19 näin, niin silloinhan sä oot baarissa yleensä. Ja silloin sä tutustut ihmisiin. Se on sitä vanhaa perinteistä huumekauppaa. Mutta sitten jonkun ajan kuluttua, niin eihän mä tehnyt ja pikku niin kuin näin, vaan se menee siihen, että sulla on omat ihmiset ja sä oot vaikka välikäteen siinä sanat ihmisille, jotka sitten antaa jopa ehkä vielä ihmisille, jotka myy sitten ns yksittäisiä. Ja monesti sanotaan, että vankila voi olla niin semmoinen yliopisto jollekin, niin mulle vankila ei ollut niinkään semmoinen, mutta sanotaan, että on mä muutamat semmoiset ihmiset löytänyt se, kenen kanssa sitten on voinut jatkaa sitä toimintaa ja vienyt sitä toiselle tasolle, mutta hyvin vähän mä oon ainakaan saanut sieltä minkäännäköisiä kontakteja ja varsinkaan suomalaisia kontakteja, että ne no yleensä kaikki on ollut aina jostain mm. muualta. Niin, en vielä miettiä tuota, mitä sanoit, että, mm. että, että tällä hetkellä et, et, kadu, tai et, voi sanoa, että et katuisit, mm. koska on oppinut asioita, niin tulee mieleen siis semmoinen, että, että, mitä jos ei olisi alun perinkään lähtenyt sille rikolliselle tielle, vaan olisi tehnyt, ää, olisi kouluttautunut joksikin mm. muuksi kokonaan. Mm. Tai siis silleen, että niin tuntuu, ja nyt sano, jos mä oon tehnyt virheellisen tulkinnan, tulkinnan, mutta jotenkin Kuulostaa siltä, että sä ajattelet, että nyt sun nykyisen historian vuoksi sä kuitenkin oot. Tietysti myös ajatella, että sä oot jotain tai, tai on joku semmoinen. Tai just niin kuin sanoit, että jos, jos ei olisi sitä taustaa, niin et olisi mm. tässä nyt. Mm, Mutta sitten voisit voisi miettiä semmoisen vaihtoehtoisen mm -hmm. rinnakastodellisuuden, että mitä jos sä olisitkin opiskellut juristiksi. Mm. Ja mm. Sen Mutta olisiko sen takia... se ollut mulle niinku realistinen juttu? Ei. Mm. Ei se olisi ollut mulle realistista. Eihän mä edes pystynyt istumaan pulpetin penkille vähän aikaa sitten. Mä monesti on miettinyt ja rukoillut sitä, että hitto, että mä toivoisin, että mä olisin normi siviili ihminen. Mä uskon, että joka ikinen konna rukoilee sitä, että minä toivon, että olisin normaali. Mutta me kaikki ihmiset ei olla luotu samalla tavalla. Sulle voi olla helppoa se, että sä istut tässä ja vaikka puhut. Se voi olla toiselle hyvin vaikeaa. Esimerkiksi mä tein TikTok-videoita, se tuli mulle vitun luonnostaan. Ja sitten mä aina ihmettelen muita, että miten vitussa näin pystyt tähän sitä. Sitten ne sanoo mulle, mä en pysty, että se ei ole mulle luonnollinen asia. Ja mä ihmettelen vieläkin sitä, koska se on mulle hyvin luonno niin kuin luonnollinen asia. Niin se, että sä opiskelet, voi olla sulle hyvin luonnollista, ja se, että sä jatkat semmoisia pitkiä niin kuin aikajaksoja, että sä teet vaikka kolmen vuoden suunnitelmaa ja pysyt siinä, niin se voi olla toiselle ihan, niin kuin, ihan niin kuin utopia, että se itse ei ole mahdollista. Niin. Mä oon miettinyt aina noita, että mä haluaisin opiskella ja avustajaksi juristiksi ja totta kai mä no, Tämä, juristi nyt oli vain yksi esimerkki. Mutta Joo, mutta se on miettinyt. hauska juttu, koska mä oon miettinyt monesti näin, että se ehkä ruokkisi myös sitä jännitystä, että saisi ehkä muiden kautta elää semmoista. Mutta joo, mutta se, että se todellisuus sitten, niin se on ollut aivan muut. Mm. No minkälaista se rikollinen elämä nyt sitten oli sen huumekaupan aloittamisen jälkeen? Sen, sen lisäksi, että tuli myytyä huumeita ja sitten illalla Biletetty, mutta et mitä kaikkea muuta siihen kuuluu? Se on jännä juttu, että silloin kun sä elät semmoista elämää, niin sä oot semmoisessa illuusiossa, että niin kun sä oot jotain hyvin suurta. Mä oon puhunut tästä, mä kirjoitan useampaa kirjaa nyt ja mä oon puhunut ja ihmisiä, niin <coughs> se on jännä juttu. Silloin, kiitoksia. Niin se on jännä juttu, että silloin kun sulla on vaikka iso määrä huumeita, niin sulla tulee semmoinen illuusio, että sä oot jotenkin jonkun mestan kingi, tai että sä pyörität asioita. Se on tosi omituinen juttu, mä en tiedä mistä se tulee, mutta mä en ole ainut, joka vaan sanoa niin sanoo tätä. Mä oon kuullut muittenkin sanovat, joo, silloin kun tulee se, että on iso määrä huumeita, sä oot sillä I run shit. Ja se on niin kuin ihan täys illuusio. Sä niin kuin, mutta joo, tommosia illuusioita sä, elät, sä niin kuin elät valheessa. Mutta se on kiva elää valheessa. Sitten sä elät valheessa se hetke. Mutta mä oon kumminkin aina ollut silleen, että mä oon tiedostanut se, että mä tuun jäämään kohta kiinni. Ja sitten mä aina oon vaan elänyt hiton niin kuin täysillä. Niin sä oot ihan alusta asti ajatellut, että sä tuut jäämään kiinni. Mun mielestä se on tyhmää olla ajattelematta, että ei jäisi kiinni. Se on, se on ihan selvästi, teet jotain yhteistyötä poliisien kanssa, jos sä et ikinä jäisi kiinni Suomessa. Tämä on niin pieni maa. Joka ikinen ihminen täällä niin kuin tietää jonkun ja, ja se, ne tietää todennäköisesti vielä jonkun viranomaisen. Ja se, että jos sä myyt oikeesti ja teet rikoksia systemaattisesti ja teet niitä koko ajan, ei mitenkään, että sä teet jonkun kuukauden ja sit lopetat, vaan että sä teet niin koko ajan, joka päivä sä teet rikoksia. Sä elätät itsesi rikoksilla. Se on ihan päivänselvä juttu. Kuinka moni muu Siinä rikollisessa maailmassa, tai jos sä mietit sitä sun silloista lähipiiriin, niin ajatteli samalla tavalla, että tästä tulee jäämään kiinni. Mulla on sellainen käsitys, että kaikki ajattelee noin, mutta ehkä ei. Mun mielestä on ihan uskomatonta, jos ei noin. Mutta on tapauksia, jotka ei ole jäänyt kiinni ja jotka on tehnyt niinku huumasoinnin huuma kauppaa näin, mutta kyllä mä sanon ihan rehellisesti, että siinä vaiheessa mä epäilen niiden... Niinku sitä toimintamallia. Hmm. Suomen poliisi on tosi pätevä. Ne on todella hyviä. Ne on hyviä niiden duunissa. Suomessa saa helposti tuomion huumeista. Niin että sulla on kaksi semmoista suurta tekijää, että Suomen poliisi on itsessään hiton hyvä ja ne osaa tehdä duuninsa hyvin. Plus se, että sä saat vielä helposti tuomion huumeista. Plus, että Suomessa monet ihmiset puhuu, että ne ns. masikoita tai puhuu ja sanoo, että ihan suoraan. Suomen poliisi on hyvä, ne osaa käyttää teknologiaa tosi hyvin. Ne lukee vaikka kaikki viestiketjut ja tajuaa, että sä Ja sitten ne katsoo jostain telepaikantimesta, että no tähän on perkele sinne. Eli sä oot alusta asti ajatellut, että sä tuut jäämään kiinni, mm. mutta siitä huolimatta on tehnyt sitä, tai siitä huolimatta sit on elänyt sitä rikost, rikollista elämää, niin mikä, mikä, se juttu sit siinä on ollut? Jos siinä... jos siinä on ollut säädös, että tämä on vain hetkellistä. Siinä, niin. siinä on kato tämmöinen juttu, että se on helppo sanoa, että se on hetkellistä. Mutta yleensä se homma menee näin, että sulla on joku päämäärä. Mutta sitten sinne tulee mutkia matkaa, joku jää velkaa. Sitten sulla on hirveä kasa ihmisiä, jotka on sulle velkaa. Ja teidän homma toimii silleen, että sä annat sille aina lisää huumeita, jolla hän yrittää maksaa sitä velkaa. Todennäköisyys on siinä, että hän vielä aina uudestaan ja velkaa ja jää velkaa. Sitten se on semmoinen loputon kierre, että sä oot aina antamassa lisää huumeita jollekin, joka hoitaa ne, mutta sitten siinä tapahtuu matkan varrella kaiken näköistä. Että se on se. Ja tässähän on käynyt näin, että nyt kun mä tulin siis vankilasta, mähän annoin kaikki mun huumevelat siis nyt, mitä nyt on olkaa tai velat. Kaikki velat, niin mä oon antanut anteeksi juuri sen takia, että mä en mene tuommoiseen kierteeseen enää. Siihen, että jos vaikka pyytäisi jotain rahaa ja sitten se vastaisi jotenkin tympeästi ja mä kokisin jotenkin hirveän loukkauksen ja miettisin, että okei, no nyt mä laitan vaikka joku kaveri hakemaan se. Ja sanotaan, että siitä tulisi sitten joku ja yhtäkkiä mä saisin jostain ihan turhanpäiväisestä asiasta taas tuomio. Tai sitten sanotaan, että mä menisin puhumaan sille ihmiselle ja se sanoo, että mulle on ole rahaa. Ja sitten mä olen miettinyt, no mietitään joku juttu, millä saadaan tehtyä sulle rahaa että sä voit maksaa velaa. No yleensähän se juttu tulee olemaan taas jotain fiilunkia. Niin mä oon ihan tietoisen valinnan tehnyt, että kun mä olin vankilassa, se oli oikeastaan aika vaikeakin valinta, että mun pitää unohtaa kaikki mun velat. Oliko sulla sitten taas velkoi toiseen suuntaan? Ei. Ei. Mä oon hyvin pärjännyt sen suhteen. Ja mä oon vitun sen suhteen, koska mä tiedän, että hyvien monien ihmisten niin kun tämä, tämä rikollinen urakaan ei pääty sen takia, kun ne on vittu velkaa muille. Ja ne voi olla ihan järkyttömiä summia. Mietipä nyt, että joku ihminen vaikka, sillä palaa hirveä määrä vaikka huumeita. Ja sitten sanotaan, että ne ihmiset on vielä semmoisia, että ne on todellakin, että ne haluaa silti ne rahansa takaisin. Niin sit sä oot monia satoja tuhansia velkaa vaan yhtäkkiä. Niin se on ihan sairauskuvia, mutta mulla ei ole kiitos Jumala käynyt. Silloin kun ihmiset oli sulle velkaa, niin harrastiko sä velan perintää, mihin olisi kuulunut väkivalta? Mun mm. Mä oon mun mielestä yleensä hyvin fiksusti hoitanut nuo jutut. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Sillä että mä oon aina puhunut ihmisten kanssa ja miettinyt keinoja, millä voi hoitaa velkaa. Just tätä mun toimintaa, mistä mä puhuinkin tässä. Että yleensä mä oon miettinyt sille, että jos joku jää mulle velkaa, että mä yritän antaa sille jotain, millä hän korvaa sen velan noita monia tapoja. Sitten on erilaisia petoksia, mistä nyt voi saada. Noita on, mutta tuo on ihan tätä riistoa ja ihan tuon väärin. Mutta tuommoista toimintaa on. Joo. Meillä oli yhdessä aikaisemmassa jaksossa Immu hmm. vieraana. Ja Immu kutakuinkin kuvasi sillä että, että, silloin kun se oli... Se oli tota johtoasemassa, niin oli vähän semmoinen fiilis, että, että nyt on lauma tämmöisiä apupoikia, mitkä tekee sitten mitä itse mitä käskee, niin oliko sul mitään semmoista vastaavanlaista tunnetta? Katsotaan, me ollaan erilaista genreä. Immu on kato ollut, se on ollut liivijätkä. Se on ihan eri juttu kuin mitä mä oon tehnyt. Monet, monethan on myös ihan normi-ihmisiä, jotka käy niin kuin normi duunissa. Sitten siellä on totta kai niitä, jotka tekee systemaattisesti rikoksia ja on niin kuin aina skonnia, mutta se maailma on ihan ihan kaksi eri juttua. Mä oon ollut huumekauppias, joka on myynyt huumeita. Mä oon ollut mun mielestä enemmäkseen bisnesmies. Mutta ainut semmoinen samaistuttava juttu tossa on, että kaikki huumekauppiaat aina puhuu siitä, että silloin kun tulee iso määrä huumeita, niin tulee semmoinen, että mä johdan asioita. Ja se ehkä johtuu siitä, että kun sulla on paljon huumeita, niin sä voit työllistää ihmisiä. Sulla tulee paljon ihmisiä, jotka tekee aina sulle töitä. Mutta siinä ei ole mitään tämmöistä tavalla, että mulla olisi No totta kai jollain lailla. Mulla on totta kai niin kuin käskytysvalta jollain lailla, mutta se on yleensä aina bisnestä. Ajatteleeko se vieläkin, että se huumekauppa oli vaan bisnestä? Mä en osaa vastata Entä sitten taas toiseen suuntaan, että jos miettii, miettii aina reittiä tai sitä, että miten, miten nyt kama kulkeutuu sitten mm. henkilöltä toiselle, niin pelkäsitkö koskaan sitä, että mitä jos sit jostain ylempää, tai että jos tapahtuu jotain, minkä seurauksena sitten susta tulee kohde niille ihmisille, jotka on tietysti mielessä sua ylempänä siinä toimitusketjussa? Mm, ei, ei Totta kai siinä on semmoinen semmoinen, että sanotaan, että jos joku homma kusis, että joku ihminen ei varmaan, tai sanotaan, että joku paketti kusis, sanotaan, että joku muuli vaikka jäisi kiinni. mutta ne on kaikki niin sovittavissa. Ja sitten sun pitää löytää oikeat ihmiset, kenen kanssa tehdä kauppaa. Mä en ole ikinä henkilökohtaisesti tehnyt esim. liivijätkien kanssa mitään juttua, koska mulla on käsite heistä, että heillä on tapana tehdä tämmöisiä olemattomia, vaikka että peritään tämmöisiä. Toki se riippuu porukasta. Turha nyt mennä sanomaan tässä, että kuka porukka on tehnyt tämmöisiä juttuja. Mutta on määrittyjä tämmöisiä ihmisiä, joilla on ollut liiviä, niin ne vaikka tunnetaan siitä, että ne tekee tosi paljon tämmöisiä perättömiä velkoja peri. Niin mä nyt semmoisen ihmisen kanssa en mitään kauppaa. Et sun pitää valikoida ne ihmiset. Sun pitää ottaa semmoiset ihmiset tavallaan sun viereen, jotka on samaa henkiseen ihmisiä. Sä varmaan näet musta, että mä oon ihan selvä järkinen ihme, että mä en nyt miettis yhtäkkiä antaa sulle sanan ton, niin tiedät sä velan. Niin sit sä otat semmoisia ihmisiä, jotka on oikeasti päteviä tekemään kauppaa. Ja mua on pakko sanoa tää rehellisesti, että niin kun on paljon ihmisiä, jotka on anonyymejä internetissä, vaikka tehnyt huumekauppaa, paljon ihmisiä, joita monet ei edes tiedä, niin ne on oikeasti ne, kenen seurassa sun pitää olla. Yleensä ne, jotka on eniten niin kuin pitää ääntä niin kuin minä tällä hetkellä tässä ja moni muu, niin ne ei edes ole niin isoja tekijöitä. Siellä on ne ihmiset, jotka on hyvin vaisoja, joista ei kuule mitään, jotka saattaa linnassa olla jopa hyvin niin kuin hierarkian NS, ei mitenkään niin suuressa asemassa siellä. Niin ne voi olla semmoisia, jotka tekee ihan jäätävää tuloa. Ja ne, niin kuin, anteeksi, ja ne ei edes halua niin kuin mainita tai puhua siitä. Niillä on oma systeemi, miten se toimii ja ne tekee sitä. Joo, mä unohdin sun kysymyksen. Joo, no niin, niin varmaan etäkin. ei tekee, ei se mitään. Ähm. Ai niin, sä puhuit siitä, että onko mä ikinä pelännyt sitä. Niin, joo. Ainoastaan siinä tulee se, että kyllä totta kai sä pelkäät aina sitä, että kun sulla vaikka joku hakee jonkun määrätyn huumeen ja sit sitä kuljetetaan, niin siinä vaiheessa aina tulee semmonen, että, että mä ootan sitä viestiä, vaan että tulee, että tehty. Että sä ootat sitä viestiä, että se toinen sanoo, että se on nyt paikasta A, paikassa B ja se on nyt siellä. Ja nyt tämä toinen henkilö on täysin vastuussa siitä humumeesta. Tuliko jossain vaiheessa siitä aseet mukaan kuvioihin? Totta kai. Millä tavalla? Sitten kun on just näitä ihmisiä, jotka huomaa, että sulla menee hyvin, niin ne haluaa tulla kuvioon. Ja ne just yleensä määrätyt tämmöiset pässit, niin ne haluaa tulla kuvioon, jotka ei osaa muuten itse tehdä rahaa niin ne haluaa tulla kuvioon johonkin, niin kuin saada jotain määrittyä, päästä rahoja, niin sitten siinä vaiheessa tulee pus, pyssyt kuvioon, että koska sä voit miettiä näin, että jos joku ihminen kerrankin vie sulta jotain, just tämmönen idiootti, niin sehän tulee todellakin viemään sen toisen kerran sulta. Niin sit sun se pitää siinä vaiheessa vaan pistää niin kuin peli seis, että jos sä oot tulossa tänne, niin sitten mua on pakko antaa kuulaa sulle takaisin. Varsinkin, jos on semmoinen ihminen, joka on syyllistynyt murhaan tai tappoon tai muuten on vain ihan vitu väkivaltainen ihminen. Niitähän on paljon. Ja tämmöiset ihmiset yleensä, niin ne just keksii tämmöisiä turhanpäiväisiä asioita. Ja sit sun pitää tavallaan heidän takiaan niin olla skarppina. Niin milloin sä hankit sun ensimmäisen aseen? Ensimmäisen aseen, minkä mä oon itselleni ihan hankkinut ihan, niin se oli just, just silloin, kun mä olin 26 mä hankin sen ihan itselleni. Ennen sitä joskus on ollut jotain tilanteita, missä on ollut yksittäinen joku pikkutilanne, mutta silloin oli jo oli, oli semmoinen tilanne, että mä mietin, että... Ja mä asuin silloin, vielä Helsingin keskustassa, se, että kaikki tiesi, missä mä asun. Mutta silloin mä mietin, aina kun mä nukuin, että mulla se tykki, että jos joku tulee tuosta, niin mä läsin heti läpi. Sen takia, kun ne ihmiset oli sen verran niin kuin varten otettavia, että se piti miettiä noin. Oliko sinulla mitään sellaisia tilanteita, missä sitten olisi joutunut jollain tavalla tukeutua siihen aseeseen? Öö, no oli ehkä enemmän ja mun pään juttuja. Silloin kun mä olin valvonut tosi pitkään, mä menin kerran yhteen baariin, niin sitten mä katsoin, että siellä oli joku tilanne ja mä nostin sen pyssyä siinä, ja monet ihmiset lähti juoksemaan siitä. Ja sitten mun kaverit sanoivat, että rauhoita, että ei ole mikään. Sitten mä lähdin siitä tilanteesta pois ja sitten meni vähän villiksi kumminkin, mutta mä uskon, että siinä oli enemmän se, että mä olin niin päihtynyt itse. Ja itse asiassa tämän, näit, tämmöisen tilanteen jälkeen mä tajusin sen, että mun pitää himmata ton kokainin kanssa ja juhlimisen kanssa. Ja mulla oli tosi vaikea silloin esim. olla menemättä esim. määrättyihin baareihin, vaikka mulin yksin taikka joidenkin äänä siviilikavereiden kanssa, jotka edes liittynyt siihen riitaan. Niin mä silti menin vaan siihen baariin, koska mua jotenkin kävi niin paljon miehisyyteensä, että mm. että sä et mukaan nyt mennä johonkin baariin, kun nämä voi olla siellä. Niin sitten mä menin sinne, on ladattu ase, menin sinne ja se oli ihan kipeä se touhu. Mut tostakin huomaat, että mulla on huono itsetunto, koska jos sulla on hyvä itsetunto, niin sä miettisit vaan loogisesti, että ehkä mun ei vaan kannata mennä tonne. Mm. Mm. Niin. Entä sit muuten, jos ajattelee sitä... Rahaa, mitä sitten sen huumekaupan myötä tuli, niin voiko sanoa, että suurin piirtein, että minkälaisista summista on ollut kysymys? Ja itse asiassa myös, että kun, tai mitä tulee ihan siihen huumekauppaan, niin että mm. minkä, minkä suuruisesta eristä sitten puhuttiin? Mulla on vaikea ehkä vastata tuohon, jos puhutaan niin kuin eristä, että minkälaisista sä tiedät, että Suomessa onko se 10-20 vuotta menee, että jotkut rikokset vanhenee, niin se olisi tosi tyhmää, että mä puhun niistä, mutta sanotaan näin, että mä oon elänyt tosi hyvin silloin, kun mä oon alkanut tekemään semmoista fiksua kauppaa, kun mä lopetin itse kaman käytön ja näin, mä oon elänyt tosi hyvin, mä oon voinut matkustella paljon, mä oon pystynyt tehdä juuri sitä, mitä mä oon halunnut, milloin mä oon halunnut. Ja me puhutaan kumminkin niin kuin Jonkinlaista, mä en oikein osaa sanoa, että mitä mä nyt tuohon sanon. Mm. Se olisi tavallaan vähän tyhmää, että mä en tässä sanomaan mitä määriä ja summia. Mm. Ja se on varmaan ymmärrettävää. Mm, joo, mutta että muuten että miten se elämän... Mä, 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 mä voin sanoa näin, että se elämän tyyli, silloin kun sä oot itse, vedät kamaa ja pyörit tuolla, ja sulla on tonnin Monclairin takki päällä, niin kuin mulla oli silloin, ennen kuin se oli se ja sulla on hirveän kallit kengät ja kaikkea sä pyörit tuolla, niin se yleensä menee silleen, että sä teet kama kauppaa, sä saat hyvin rahaa, sit sä vaan tuhlaat sitä rahaa. Silloin kun sä saat niin helppoa rahaa, niin sä tuhlaat ne ihan hiton nopeasti. Sä niin kuin vaan elät isoja rahoja ja tuhlaat ne saman tien. Sä tuhlaat vaikka päivässä jonkun tonni sillä, että sä menet ja seuraa päivä sama paska. Sä niin kuin koko ajan semmoista. Sat, monia satasia menee ja syöt aina ulkona. Nyt niin, päivässä saattoi on mennä tonni. Siis jos sä menit ulos helposti, jos sä menit ulos, niin saattoi mennä. Joo. No. Siis se on ihan, se on niin kuin, ei se ole millään lailla fiksua se toiminta. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun mä lopetin sen niin kuin kaman käytön, ja kun mä vaan siirryin pois, ja ei ollut enää mitään yksittäisiä grammajuttuja, vaan että se meni siihen, että niin on siis syytetty, tai mähän sain tuomion siitä, että mä olisin toiminut Turussa tämmöisen huumasonen organisaation pomona moni ei edes niinku tiedä sitä, mutta tämä mun viime tuomio, mistä mulla haettiin yhdeksän vuotta, oli semmoinen keissi, että katsottiin, että mä sain aina komissiota, kun jotkut muut tekevät huumekauppaa. Ja nähtiin, että mulla on jonkinnäköinen käskytysvalta. Mutta se loppujen lopuksi tippui neljään vuoteen, kun mä sain osoitettua, että mä oon ollut itsessä silloin vankilassa ampumaan sen rikoksesta. Että mulla ei edes ollut tietoa, että nämä ihmiset myy huumeita keskenään. Mutta joo, eli mulla on jossain vaiheessa kumminkin syyttää mukaan, että mulla on ollut käskytysvalta ja mulla on ollut tämmöinen NS-organisaatio. Niin tuossa vaiheessa, kun on tommosista asioista kyse, puhutaan nyt näin, niin sehän menee silleen vaan, että sä vaan suunnilleen vaan puhelin välityksellä, vaan ilmoitat ihmiselle, että on tämmöistä, on tuommoista, joihinkin suostutaan ja sitten sä vaan linkkaat ihmiset keskenään ja sitten sä vaan pistät ylös sen määrän, mitä sä saat rahaa. Sitten sä vähän niin kuin organisoit sitä ja katot sitä toimintaa. To on nyt silleen, mä en puhu, että mä olisin toiminut näin vaan yleisesti, että näin se menee sitten. Hmm. Että se ei ole enää mitään yksittäisiä kauppoja. Siinä vaiheessa sä oot jo saanut ennäs tarpeeksi nimeä ja uskottavuutta, että ihminen uskoo, että jos joku menee vinoonkin, että se hoidetaan. Ja ei, ei jää yleensä tuossa vaiheessa asiat ei mene vinoon, että ne menee ihan hyvin se on vasta, vasta, siinä vaiheessa, kun sä yleensä joudut kiinni, niin sitten se on silleen, että ihmiset jättää velkoja maksamatta ja näin, mutta ne sitten yleensä karttaa sua sitten sen jälkeen, joka on mun mielestä myöskään aika tyhmä juttu, mutta mua ei varmaan tarvitse karttaa, kun mä en ole niitä velkoja edes ottamassa enää. Miten muuten sitten se raha ja rahan tuhlaaminen, niin ja vielä jos yhdistää siihen, että kun sä sanoit, että et ties, että tämä oli jotenkin ajatus siitä, että tulee jäämään kiinni, mm. niin liittyykö siihen sitten jotenkin semmoinen, että no nyt, että sä itse asiassa taisit ehkä sanoakin, että nyt eletään täysillä. Joo, se on, mulla oli aina silleen, että nyt mä elän täysillä. Sitten jossain vaiheessa itse asiassa, kun mulla tuli se riitakin määrättyjen ihmisten kanssa, niin mä muistan just, kun oli se, että oli ase ja mä olin tosi niin kuin, valmis viemään loppuun niin mä en tiedä mikä. Mä olin jotenkin masentunut tai jotain, että mä, niin kuin mä, muistan, että mä olin sille, että hitto mä niillä, halusin linnaa. Se on ihme, on tosi Joo. Entä sitten naiset? Mm. Se on vielä yksi, mistä ei, tai pikkasen sivuttiin aikaisemmin, mutta että siinä vaiheessa, kun sit eli täysillä, mm. niin... Pyöriksi naisia kuvioissa, jos pyörii, niin minkälaista se naiselämä oli? toki siis tuommoinen vääränlainen itsevarmuus voi ehkä vedota johonkin naisiin, että ne luulee, että sä oot oikeasti itsevarma ihminen, vaikka sä oot vaan ihan sekavassa mielen tilassa pompit menemään, niin toki se vetoaa hyvin moniin naisiin. Mutta se, että tuleeko niistä mitään pysyvää tai semmoista hyvää, niin enpä nyt niin. Ja minkälaiset ne naiset on, joihin se vetoaa, niin ne on yleensä hyvin nuoria. Ja en mä usko, että nyt tässä iässä, jos mä vetelisin tuolla, että kukaan mun ikäinen nainen enää menee tommoseen. Että ne on yleensä hyvin nuoret ihmiset. Kyllähän se näkyy vielä tänä päivänä. Sen mä kävelen tuolla, mä näen jonkun nuoren jätkä, joka on, se heti, mä näen heti jo, niin kun, jos mä katson ihmistä vaan, että mikä se habitus on. niin voit suunnilleen sanoa, että mitähän se duunaa. Ja, niin, niin, kyllähän mä näen vieläkin, että tuommoiset ihmiset vetoaa joihinkin naisiin. Ne voi olla hyvin kauniita silloin ja nuoria, mutta, mutta. Se oli se aika tyhmä päätös sitten, kun menee tuommoiseen mukaan. Oliko siinä mitään semmoista, että, että se huomio, mitä sitten joiltain naisilta tuli, mm. että se olisi toiminut semmoisena egobuustina tai... Joo, mutta ehkä mulla on enimmäkseen se onnistumisen tunne. Siitä, että onnistumisen kun, tunne? No, mulla on ehkä enimmäkseen se, se. kun mä aloin huomaamaan, että kaikki mun vaikka kaverit lapsuudesta näin tiesi, mitä mä teen ja millä tavalla, missä mitoissa mä teen jotain asioita. Ja kun ne halusivat tulla vaikka mukaan baariin ja halusivat vain niin tulla mukaan ulos ja olla mukaan. Ja, ja sitten, sitten mä huomasin senkin välillä, että ne niin sanoi vaikka, se, että joo, on niin omoksen kavereita ja että ne halusivat niin ilmasta se, että mulla on. Niin, niin totta kai se vaikuttaa paljon. Totta, totta kai se vaikuttaa paljon, että, että joku haluaa. Niin kuin, sanoa muille, että on minun kaverini, vaan että he saavat jonkinnäköistä, en tiedä mitä ne haki itse sille, mutta selvästi se, että mun nimi mainitaan, vaikutti jollain lailla. Niin totta kai se antaa hyvän fiiliksen. Varsinkin, jos sulla on huono itsetunto ja sä elät tuommoisista ulkoisista asioista. Se, että sulla on Monclerin takki, tuo sulle lisäarvoa. Se, että joku sanoo susta jotain, tuo sulle lisäarvoa. Niin totta kai se vaikuttaa nuoreen ihmiseen. Niin, koitko sä, että sulla sitten nämä tietyt ulkoiset asiat oli sitten semmoinen juttu, joo. millä ehkä jollain tavalla kompensoi. Tai... Kyllä, mutta mä huomaan sen nykyäänkin. Esim, niinku, nykyään mä oon tosi il esim, iloinen siitä, että mä voin sanoa, että mulla on neljä kirjadiiliä. Mulle on tosi tärkeä se, ja mä muistan joskus, mä sanoin Linnassakin, että hitsi tulee olemaan kiva, että joku päivä mä voin sanoa, että mä oon kirjailija. Että kirjailijat on yleensä niin piksuja ja <laughs> ihmisiä, niin Mulla ollaan kaikki erilaisia. Se on, se on niin kuin, mä uskon, että mun nuoruus ja menneisyys ja kaikki, on en halua sanoa traumat jättä", niin on jättänyt onko semmoisen jäljen muhun, että mun pitää saada ulkoisista asioista hyvin paljon semmoista, mitä mä nyt sanoisin. Hyväksentää, yllä, Juuri näin. Ja se, että mä sanon, että mulla on, ja, ja, ja se puskee mua joka päivä eteenpäin. Mä en pystyisi realistisesti edes elämään, jos mulla ei olisi aina joku päämäärä jonnekin, että mun pitää tehdä tämä ja mun pitää tehdä tämä. Mä elän tätä elämää ihan niin kuin musta tuntuu, että vähän niin kuin joku peli, että, että mä aina haluan tehdä jotain ja sitten mulla tulee aina lisää sitä niin kuin tavallaan, tiedätkö, niin kuin gta respect, se tulee, mm. niin mä oon semmoinen. Mä oon tosi, niin kuin, mä tosi tekevä ihminen. Ja oliko se hummekoppa, tai sanoisitko se niin, että että sulla oli drive tai vahva halu, vahva halu menestyä keinolla millä hyvänsä ja sitten huumekaupasta sattui tulemaan se, millä se onnistui helpoiten. Helpoiten. Koska mä halusin jo silloinkin joskus räpätä. Ja mä muistan, kun mä näin joskus kauan sitten Mikael Gabrielin tai Santeri MDS, joka on nykyään siis suunnilleen Suomen parhaimpia tuottajia. Ja Mikael Gabriel on suunnilleen isoimpia artisteja Suomessa niin mä muistan, kun ne oli vielä, että ne oli vähän niin kuin aloittia. Mä muistan, että niillä ollut niin paljon rahaa silloin. Niin mä muistan, että mulla oli silloin asiat ihan ok. Niin mä muistan, että mä katsoin silleen, että ää, että en mä ole tekemään tätä suomireppiä. Että mä vaan teen tätä hummosainen juttu, kun mä tällä menestyn ja saan rahaa. Ja... Hmm. Mutta sitten meni hyvin nopeasti että mä olin yhtäkkiä vankilassa. Katoin, kun ne oli jossain ruisrokin päällä voilla, että niin ja se meni. Voisit, nyt mennä sit taas siihen, Vankila-elämään, mm. äh, niin milloin sä sait ihan ensimmäisen tuomion? Ja mistä se tuli? Mulla oli just joku 21 törkeä hummusan rikos. Kokainista. Mutta aluksi pide, pysäytettiin ja ne sanoi mulle jotain, että ne epäilee, että mä olisin myynyt jonkun määrätyn ajan aikana niin kuin kilon kokaini, Silloin se kilo, niin se olisi saanut siitä aika ison tuomion. Sitten mä jollain lailla sitten sanoin, että se tippuu 200 grammaa. Mä puhuin sen sillä, että mä sain vaan 200 grammasta. Kukaan ei niin saanut mitään siitä, ei mitään, mutta mä vaan puhuin se 200 grammaa. Mä luulen, että mä pääsin sillä ehdonalaiseen. Mutta sitten ne sai jotenkin. Ja sitten mä muistan, mä puhuin siinä silleen, että mä olisin itse käyttänyt tosi paljon päihteitä. Juuri sen takia, koska tälleen pystyy manipuloida sitä systeemiä, että tavallaan, hän on vaan raukka käyttäjä, joka näin. Tämä on ihan yleistä paskaa, mutta monet ei ehkä tiedä tätä. On erilaisia kulttuureita. On esimerkiksi semmoisia, että virolaiset ei vaan puhu mitään. On jotain suomalaisilla on myöskin tuo, että ne ei puhu mitään. Sitten mä itse näen sen silleen, että mitä fiksumalla tavalla sä teet, tärkeintä, että sä et Niin mun mielestä tärkein juttu on se, että sä manipuloit sitä systeemiä täysin. Vaikka se nyt kuulostaa karulta, mutta näin mä ajattelin. Joo, joo. Ja isoin helppo, helpoin tapa on se, että sä sanot vaikka, että sä oot kuriiri, niin sä saat pienemmän tuomion. Puhut itsestäsi, että sä et niin, että et ole päätekijä. Koska nykyään ne antaa sitäkin mukaan, että jos sulla on vaikka kilo, mutta sä oot päätekijä. Sä saat isomman tuomion, kun sä oot vaikka joku ihminen, joka on vaan pitänyt sitä kämpässä. Ja sä et niinku tiedä mitään siitä asiasta. Niin tämmöisiä juttuja sulla on mahdollisuus tähän ja tällä lailla vaikuttaa siihen lopputulokseen. Ja niin mä tein. Mutta mä sain siitä tuomion kumminkin. Ja kuinka pitkä se oli se? Osa se oli sitä kuin 2,2. No, Minkälaista se vankilaan joutuminen sitten oli? No se oli aluksi tosi jännä. Mä menin sinne ja mä ihmettelin, että ketä täällä on, mutta mut pistettiin kerran nuorissa vankilaan. Se ei ollut mikään niin paha. Se oli tosi paljon romaani ulkomaalaista kuin kun muissa taloissa ei silloin annettu olla. Et silloin oli tosi paljon vankiloissa sellainen rasistinen meininki muissa taloissa. Mä menin sinne ja sitten se oli vaan semmoista, että pistetään selliä ja sama oot siellä. Huomasin tosi paljon, että ihmisillä on mielenterveysongelmia, päihdeongelmaa. Mä huomasin myös, että siellä monet nämä vangit, niin ne ei ole mitenkään samanlaisia, kuten mä silloin olin. Et mä olin hyvin niin kuin, mä tavo tavoittelin huumeiden nopeata rikastumista, menestymistä. Mutta siellä oli tosi paljon ihmisiä, jotka oli vaan niin kuin oikeasti, että ne oli vaan hyvin syrjäytyneitä oliko sul, tai sulla missään vaiheessa siellä vankilassa semmoista ajatusta, että okei, nyt tämä huumekauppa sitten voisi jäädä? Totta kai. Montakin kertaa. Mutta sitten kun sä tulet siviiliin ja sä mietit, mitä mä nyt teen, sit sä mietit samalla, että mä oon jäänyt jälkeen niin paljon, vaikka verrattuna mun kavereihin, nää, nää kaverit ja sit sä oot saanut jo jonkinnäköisen maineen ja sä mietit, että mä oon täysin nolla nyt. Että. Totta kai sitten sä nopeasti mietit, että no, mä haluan nopeasti taas menestyä ja saada rahaa. Ja sit sä teet vaan iso, iso hullumpia juttuja. Ja niinhän siinä kävi. Mä pääsin vankilasta koevapauteen. Niin mä olin heti tekemässä semmoista juttua. No, yritin saada siis... Ostin ulkomaata siis kokainia ja sitten se jäi tullissa kiinni niin kuinka pitkään sit meni, tai kuinka pitkään sä sit ehdit olla vankilasta pois? Eihän mä, siis mä sain koevapauteni aikana, mä sain. Mä olin niin koevapaudessa, eli mä olin niin vielä vanki, paitsi että mä olin koevapaudessa. Niin mä tein, siinä aikana tein ton jutun, se ei tullissa kiinni. Sitten sieltä tutkittiin, niin mä ei ole joitain kuukausia, ei olla. Sitten mut napattiin kiinni ja epäytynä törkeäseen huumosan rikokseen, että mä olisin tuonut määrätyn määrän kokainia tänne Suomeen. No, sitten mä taas vaan sanoin, että en tunne, tai siis tunsihän mä sen henkilön, mutta sanoin just, että ollaan kavereita vaan ja lapsuuden kavereita ja ei mitään niitä. Toinenkin ihminen sanoi ja yritin keksiä joka jutulle selityksen, loogisen selityksen, mutta silti ne sai leivottua mulle sen tuomio. Ja kuinka pitkä tämä toinen tuomio sitten ne sai mulle leivottua siitä, mä en muista se, mä en muista. mutta yhteensä mä lusin silloin putkeen mun mielestä jonkun kolmosen. Niin kolme vuotta lusin niin kuin tosta ja tosta. Ne oli ihan vierkkäin. Oliko se jälkimmäinen linnareissu sitten millään tavalla erilainen verrattuna siihen edelliseen? Oli. Se jälkimmäinen linnareissu meni sille, että mä tosi menin syvälle sitä maailmaa ja tavallaan sitä, että mä halusin alkaa saamaan siellä vankilassakin jonkinnäköistä hyväksyntää ja silleen, että ihmiset tiedostaa, että okei, tää opa on hänessä pelimiestä jotain. Sitten siis mä olin siellä olemaan ja aluksi mä olin tosi vähän katoin sivusta, koska silloin kun mä menin sinne sörkä vankilaan siellä oli ulkomaalaisia kerroksilla, jopa siitä on itse asiassa kirjoitettu kirja siitä niin kuin tavallaan, kun Sörkän vankila tai ensimmäisiä ulkomaalaisia, niin mä olin aika kes tavallaan keskiössä siinä sinänsä, että mä olin ensimmäisiä, jotka sijoitettiin sinne. Mua ennen on ollut mun mielestä kaksi suunnilleen ollut. Joo, mutta joo. Mutta joo, mut pistettiin sinne. Sitten siellä oli tosi paljon semmoisia suomalaisia, jengiläisiä, entisiä, murhamiehiä. Immukin oli siellä, siellä ja sitten mä sitten mä olin vähän aikaa, vähän katoin sivusta, mutta sitten kolme kuukauden jälkeen pikkuhiljaa mä aloin sitten huomaamaan, että kyllähän mä voin täälläkin silleen toimia ja tehdä, kunhan vaan löydät samanhenkisiä ihmisiä sun vierellä, jotka takaa sut ja tukee sua. Yhtä lailla kuin yleensä kaikilla linnassa on. Et siellähän ihmiset pääsee pitkälle, jos ne vaikka jengiläisiä, niin tietää, että on monia jengiläisiä lähellä, niin nehän voi tehdä mitä vaan, alkaa kiristääkin ihmisiä, tehdä ihan mitä vaan siis suunnilleen. Niin sitten mä olen miettinyt sitä, että mun pitää ottaa sama ihmisiä ja sit siinä veljestyy ihmisten kanssa ja siinä tulee sellaisia tiukkoja ihmissuhteita ja ollaan silleen, että vietään loppuun saakka, jos mitä tahansa tapahtuu, niin mä pidetään yhtä. Ja... Niin jos, miten sä kuvailisit tota yhtä, tai sitä luottamusta? Mm. Immu silloin sanoi kun oli meillä vieraana, että, että, näissä liiviengeissä on tämmöinen niin sanottu brotherhood ja mm. veljeys, mutta loppupeleissä se on ihan pelkkää illuusiota. Okay. Sitten kuitenkin kaikki, kaikki lopulta ajattelee vain itseään. Mm. Mä en voi taaskaan puhua näiden liiviengeläisten jutusta, koska se on niin isommassa mittakaavassa. Ensimmäisenä niillä on monta chapteria. Ne monet chapterit, mitä niillä on, niin niillä on aina, että jotkut suunnilla on värväni niin jonkun ja ne ei suunnilleen tunne toisia. totta kai. Mutta tässä on semmoista, että yleensä me ollaan samanhenkisiä ihmisiä ja sitten meillä on tilanteita, me pidetään yhtä, ne tilanteet voi olla hyvin niin kuin isojakin. Niin totta kai se niin pistää ihmiset, että me vähän niin kuin lähestytään siinä tai siitä tulee tiiviimpi ihmissuhde tai kaverus, niin. niin. Mä en tiedä, voinko mä tästäkään puhua niin paljon, mutta... Mm, niin mieti vaan just sitä, että kun sanoit, että, että siinä huumekauppa... Mä, mulla, huume... mulla ei ollut niinkään huumekauppa, mulla on ollut siis ihan linnassa. Mulla on ollut Joo, linnassa. Ei, siis mä ta mm. sitä, että tai olin sanomassa, että siellä on huumekauppia na, toimijassa mm. näki just ihmiset vaan. Tai että siellä on vaan mietti sitä, että miten voi hyötyä Myötä, muuta ihmisestä kyllä, kyllä. rahallisesti, niin... Oliko se sama mentaliteetti myös vankila-aikana, että, niin, että mietti, mietti lopulta, että miten voi hyötyä niistä muista ihmisistä, jotka on siinä se yleensä on silleen, mutta sitten fakta on myös se, että mulla on vankilasta jäänyt kyllä semmoisia paria niin kuin ihan niin kuin silleen, että meistä on tullut ihan niin kuin perheenjäseniä. Ja mä tiedän, että se on monien mielestä hyvin pelottavaa jopa, koska ne ihmiset voi olla hyvin vastakohtia musta. Mutta fakta on se, että mulla on joskus vielä täysin yhtä ja ollaan niin kuin menty pietty täysin yhtä. Ja meidän kaveruus tai veljeys tai mitä meillä onkaan, niin se ei ole nytkään, niin se ei ole niin kuin illuusiota. Hmm. Se on hyvin vaikea varmaan jonkun normit tämmöisen talla ja miettiä silleen, että juu. Mut sitten siinä vaiheessa, kun sä oot tilanteessa, että sä tiedät, että tämä on se tapa, miten, miten pärjää, tämä on se tapa, miten sä syöt, etkä tuu syödyksi, niin silloinhan sä toimit silleen. Ja monet voi toimia silleen ja se voi olla niiden mielestä tavallaan, että sä vaan nyt hyödyt sillä hetkellä, mutta fakta on se, että jos sä oot samanhenkinen ihminen jonkun kanssa, että ootte samanhenkisiä, teillä on suunnilleen samanlaiset arvot, plus te ootte tilanteessa yhdessä ja te ootte vielä ollut sanotaan, että teitä et on kaksi tai kolme vaan vastaan muuta, niin todellakin teistä tulee tosi tiivis porukka. Hmm. Että mulla ei ole ollut mitään niin kuin monilla, vaikka nyt kerholaisilla, niillä on satoja veljiä, veljiä, niin ei mulla ole mitään satoja ollut. Ihan muutamia semmoisia jätkiä, jotka vaan pitää yhtä. Ethän sä tarvitse mitään muuta. Oliko siellä tokalla linnareissulla sit sulla semmoinen ajatus, että se rikollinen elämä tulee jatkuu? Joo. Ja sen takia mä olinkin tosi semmoinen, jotenkin en mä tiedä, mutta tosi mä olin tosi syvällä sitä vaan niin ajatusta, että nyt mä oon tätä. Sä rikollinen. Se oli vähän niin kuin, mä olin, joo, mä olin ottanut sen niin kuin vaan, että nyt mä oon rikollinen, että nyt, en mä tiedä, mulla jotenkin dramaattinen silloin. Missä vähässä muuten otit tatuainit? Joo, tämä on hyvä juttukin. Se oli itse asiassa se tuomio, kun mä mietin myöskin se, että mä otan tatuanit kaulaa ja mä otan tatuanit näihin. Mä, mua hävettää nyt nämä dollaria ja euro, mutta se oli oikeasti se mun mentaliteetti. Mua ei kiinnostunut mikään muu kuin suunnilleen raha silloin. Mutta se oli myös tuo tuomio, kun mä päätin. Ja mä muistan, kun mä puhuin yhdelle. Ei siis toinen tuomio vai? Joo. Ja mä muistan, kun mä vielä puhuinkin yhdelle ulkomaalaisesta semmoiselle, mä en sanon nimeä, koska mä en halua sen että tämä vanhemmat tai siis sukulaiset vois jotenkin ottaa itse. Mutta se oli semmoinen järvenpää sheriffi, ulkomaalaisesta kaveri, joka oli kova myllään. Niin mä muistan, mä sanoin sillekin, että, että kyllä se on vaan nyt semmoinen juttu, että mä en ole minnekään Nigeriaan muuttamassa, enkä mä en edes ole nigerialainen tai turkkilainen. Et mä oon täällä ja mä tuulemaan vittu rikollinen. Ja et mä nyt mua edes haittaa että mä otan tatuoinnit ja kaikki, että mä tuun elämään tätä elämää. Et se oli ihan päätös. Miten toi menee yksi yhteen sen kanssa, kun just sanoit, että hmm. Aattelet, tulee jäämään kiinni? Tätä, että jos tekee Rikoksia Suomessa, jos on huumekauppias, mm. niin enemmän tai myöhemmin kiinni. Ja sitten sillä hetkellä, kun on siellä vankilassa, että miten sä sitten silloin kuvittelit sun oman tulevaisuuden? Että miltä, miltä se sitten näyttää? Mä ajattelin varmaan silloin sitä, että mä tuun vähän väliin tekemään rikoksia ja vähän väliin lusiin. Tai vähän väliin tekemään. Mä tuun tekemään rikoksia ja lusiin, rikoksia ja lusiin. Ajattelin sen, että ihmiset tulee tietää, että mä oon rikollinen. Että se on niin kuin mä oon mun juttu. Vähän niin kuin kaikki tietää vaikka... Nakki on hyvä esimerkki. Koko maailma tietää, että Nakki on niin kuin maailma tai Suomi tietää ja se on elänyt hyvin pitkään rikollista elämää. Mä en uskon, että vaikka Nakki nyt vapautuisi, tämä on vaan mun niin kuin oletus, mutta mä uskon, että vaikka se vapautuskin, niin se, sillä tulee aina olemaan rikollinen mieli, niin se on fakta. Mutta mä uskon, että hänellä tulee myöskin olemaan jollain lailla aina rikollinen tämmöinen koodisto, voisiko sanoa, tai tämmöinen, että hän ei vasikoittaa, hän ei tee määrättyjä asioita uskoisina näin mä en tiedä. Mm. Mutta sulla oli hyvin vahvasti siellä vankilassa rikollinen identiteetti. Se alkoi kehittymään vahvasti. Mulla ennen sitä, mä tulkitsin, voisi sanoa bisnesmies. Mm, niin okei, okay. että aikaisemmin ajattelin, että on bisnesmies ja sitten tokalla sitten alkoi miettiä itseään rikollisena. Joo. Mitäs? Koska siinä vaiheessa mä mietin näin, että No nyt mulla on tässä kaksi vuotta lusittavaa taas, niin kuin lusittava, että mä lusin siellä kuin pari vuotta. Niin mä mietin, että no tämän pari vuotta kun mä oon, niin mä haluan saada mun niin kuin olot mahdollisimman hyväksi. Ja se, että mä saan ne niin mahdollisimman hyväksi, mun pitää käyttäytyä semmoisessa rikollisessa ympäristössä rikollisen, rikollisin keinoin tai tavoin. Että mä pystyn olla siellä rauhassa. Viel... Minkälaisia ne tavat sitten oli? No No semmoiset ne tavat, että jos sanotaan nytten, jos sä ihan vasikka siellä, niin sulla on huono olla siellä. Jos sä oot mikään niin kuin raiskari, peräri, sulla on huono olla siellä. Jos oot jos semmoinen ihminen, joka nielee kaiken, niin sulla on huono olla siellä. Niin sun pitää sitten alkaa miettiä vähän sitä, että miten sä toimit ja käyttäydyt. Mä en ole millään lailla väkivaltainen ihminen tai mitään, mutta tot, totta kai sitten kun sä oot siellä, niin Sun pitää olla valmis käyttämään väkivaltaa, jos tulee tilanne. Mulle tuli monta kertaa tilanne. Mä oon ollutkin tilanteissa, missä on niin pitänyt käyttää väkivaltaa. Minkälaisia ne tilanteet on ollut? No yleensä ollut semmoisia, että on toiminut jonkin näköisenä moraalipoliisina tai sitten on kokenut, että omat arvot jotenkin menee, jos ei toimi jotain tai tee jotain. Sanotaan, että joku vaikka vasara tai joku on ihan sama mikä niin sitten kokee, että pitää toimia jollain tavalla. Mutta siinäkin on yleensä sitä, että haluaa saada vaan sitä nimeä. Et siinä on myös Ne saada nimeä. Sä, Sä teet jotain luokkaan. asioita vaan sen takia, että se on vähän niin kuin teet sen, vaan näyttääksesi muille. Se on vähän niin kuin näytös. Sä teet jonkun asian vaan näyttääksesi muille, että mä oon kykeneväinen tekemään näin. Ihan kipeätä touhun. Niin sanoisitko että tuossa se väkivalta sunkin kohdalla sitten jossain määrin on ollut semmoista instrumentaalista. Eli siinä, kuulostaa siinä, hullut, mutta joo. joo. Et siinä kuin niin päämääränä ei ole ollut se, että, että nyt... Ei todellakaan. Että nyt vaan, että saa vedettyä jotain, tai että saa nyt hakattua jotain, vaan nimenomaan se, että, että, mitä sillä saavuttaa itse sitten, jos sen toisen on yli. hakannut. Se on juuri noin. Joo. Jotenkin tuntuu siltä, että Rikollisessa maailmassa toi ei ole mitenkään kauhean harvinaista. Ei tietenkään. Vai miten sä kuvailisit? Se ei ole harvinaista. Kaikkihan te tekee niin kuin monesti. No mä tiedän ihmisiä, jotka on niin, ki niin kuin kilipäitä, että ne vaan ihan muuten vaan hakkaa ihmisiä, mutta ne on sitten niin kuin oikeasti niin kuin hyvin diipeä ihmisiä tai tekee väkivaltajuttuja ja muuta vaan. Mutta monesti on väkivallan käyttöä hyvin laskelmoitua ja mä oon huomannut myös sen, että myös tuommoista laskelmoitua väkivallan käyttöä, niin sitä jopa kunnioitetaan, että niinku tiedostetaan, että hmm. se on laskelmoitua. Laskelmoinnista tekee mieli, tai laskel, laskelmoinnista tulee mieleen yksi, yksi, kysymys. Tämä saattaa olla ehkä pikkasen yllättäväkin, mutta että miten sä sanoisit, että et, tai just kun on tämän Keskustelun aikana monen kertaan sanonut, että on toiminut laskelmoi, laskelmoivasti, niin kuinka laskelmoivassa sä sanoisit olevasi ihan tällä hetkellä, tällä nyt hetkellä. Tästä, tässä keskustelussa itsessään? Mm, niin, mä oon varmasti aika laskelmoiva silloin. Se on osa mun elämää aina ollut. Niin kuin mä sanoin, silloin kun mun oli penikka, mä ennen kuin mä menin kouluun, laskelmoivasti ajattelin aina sitä, että mitä mä tuun tekemään, jos tämä tai tämä tai tämä asia tapahtuu. Et se lähtee sieltä asti. Se on ollut mun selviytymiskeino toimia jollain lailla. Ja se on vahvistunut, kun mun vankila sellaisiin paikkoihin, joissa oikeasti pitää niin vaan olla niin. Ja sitten se on varmasti osana myös ihan mun joka päivässä. Asia. Mä joskus jopa niin tiedostan sen, vaikka, vaikka mä muistan, kun mä mietin niin kun mun omaa kumppania, ja mä oon joskus puhunut psykologialle ja näille on puhuttu, että mulla on antisosiaalinen persoona. Sitten on puhuttu, että mulla on narsistisia piirteitä. Mä en ole narsisti, mutta ihan erikseen hän vielä sanoi sen mulle. Mutta mä oon, niin kuin, kyllä mä välillä, mä välillä pysähdyn ja mietin, että mähän nyt ei ihan laskelmoivasti toimin jollain lailla, että mä saisin jonkun vaikka tunteen tai jotain joltain ihmiseltä. Ja varsinkin kun se on läheinen ihminen, niin silloin mä pysähdyn ja mietin ja on silleen, että hei, sorry. Tai sitten mä oon ehkä hiljaa, mutta mä tiedostan sen, että nyt mun pitää vittu lopettaa. Että... Hmm. Entä, entä, jos muuten sitten taas miettii sitä, ähm, voisiko sanoa henkilöbrändiä tai imagoa? Mä en ole siinä miettinyt sitä. Mä, mä oon aina halunnut, tätä, niin kuin Andy McCoy. Andy McCoy on vaan Andy McCoy. Mä en halua, että mä oon niin kuin vaikka Mikael Gabriel. Se on hirveä vastuu, että Sun pitää olla niin joku esimerkki tai roolimalli. Mä haluan, että mä oon kuka mä oon. Mä teen virheitä, mä teen laskelmointivirheitä, mä saatan joskus sanoa tyhmästi jotain asioita. Mä haluan, ihminen tietää, että mä oon vain ihminen, joka tekee pitusti virheitä ja, tai sitten ei tee. Mä en halua, että mä, oon niin kuin, että mä olisin joku roolimalli. Että mä oon sen suhteen ollut tosi tarkkakin, että mä oon vaan mitä mä oon. Mä tykkään Andimakkoissa siitä, että Andimakkoi on vaan Andy McCoy. että Se annetaan olla, jos se tekee jonkun tyhmän, niin se on vaan inhimillinen Andimakkoi-virhe. Mä, mä fiilan andimakkoi Ja mä olen, siitä asti, kun mä itse asiassa tulinkin julkisuuteen puhumalla näistä, niin mä oon aina sanonut mun kumppanille, että mä haluan vaan, että mä oon niin että ihmiset jättää mut rauhaa. Että jos mä kävelen tuolla ja teen jonkun tyhmän jutun, niin ne voi olla sillä, että on opa eikä silleen, että mä olisin joku Isaac Eliot, hirveitä teet, hirveä vastuu. Niin mitä sä ajattelet vastuusta, että nyt, jos nyt miettii sun sosiaalisen median presenssiin, niin koeksa jollain tavalla olevas vastuussa siitä, että minkälaisia ideoita nuoret tai lapset saa sulta? Kyllä. Mutta enkö tehnyt ihan hyvää kontenttia? En mä oon tehnyt mitenkään niin, Joo, siis tämä oli enemmän semmoinen joo, tausta. Joo, joo. Tavallaan koin, taustalla koin. oleva. Mä oon välillä miettinyt sitä, että minkälaista kontenttia mä teen. Mä värillä haluan jopa tuoda sitä mun tavallaan negatiivista tavalla sitä, että mun rikollisuutta vastaan puolta enemmän. Mutta sä varmaan huomaat välillä, kun mä puhun, että mä en kummiskkaan kiistä sitä, että siitä on myös hyötyjä. Koska mun mielestä se olisi valehtelemista, jos mä sanoisin niin. Mutta joo. Mutta mä yritän tuoda sitä aina enemmän sitä, että niinku lapset tajuaisi tai nuoret, että siis, koska se on ihan niin kuin mennä sille polulle. Joo, sitä mä teen ihan niin laskelmoivasti. Mm, joo. Entä muuten, jos miettii vielä sitä vankilaa, vankilaista toista tuomiota, niin miltä se vapautuminen toiselta Lilna Reissulta? Tai että minkälaista se oli? Niin, mä vapaudun Riihimäen vankilasta mut heitettiin sinne Riihimään ja sen takia, kun lopputuomio ne niin epäili, että mä jotakin olisin. Mulla oli joku hirveä turvallisuusuhka sinne Helsingin vankilassa. Liittyen varmaan, että varmaan johonkin huumeasioihin liittyen, että siellä oli varmaan todennäköisesti silloin käyty jonkinnäköistä kauppaa ja siitä on tullut jotain kinaa ja en tiedä. Joku koki olonsa turvattomaksi ja mut heitettiin pois sieltä. Mä pääsin sieltä. Mä myös muuten, kun sanoit sanoit, että joku koki olonsa turvattomaksi, niin luuloksi että sillä oli ihan joku syy? Mä en oikein tiedä. Ei mun mielestä. mun mielestä. silloin se oli vähän semmoinen... Mä on vaikea vastata tähän, mutta mä uskon, että johtuu tämmöinen juttu, että jotkut ihmiset ei saanut niiden kamoja ja ne suuttu siitä. Koska ne ei ollut maksanut jotain velkaa. Ja ihmiset, kun on kipeitä, niin ne tekee ihan hurjia juttuja. Mä uskon, että siinä on käynyt joku tommonen. Sitten siinä oli joku tämmöinenkin, että joku ihminen oli mennyt sanomaan jollekin ihmiselle jotakin, että, että joku ihminen ei myy teille huumeita. Ja että te kipeitä. Ja siinä niiden välillä oli tullut joku kina. Ymmärrätkö Ja jotenkin tämä sitten kaatui mun niskaan. Miten muuten vielä siellä vankilassa, mm. äh, että ennen kun mennään sinne vapautumiseen, niin onko vankilasta käsin helppo... Käydä huumekauppaa. On, on, Tosiaan. Mä oon jopa tehnyt ihmisten kanssa, sanotaan näin, mä tiedän ihmisiä, jotka on tehnyt jopa mittavaa kauppaa silleen, että he ovat vankilassa Sille ihan niin kuin, että se on... Miks, miksi se on mahdollista? Koska sä saat sinne puhelimeen ja puhelimella kaikki on mahdollista. Miten sä voit saada siihen puhelimeen, siinä on monta eri keinoa. Enkä mä ehkä niitä voi lähteä aukaisen täällä, koska... No, on jotain peruskeinoja, mitä voi saada, mutta, mutta ehkä mä en halua. Tämä on ehkä tätä rikosmyönteistä, että mä en nyt pilais muiden asioita, että, mutta se on niin syvällä. Että. Mä tiedän, että tähänkin on semmi väärin, että on näin, mutta mä en vaan lähte. Niin mutta on erilaisia keinoja saada huumeita vankilaan. Olisiko toi semmoinen asia, missä sun mielestä viranomaisten pitäisi suhtautua siihen jotenkin toisella tavalla? Niin, mä en, en osaa sanoa. On, eri, on, monia tapoja saada huumeita vankilaan. Sitten on monia tapoja, miten ihmiset tekee huumekaupoista naista isoa huumekauppaa. Ihan niin kuin Suome, ihan Suomessa. Niitä on monia jäänyt kiinni, että oli joku, joka, siis oli ihan lehdissäkin juttu, missä puhuttiin, että joku ihminen on vankilasta tehnyt isoa huumekauppaa. Ja se on vielä varmaan helpompaa vankilasta tehdä, koska silloin kun sä oot vankilassa ja sulla on iso huumetuomio, niin sä oot ihan hällä väliä. sanotaan, sulle vielä, että vielä ei ole vaikka naista kotona. Tai siviilissä. Niin siis sä vaan jatkat sitä ja teet imorhaa sillä. Immu sanoi silloin meillä siinä jaksossa, että se huumetuomio tuntui epäreilulta. Mm. Ja syy, oli, syy ei ollut se, etteikö olisi tehnyt rikoksia, mm. mutta Te immu, immu, immun, immun mukaan se meni jotenkin niin, että just se, mistä se tuomio tuli, niin ei sitten Kyllä. mennyt ihan, ihan niin, vaan Kyllä. siihen... Ja nyt mä saatan muistaa omiani, mutta, mutta mun muistaakseni siis Simmo sanoi, että, että olisivat venäneet vähän aikaa, niin sitten olisivat, olisivat kyllä saaneet kiinni sitten ihan, mm. ihan kunnolla. Mutta että siitä huolimatta, että se just se asia, mistä sitten jäi kiinni, niin jotenkin niin tuntui tuntu epäreilulta, vaikka tuomio muuten oli silleen niin kuin ihan... Mutta että miten, miten silleen sun kohdalla meni? Niin? No mulla on siis mulla on ollut se eka tuomio ei mitään. Toka oli silleen, että mun ei olisi oikeasti, niin kuin, siinä oli niin vähän näyttöä ja sinne oltiin pistetty yhtä, tai omia tulkintoja asioista. Mä sain tuomio, mutta mä olin tehnyt sen jutun. Mutta se näytön suhteen mun mielestä mun ei olisi pitänyt saada tuomiota. Tuntuuko se epäreilulta silloin, kun sanoit, että, että olit tehnyt sen jutun, mutta näyttö oli no vähän, vähän, tuntuu siltä, niin kuin mä sanoin, että vaan Suomessa saa hiton helposti tuomion. Se vaan niin pisti mut niin tiedostamaan sen ja tajuamaan sen. To, ö, oliko se kolmas tuomio ampumaan se, ampumaan se juttu, niin se oli ihan, mulla oli pyssy baarissa ja mä, mulla oli se tossa ja mulla oli ladannut se ja siitä oli tippunut se, onko se hylsy vai se, no se luoti, oli valunut. Miksi sä olit ladannut sen? No mulla oli yksi, mulla oli yksi tilanne, mitä mulla oli menossa selvittää ja sitten mä menin baariin ja mikä se sun ajatus oli, että millä tavalla sen sit selvität? No jos mulla on ladattu ase, niin eikö se ihan päivän selvää, mitä mulla oli ajatellut. Mutta muistan, että ei ole siviili-ihmisiä, ne on siis jotain ihan niinku kilipää ihmisiä, kenen, kenen, kanssa mulla oli riitoja. sen takia mä nyt, jos mulla olisi jonkun normi-ihmisen kanssa, joka ei ole kykenevä tappamaan ihmistä, niin en mulla olisi mennyt sen kanssa ladattu asen kanssa tapaamiseen. Mutta joo. Öö... Ehkä, ehkä vaan niinku se, että, että oliko se silloin miettinyt etukäteen, että, että okei, mä olin ihan mikä... valmis mennä lusimaan. Mä olin ihan valmis, että mä tapaan sen jätkän mennä lusimaan. Sori, että mä sanon näin ihan suoraan. Mutta mä olin ihan tehnyt päätöksen, että se on just näin. Voisi tuohon mennä vielä myöhemmin, myöhemmin tässä näin tota jaksossa. Öö, ja nyt vielä palata sitten siihen toiseen, toiseen tuomioon. Mutta musta tuntuu, että toi on semmoinen kanssa, mikä, mikä, varmasti kyllä kiinnostaa ihmisiä. Niin. Mutta toi... Mut just sanoit, eli Eli vankilas kuitenkin sen huumekaupan käyminen on mahdollista. Niin oliko siinä jotenkin se, että, että sä sitten tietysti mielessä olit just pohjustanut sun verkostoja sitten sitä vapautumista silmällä pitäen? Millä lailla? Oletko sitä au vähemmän ähm, Jotenkin niin, että, että jos sulla oli ajatus, että se huumekauppa tulee jatkumaan, mm. niin oliko se sitten toiminut vankilassa semmoisella tavalla, mm. että sun on helpompi? jatkaa sitten sitä? Mä olin toiminut, mä aloin myymään ja no sanotaan näin, mä aloin tekemään määrättyjä asioita, määrittyä asioita vankilassa sen takia, koska mä pelkäsin niin paljon sitä, että nyt kun mä pääsen siviiliin, että mä olen täysin nolla. Se pelko oli niin suuri, että mä olin miettiä, että mun on pakko tehdä nyt vankilassa rahaa, että sitten kun mä pääsen pois, niin mulla on saman tien jotain, millä niin kuin leveillä ja elää. Noin, noin sairasta se oli. Joo. Mä muistan, kun mä sanoin edes nukuttuu, kun se, siviili, se niinku siviili oli tulossa. Mä silloin ekoja kertoin, olin syömään semmoista lääkettä kuin ketipinori, että mä tiedätkö semmoista lääkettä. Semmoinen nukkumiseen tarkoitettu, semmoinen, tai se on tarkoitettu sata eri juttua, mutta nukkumista varten mä käytin niin sitä. Mä muistan, kun mulla oli tulossa siviili, niin mulla oli pakko aina pyytää niinku vankilaa, vangeita että antakaa mulle ketipinori tai jotain, että mä on pakko, niin mä, mä en saa muuten nukuttua. Mä muuten vaan kattelin kattoa ja mietin, että ei vittu, mitä mä teen. Mitä mä teen, kun mä pääsen siviiliin. Se jännitti mua ihan hitosti. Sitten sitä hyvin nopeasti menee siihen samaan, että sä tiedät sen ratkaisu siihen. Ja sitten se on sen bisneksen jatkaminen. Joo. No kuinka kauan sitten, että bisnestä, eli huumekauppaa nyt sitten tehtiin jatkuu ennen kolmatta tuomioa? Ja oliko se jollain tavalla muuttunut nyt sitten? No, sanotaan näin, että mä oon aina tehnyt jotain. Monet ihmiset sanoo, että ne on rikollisia, mutta niin kuin... Monet ihmiset sanoo, että ne on rikollisia, mutta ne on tehnyt rikoksen. Ne on tehnyt rikoksen. Sitten on erikseen ihmisiä, jotka on elättänyt itsensä rikoksilla. Että ne elättää itseään sillä. Ymmärrät että niillä ei ole minkäännäköisiä, sanotaan, että ne saa sos, niin kuin ehkä saa kelasta tukia tai jotain, jotkut ei edes saa sitä, mutta ne elättää itseään rikoksilla. Se on niiden juttu, se on niiden ammatti. Niin on erikseen ihmiset, jotka tekee rikoksen, sitten on erikseen ihmiset, jotka elättää itseään rikoksilla. Oliko sen vapautumisen jälkeen mitään semmoista, mikä olisi estänyt sua jatkamasta sitä huumekauppaa? Tai pystyykö sä kuvittelemaan mitään semmoista, että mitä mähän olisi? Tein, mähän tein musiikkiin. Mä en tein musiikkiin, mulla meni, mä tein tsunami semmoisen biisin, se meni itse asiassa tosi hyvinkin ja sitä soitettiin radiossa. Mutta en mä tiedä, mitä tapahtui, Mutta sitten mä muistan, että yhtäkkiä mä, vaan, mä olin vaan niin taas siinä maailmassa. Mä, olin, mä tein hyvin, mä pääsin pois, mulla meni jotain muutamia viikkoja, niin mä tein ihan hyvin rahaa siinä. Ja... Niin, että muutamia viikkoja. Mutta no mä tein määrättyjä asioita, että mä sain hyvin rahaa siinä. Sitten mä menin muutama viikko aluksi, mä olin jossain mun äitin nurkilla asuin ja se hävetti mua hirveänä. Kävin silloin tällä studiolla, mulla ei yhtään rahaa. Mä näen, että mun niin tutut kaverit ja hyvillä autoilla, niillä on hienot vaatteet päällä. Niin kyllähän se pistää mut miettiä, että hitto. Sitten mulla meni muutama viikko, niin mulla oli hyviä asiat ja mulla oli autot ja vaikka mulla on ajokorttia. Mutta onko mitään sellaista, mikä. Että mitä siinä tilanteessa joku ulkopuolinen olisi voinut tehdä, Ei. jolla se olisi saanut sun pään mm -mm. kääntymään? Ei. Se lähtee itsestä. Niin kuin tämä uusi biisi, tämä tämä Jami Falttiin, se on niin paljon itsestäkin, niin se on juuri näin. Monet aina puhuu esim. Mä oon ollut päihde, Tuolla nyt tämä viime tuomio, kun mä ajattelin, mä menin sinne alun perin sen takia, kun mä ajattelin, että mä pääsisin sieltä nopeampaa pois, mutta sitten mulla tulikin tämmöinen, että mä oon jengirikollisuuden vaikutuspiirissä, että katsotaan, että mä jotenkin oon jonkun jengirikollisuuden vaikutuspiirissä, niin ei se auttanut. Mutta hyvät, kun mä menin sinne, mutta mä muistan, kun siellä aina sanottiin, kun mä aina puhuin, että, että pitää olla päämäärätietoinen, vaan pitää päättää ja mä muistan, että me kinasteltiin aina siitä sen ohjaajan kanssa tai vähän niin kuin, että ei se vaan ole opa niin, mutta mun kohdalla se on juuri näin. Kukaan ei olisi pystynyt tulla sanomaan mulle mitään. Mä olisin ollut vaan silleen, joo, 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 ja ratkaisin sitä juttua. Mutta se päivä, kun mä itse päätin, kun mä sain nyt se yhdeksän vuoden tuomio, ja mä tajusin, että mulla on koiri, mulla oli vastuussa koirat, mä olin ottanut koirat itelle, mulla oli mun kumppani, joka jäi, ja sitten mä vaan sanoin, että nyt tämä loppuu, ja niin se on loppunut. Et se on niin paljon itsestäkin, jos sä haluat jatkaa sitä samaa paskaa, sä jatkat. Ja sen takia mä oon opiskellut tai mulla on ihan, ihan just on niin kokemusasiantuntija. Mulla on suunnilleen yksi vain enää tunti jäljellä sitä, mutta et, yksi heikkous, mikä mulla on, että mä oon niin kato niin vakuuttunut tosta, että se on niin paljon itsestä kiinni ja siitä päätöksestä. Että heti kun mä näen, että joku ei ole tehnyt sitä päätöstä, niin mä samantien silleen, no antaa se elästä sitä elämää sitten vielä hetki. Niin onko sulla sellainen tunne, että joidenkin ihmisten pitää käydä Kyllä. tarpeeksi pohjalla, Kyllä. jotta ne ymmärtää? Kyllä. Ja mulla oli neljä tuomioa ja mulla oli se, että mä sain, mulla haettiin yhdeksän vuotta asiasta, mihin mä en niinku kuulu, niinku liittynyt tai en ollut saanut näköisiä rahoja. Se oli ihan paras juttu mulle, kun ne haki mulle se. Sitten mä tajusin, että mitä hittoa, että nyt mä saan enemmän miinusta kuin plussaa. Että nyt mä ollaan saamaan enemmän miinusta, että... Se on eri juttu, kun sä oot tehnyt vaikka hirveän pitkää huumekauppaa ja saat sitten neljä vuotta, kaksi vuotta lusitse, niin se on, sä oot voitolla. Jos miettii niin kuin paljon vaikka normiin. Ja, niin ja... ajatteleeko se jollain tavalla, että siinä, tai ainakin, että silloin ja ehkä sitten nykyäänkin jotenkin sit summaa sen, että mitä on hyötynyt itse verrattuna siihen, että kuinka monta vuotta on tullut. Juuri näin. Ja sitten on jonkinnäköinen laskelma tai kaava, että ajatteleeko, että onko nyt sitten voitolla vai tappiolla. Kyllä. Ja. Ihan kipeätä. Ja. Ja. No mutta joo, eli siis nyt sitten... Aina mä sanon yhden joo. jotain. Mun äiti aina käyttänyt, niin mun äiti on hyvin iso niin ollut kauppias, sitten se on ollut, se on ollut alkossakin monien niin, ihan esimies. Ja se tekee hitosti, teki aina töitä. Ja mä muistan aina, kun mä elin just noita, nyt tota elämää. Mä aina menin ja se puhui, että no neljän vuoden päästä hän pääsee vaikka eläkkeelle, ja mä mietin, että huhhu, että tämä niin kuin ihminen tulee koko elämän mä vaan tekemään töitä, sillä on selkä, jalat mennyt, ja se miettii jotain eläkettä. Niin kyllä siinä vaiheessa, kun mä mietin, että, ai, että mä voin kaksi vuotta elää niin kuin ihan niin kuin joku julkis tai rikas ihminen, ja sitten kaksi vuotta mä vaan makoilen ja katselen terkkaria ja höpöttelen jotenkin hörhöjen kanssa, niin silloin se kuulisti mun mielestä paremmalta. Mietitkö sä yhtään, että mitä sun vanhemmat Totta kai. tai sukulaiset tai muu lähipiiri ajattelee siitä, että sä oot vankilassa? Ja että sä oot no, no, rikollinen. Niin, no, mun, kun mulla ei ole oikein, kun isä lähti täältä, oli vaan minä, sitten mun veli ja mun äiti. Niin ei mulla ole paljon sukulaisia täällä, niin mun, on, on niin paljon tietysti pystynyt itse määrittää kaiken. Ja sitten mun äiti oli niin paljon on töissä. Mun veli ja minä, mulla on hyvin erilaisia. Niin mä oon niin paljon niin kuin vaan määrittänyt sen mun ympäristön, mun tavat, kaiken suunnilleen. Mä oon pystynyt itse vaan suunnilleen vaan päättämään, että mitä mä haluan ja mitä mä en halua. Mä oon niin monen kulttuurin niin kuin välinputoja. Mä oon puoliksi turkki, puoliksi nigeria, puoliksi niin kuin suomalainen. Niin siinä on välillä vähän itsensäkin kanssa ongelmia, niin kuin että, että oikein mitä tässä nyt tekee ja minne menee. Joo. No. Niin oliko sulla siis sen jälkeen, kun tulit sitten Nigeriasta, niin onko sä ollut sun isän kanssa tekemisessä? On, mutta kai mun sen kanssa tekemisessä. Oon. Minkälaisia asioita sä sano näihin vankila vankilareissuihin liittyen? Mun isä on semmoinen, tiedätkö kun on niitä motivaatiopuhujia, sä näet niitä aina jossain TikTokissa tulee. Se on semmoinen kävelemä semmoinen motivaatiopuhuja, se aina miettii vaan ja antaa vertauskuvia vaikka, että tämäkin ihminen on ollut vankilassa, mutta hänestä tuli tätä ja tätä ja tätä, että se on vähän semmoinen. Mä niin kuin arvostan sitä tosi paljon, sitä mentaliteettia. Se on mun mielestä, onko se kohta 70 tai onko se no liki 70. Se on niin motivoitunut ihminen ja semmoinen elämän, se rakastaa ja niin kuin elää ja se rakastaa tehdä ja se haluaa koko ajan niin kuin saavuttaa jotain. Ehkä mä oon siitä saanut vähän hmm. Se on ehkä meidän DNAssa. Niin, aivan. No, mutta joo, eli kuinka, kuinka pitkään tosiaan tämä vapaus että ehti jatkuu sen toisen tuomion jälkeen? No mehän meni hetkeksi siitä ampumassa rikoksesta kiinni. Mä olin, olin, ollut pari vuotta vapaa. Nyt pari vuotta. Suunnilleen. Se oli mun pisin sen jälkeen, kun mä menin vähän niin kuin ja ja kuinka, sit... kuinka, pitkä tuomio siitä silloin tuli? Mä olin ihan hetken. Se oli vähän kolme kuukautta. Mä sain viisi kuukautta ampumaan se aseesta. Se on itse asiassa aika kova tuomio, kun jotkuthan saa vaan sakoon, mutta mä sain viisi kuukautta siitä. Mutta se tosiaan Just sanoit tuossa aikaisemmin, että olit miettinyt silleen ihan, että nyt oot valmis, valmis tota, pistämään toisen ihmisen päivältä, vai? Joo, koska ihminen on vartija otettava ihminen, niin totta kai. Mistä se, mistä se sitten, tai miten tämmöinen ajatus tuli sulla? Mitä, mitä kaikkea siinä oli tapahtunut? No sä mietit sitä, että minkälainen se ihminen on, mihin se on kykeneväinen. Sitten sä totta kai mietit siinä, että että jos ihminen on kykenevä, niin tekee määrättyjä asioita. Haluat sä, että ne se tekee ne sulle. Sitten sä päätät vaan siinä, että ei tai joo. Siinä kaikki. Se on looginen päätös. Että mä en halua, että mulle tehdään näin. Miten jollekin ihmiselle vaikka on tehty. Ja on sun mun mielestä ihan täysin sairasta. Mm. Ja mitä, mitä siinä tilanteessa sitten tapahtuu? Että mihin se, mihin se pysähtyy? Se pysähtyi loppujen lopuksi siihen, että että mä soitin sille miehelle ja sanoin vaan, että onko jotain. Ja totti, toki siinä oli, sitten ei ollut mitään. Ja sitten mun jälkeenpäin kuulla, että se on sanonut mun hyvälle kaverille, jota voisi kutsua mun veljeksi, että ei ole opankaan mitään. Että, että kuullut, että hän on ihan pelimies, että näin se on sanonut. Ja ei ole mitään. Sen takia siitä on vähän vaikea puhua, kun se on ollut kumminkin niin syvä tuommoinen tavalla, että se olisi voinut mennä vinoon toi homma. Mutta jos se vielä kuvailee sen tilanteen, että mm. et, et, mihin, mihin, sä siis otit tämän aseen? Joka vitun paikkaa, mihin mä menin. Joka paikkaa, kun mä liikun, mulla oli se mukana. Mulla oli semmoinen vyölaukku tässä aina. Ja se oli aina siinä. Niä mm, niin ajavä, ei, ei, ole mitään semmoista yhtä yksittäistä tilannetta, mihin sä olisit... Autavaan. Mä olin menossa silloin, kun, mulla oli, silloin, kun mulla palo se pyssy, niin silloinhan oli, että me oltaisiin menty tälleihin, mutta sitten ne tällit peruntu. Ja sitten mä menin baariin. Ja sitten oliko se, että siellä sitten jo, joku huomasi Siellä sitten kun mä olin, niin sitten siellä semmoinen luotivalu alas siitä, kun mä olin koko vetämässä kaverin kanssa. Sitten yhtäkkiä mä huomasin, että ei kuulu ääni ääntä siellä vessassa. Ja sitten se vessaa ovi, kun mä aukasin, niin huudettiin, että kädet ylös. Ja siinä oli poliisit, niin oli kaksi tykkiä naamaissa. Sitten mä join mun bissen loppuun siinä. Tai jonkun mä en ottanut jotenkin tosissaan sitä tilannetta. Jälkeenpäin mä mietin sitäkin, että, että huh Mä muistan itse asiassa, ja yleensä vielä kun tulee jostain vessasta pois, niin sä voit tulla niin millä tahansa, vaikka että lyöt se ove auki ja tuut mukaan niin miehekkäästi pois, mutta on kiitollinen, että ne poliisit ei ampunut mua, tai meitä sinne silloin. Onko se tyytyväinen, että sä jäät kiinni sen osan oon, kanssa? On ihan hiton tyytyväinen. Olen aina puhunutkin siitä, että silloin ne jutut. Mutta siitä ei mennyt kauan, kun mä tajusin, että nyt mulla alkaa menee hommat vähän lapasista, kun nuo on ole niin mun tyylisiä juttuja. Mutta mulla oli tullut niitä vainojuttuja, että mä oon jotain vainoa, oli jonkun pyssyn kaa. No, on paljon semmoisia tyhmiä juttuja. Am... Mä oon itse asiassa puhunut itse asiassa Osmananti, mutta oli myös semmoinen, että mä ammuin siellä ihan keskellä keskustaakin, kun olin jossain vainoissa ja luulin, että joku ihminen on jotain. Ihan sairaat en sille ihmiselle ei ole onneksi käynyt mitään. Rehellisesti mun mielestä mä en sitä ei ole käynyt mitään. Mä en niin tiedä siis, mutta ei ole, ei ole tullut ainakaan mitään, niin voihan mä varmaan tässä puhua, mutta... noita vainoiluja sitten oli, kun näin. Tämä kuulostaa nyt pahalta nyt, kun puhuu ääneen näin, että paljon niin kumminkin kokainilla on ollut kumminkin tuommoinen negatiivinen vaikutus. Mutta joo, se on myös se syy, miksi mä lopetin sen. Ja tosta ei mennyt kauan, kun mä tapasin mun kumppanin ja päätin, että nyt tämä loppuu. Niin mihin, mihin se päätös sitten pohjautui tai miten se lopettamispäätös sitten N syntyi? No mä muistan, kun, kun alkoi olemaan tuommoisia juttuja, niin mä olin huomaamaan itse, itsestäni semmoisia piirteitä, niin mitä mä en ollut ennen tien. Mä aloin pelkäämään jopa niin kuin sen jälkeen, kun mä tajusin tavallaan, mitä mä vaikka vainoissa tai kun oli tilanne, että mihin mä olin valmis, mitä mä olin valmis tekemään ja, tekemään ja mi, mitä mä sekopäissäni jopa teinkin, niin, niin, mä aloin pelkäämään sitä, että tässä nyt kohta käy niin kuin jotain huonoa mulle tai sitten jollekin toiselle. Sitten mä aloin myös pelkäämään ja tiedätkö, kun välillä sä näet ihmisiä, jotka on ihan sekaisin, vaikka piripäitä, niin mä rehellisesti alkoin sen jälkeen jopa pelkäämään niitä, vaan sen takia, kun mä tiesin, että, että jos minä ja mä pidän itseäni ihan kilttinä ja semmoisena ihan lepposena että jos mä oon kykeneväinen tähän, niin kuka tahansa muukin on kykeneväinen kaiken näköisiin juttuihin, kun ne on jossain mielen tilassa. Niin mulla on oikeesti vähän, mä jopa säikehin sitä. Ja sit mä tajusin, että mun pitää lopettaa tämä. Koska mä en, halua, mä en halua semmoista kohtaloa itselleni, että mä vahingossa, että mä, tiedätkö sä, joku tilanne menee niin pitkälle, että siinä tapahtuu jotain peruuttamatonta. Kumpaa sä pelkäsit enemmän sitä, että sä itse teet jollekin muulle jotain vai se, että sulle tapahtuu jotain? Ehkä, ehkä sitä, että mä teen jotain. Koska mä, mä, olin niin tyhmä silloin, että... No niin kuin mä sanoinkin, mä olin niin tyhmä silloin, että mulla jotenkin kävi niin paljon miehisyyteen että kun mä tiesin vaikka, että määrätty porukkaa jossain baarissa ja mulle sanottiin, että me nähtiin ne siellä, elä sinne. Vaikka mä niin paljon niin olin sille, että mun ei pitäisi mennä sinne, mutta mä silloin juhlin tosi paljon. Niin mä silti jotenkin mä vaan menin sinne tai liikuin ihan yksin joidenkin random-kaveritten kanssa ja menin näin. Ja sitten se oli ihan niin kuin päätöntä se toiminta. Mä niin kuin, se vaan jotenkin kävi niin paljon mun mie, niin kuin, onko se miehisyyteen. Se kävi mm. niin paljon mun miehisyyteen. Se, mikä siinä mikä kävi? No mä vaan sanon, mikä siinä kävi. Silloin kun mä olin ollut kato vankilassa niin sähän kohtelet vasikoita tai rottia tolla lailla, että sä voit tehdä niille ihan mitä vaan. Niin se, että mä ajattelin, että joku nyt luulee, että se voi mulle muka tehdä tolla lailla, niin mulla tuli semmoinen, että luuleeko tämä kaveri, että mä oon joku vasikka tai rotta. Ja se kävi niin paljon mun pään sisään, että mulla oli niin kuin valmis vetää ihan loppuun asti sen tilanteen. Vaan ton takia. Ja nythän tuo kuulostaa taas ihan niin kuin sairaata, että miten niin kuin ja mä muista ihmistä vielä sanoa mulle, että elä, elä soita, että niin kuin, että se hoituu toista kautta. Mutta heti kun mä sitten yksi kerta näin sen henkilön, niin oli pakko soittaa ja sanoa, että nyt, nytte, että mikä homma. Liittyykö toi siihen, mitä sanoit aikaisemmin, että saattaisit sen itsetunnon kanssa olla jotain? Totta kai se liittyy siihen, ei se mihinkään muuhun Ai, että ihminen on valmis viemään niin ihmiseltä hengen, vaan sen takia, koska se jotenkin nyt käy se itsetuntoon. Tuo on ihan sairas, kun tuo kuvio. Kyllähän mä nyt tiedän se tasan tarkkaan, että se liittyy to toki myös päihteisiin paljon. Hmm. Oliko sulla semmoista tunnetta, että ne päihteet jotenkin, tai se päihteiden käyttäjä nyt erityisesti sitten kokainin käyttö, olisi tuonut sussa jotain semmoisia piirteitä esiin, mitkä sitten olisi olis ollut jotenkin tosi vieraata. Mä mietin siis niinku sitä, että Joo, et jos toi, toi, kun, toi. kun ihmiset tai jotkut, jotka joilla on ollut alkoholin kanssa esimerkiksi ongelmia, niin saattaa sanoa, että tuntuu siltä, että niiden päihteiden vaikutuksen tai päihtyneenä, humaltuneena on melkein kuin ihan kokonaan toinen persoona. No ei mulla ihan noin tuo, mutta mulla jotkut piirteet vaan sitten korostuu. Mm -mm, Vahvistuu. Joo. Niin aivan. Oliko mitään semmoista, että... Öö, mitä sitten jotkut myös saattaa sanoa alkoholista, että se tietysti mielessä poistaa filttereitä tai poistaa estoja. Että sitten se on tulee... jännä juttu, että ihmistä aina puhuu kokainista, vaikka tulee hirveä semmoinen tunne, niin ei mulla ole semmoinen. Mä, mä oon ihan mun mielestä samanlainen, kun nyt mulla vaan tulee semmoinen hyvä fiilis, että mä pystyn puhua, tai sitten voi tulla se juttu, että mulla tulee semmoinen panikin että mä oon liian ylivirittynyt. Mm. Ja se on se, mikä on huono juttu. Niin sitähän jonkun verran on sanottu, että että ihmiset, joilla on ADHD, niin saattaa lääkitä itseään sit stimulanteella, mm. että se pikemminkin rauhoittaa. Kyllä. onko sulla ollut sitä sitten taas koko liittyen? Mulla on tullut se. Siis se on jänne. Siis, mulla joskus tulee, on, joskus on, kun on käyttänyt koko niin tulee vaan semmoinen, että on hyvin läsnä ja on tässä ja on kivaa. <laughs> Siinä mm. on, mutta amfetamiini mä en ole käyttänyt, mä en tykkää siitä, mutta Joskus kun mä oon nuorempana käyttänyt, niin mä muistan se, että mä en vaan saanut nukuttua, mutta mä olin liian, mä olin vaan niin kuin tässä. Ja mä ärsyttänyt, että mä vaan saanut nukuttua, mutta en mä ollut mitenkään niin juossut. mä vaan suunnilleen jumiten. Hmm. Onko sulla nyt äh, sitten taas ei, siihen aada, mä tarkoitan siihen. Lääkitystä että... ei okay. ole. Okei. Okay. onko Onko se sellainen tunne, että sen sitten jollain muulla keinolla on saanut sitä hallintaa? No, mä oon nyt päättänyt, mä oon ollut pitkään absoluutisesti, mä en edes siis käytä mitään päihteitä, mä en juo enkä polta. Ja Mähän saan tosi paljon aikaiseksi. Että minä, monethan sanoo, että niillä on ADHD, että niillä on hirveänä asioita, mutta ne ei saa aikaiseksi. Niin mulla on hirveänä asioita, mutta mä kumminkin saan aikaiseksi. Ja mä tykkään siitä, että mulla tulee koko ajan niin kuin, niin kuin luovia ideoita. Ja niin mä rakastan sitä. Se on niin mä en pystyisi elämään ilman sitä. Mm, aivan. Niin. Mut joo, vois vielä mennä siis siihen sun lopettamis- tai rikollisen uran lopettamispäätökseen, no. että, että, mistä, että miten se syntyi? Mitä mä siihen mä olin, mä, olin putkassa, mä olin putkassa ja mulla on aina ollut hyvin niin kuin uskovainen ihminen. Mä uskon niin kuin Jumalaan. Mä olen aina miettinyt, että mikä mun niin kuin, tarkoitus on. Niin kuin, mikä mun tarkoitus on. Ja silloin kun mä olin putkassa, niin mulla oli tullut siellä loppuun, että mä en jaksa enää hakkaa mun päältä seinää Että mikä mun tarkoitus on. Ja mä rukoilin hirveästi sitä, että mikä mun tarkoitus on. Ja Mä joku mä itkin sitä, että Jumala antaisi mulle tarkoituksen, kun mä olin niin, tavallaan mun identiteetti oli niin syvästi siinä, että mä oon huumekauppeessa ja sä, mä rakastin sitä. No, mut mä tajusin, että se ei ole hyvästä, se on pahaa. Mä teen muille hallaa, se on hyvin itsekästä, niin kuin jos rehellistä ollaan, se on pitu itsekästä, että sä muiden tavallaan, ihmiset on vaikka, no ihmisellä on päihdeongelma ja sä hy, niinku hyväksi käytät sitä, niin onhan se väärin. Niin kuin sä Koetko sä, että sä oot jollain tavalla hyväksikäyttänyt muita ihmisiä huumekauppiana? Vaikka ne on koulutus. aikuisia, mutta faktahan on se. Se on ihan sama juttu kuin mun, mutta tämä on tämä myös, myös, mitä mä mietin. Tämä on sama juttu vaikka tupakkaa. Se on, sehän addiktoi. josta ihmis tulee addikti, sitä hän haluaa käyttää sitä, niin onhan se ihan sairauskuvio. Varsinkin, jos se siitä vielä sanotaan, että siitä päihteestä, se on niin terveyshaitta myös monen, monella tapaa. Mutta joo, että kyllä mä nyt tiedostan se, että se ei ole hyvää. No mä mietin kumminkin sitten, että mitä mä tuun tekemään. Mä en, mä, en, mä, en, mä en tiennyt yhtään, että mitä mä tuun tekemään. Mä itkinkin sitä, että mitä vittua mä niin tun tekemään. Mä rukoilin paljon sitä asiaa. Sitten mä loppujen lopuksi vähän niin antauduin vaan silleen, että kyllä no Jumala sitten sen, että joku päivä sitten saa ohjaa mutta sinne, minne nyt tahansa ohjaa ja sitten mä menin Vantaan vankilaan ja mä sanoin, että no nyt mulla tulee pitkä kakku, kun mä olin ihan varma, että mulla tulee pitkä kakku, koska mä olin tottunut siihen, että Suomessa saa vitun pienellä näytellä tuomio. Niin miten se muuten siis meni, kun sanoit, että, että olit tehnyt sen lopettamispäätöksen, niin oliko siis, että sen jälkeen sä tosiaan lopetit vai no. oliko että sitä ennen sä olit ehtinyt tehdä asioita, mistä sitten... No siis mä olin sitä... Tuota ennen, ennen kun, tämä on ollut tosi pitkä prosessi. Mähän ennen tuota, ennen kuin mä lopetin rikokset, mä olin lopettanut päihteiden käytön Mä en käyttänyt enää huumeita. Ja, oliko ja se, se, se päätös silloin? Sen? Se tuli siitä, kun mä tajusin, että mulla on lähisukulainen, jolla on tullut mielenterveysongelmia päihteistä. Plus se, että mulla alkoi tulemaan niitä tilanteita, missä mä päihtynyt ja mä olin valmis viemään loppuun saakka asioita, joka on ihan niin kuin hyvin vaarallista. Plus se, että sitten mä aloin tajuamaan sen, että eihän mä voi vielä käyttää päihteitä, jos mulla on normityötä työtä tekevä kumppani, että saa niin kaiken puolen ihan niin kuin sairasta. No, mä lopetin sen. Ja sitten kun mä olin lopettanut sen, niin mä pitkään siinä vaiheessa mietin aina sitä, että mitä mä tuun tekemään. Ja mä pohdin sitä, mutta mä en löytänyt sitä. Ja mä olin tottunut niin tekemään päihteellä rahaa, niin se vaan pysyy. Se vaan pysyy siinä. Sillä se oli niin kuin kaksoiselämää, mä elin niin kuin siinä loppu niin loppuvaiheessa. Mä niin kuin olin koirapuistossa, vaan puhuin vanhoit, vanhojen naisten kanssa koirista ja suunnilleen samalla tein huumausonekappaa sitten puhelimitse ja linkkasin ihmisiä. No ei mitään, sitten kun mä menin, tuli toi tuomio yhdeksän vuotta, mä päätin, että nyt loppuu, että nyt mä oon enemmän just miinuksen puolella. Mä mietin näin, että... Oliko se välitön päätös sen jälkeen? Oli, kun... Se oli välitön päätös. Heti kun mä taas, tajusin, että niin kuin, taas kun mä oon kiinni ja mä mietin, että tuleeko mun niin kuin, niin kuin, elämä olemaan aina tätä että mä niinku hetkeksi men siviiliin ja elän mukaan niin hienoa elämää ja teen näin ja sitten mun taas kiinni ja sitten taas mä menen. Eihän tuo elämää. Kumpi sua motivoisi lopettamisessa enemmän se, että siitä koituu itselle hallaa vai se, että et miettiä että mitä siitä seurasi muille? mm Turha mun sitä, että mitä itselle koituu hallaa. Perhana mä en muuten tiedä, että on aika jännä juttu, koska isokin juttu, mikä sai, mutta tämä on myöskin aika omituinen, kun tämä liittyy koiraan, mutta, mä olin hankkinut koiran, semmoinen uroskoira kuin Santos. Mä olin hankkinut sen ja mä olin itse halunnut sen koiran itselleni, joten mä olin ihan valinnut, niin kuin, tehnyt ihan valinnan, että mä tuun pitää huolen siitä koirasta. Niin silloin, kun mä joudun kiinni, niin se idea tai ajatus siitä, että mä oon jotenkin pettänyt tämän koiran, että tämä koira nyt tulee olemaan yksin ja mä en tule ehkä näkeä sitä. Mä en tiedä miksi, mutta se vaikutti mun hitaasti. En, en, tiedä miksi. Kyllä mä jollain lailla tiedän miksi, mutta, mutta joo. Oliko siinä mitään semmoista? Se oli se, että mä olin tavallaan se vastuu, niin mä olin kussut sen. Mä olin pettänyt sen koiran. Ja ne oli vielä tosi, ne on kanekorsia, ne on tosi kiintyviä koiria. Sehän masentukikin se koira siitä. Mua jotenkin se, se mua. Mä muistan, joskus kun mä alkaa itkeä siitä, joskus kun mä puhuin siitä, että se oli ehkä niin kuin... Ja sitten totta kai äiti ja sitten tämä mun kumppani. Joo, se mun kumppani silloin, se mua myöskin silleen, se, se mua. Niin se on, on itse asiassa vielä tulee tuosta tulee koirasta hmm. mieleen se, että pitäisikö sä muuten itseä sitten... Eläinrakkaana vai oliko se nimenomaan, että se oli tämä nyt yksittäin, yksittäinen koira, missä oli sitten jotain vai se tilanne, että nyt on pettänyt sen koiran luottamuksena? Mä pidän itseäni eläinrakkaana, mutta mulla, mulla oli silloin kolme koiraa, mutta se on tämä kyseinen koira. Se yksi yksittäinen Se oli koira. sen takia, koska minä olin ottanut sen koiran ihan, mä olin ennen sitä elänyt. Mä muistan, mä voin sanoa, että niin kuin, mä olin ennen tuolta aikaa elänyt koko mun eläni, elämäni ihan samalla lailla kuin silloin, kun mä olin 12. Mulla oli ihan se sama poika, joka silloin pomppi leverissä. Siihen, mitä, 20, olinko mä silloin 29, kun mä jäinkin. Mä olin niin elänyt ihan semmoista samanlaista. Vasta silloin, anteeksi, sori, 27 vuotena mä vasta alkoin tekemään sitä muutosta. Ja iso muutos siihen oli tämä koira. Mä otin jonkun niin kuin, elämääni plus mun kumppanin lisäksi. Ja tämä koira oli vielä niin kuin, mun piti niin kuin pitää huolta siitä. Se oli täysin mun vastuus. Joo, en, siinä oli vaan joku niin, se, oli, se, jotenkin symbolisoi sitä. Mä oli jotenkin niin jopa ylpeä aina joskus siitä, että joo, mä en enää käytä päihteitä, mulla on kumppani, meillä on normisuhde, se on työssä käyvä ihminen ja mulla on koira. Mä oli tosi ylpeä siitä. Tämä on just tämä, muista kun mä puhuin siitä, että sulle voi olla se, että sä istut pulpitissa niin helppoa. Mutta mä oli aina kuvitellut, että niin toi puoli, että mä en tule ikinä näkemään semmoista. Se oli niinku, se oli mulle tosi pyhä asia perhana nyt kun mä mietin se oli mulle tosi pyhä asia se että mulla se koira Mähän pistää piistä koiraa joka paikassa mukana ja mä hankin toisen koirankin vaan sen koiran takia mä hankin talonkin niinku vaan että silloin pitää oma huone sillä koiralla että silloin niinku hyvä olla mun suunnilleen yksi <laughs> mun suunnilleen yksi isoin niinku tarkoitus sillä hetkellä oli vaan että sen koiran elämä tulee olemaan niinku paras että se voi niinku oikeasti nauttia elämästä. Että mä olin ennen tuota elänyt täysin vaan silleen. Mm. Mutta sanoit kuitenkin, että elit siinä jonkin aikaa kaksoiselämää. Mä elin kaksoiselämää, koska hän mä teen päihteellä kaikki niin kun... rahat. Tiesko sun oma kumppanikaan siitä? Ei. Mihin se sitten, mihin se kaksoiselämä sitten loppui? Sehän loppuu siihen, kun, <laughs> loppuu siihen, kun fankil... että anteeksi, poliisit tulee hakemaan sinut kotoa. Minkälainen, minkälainen, se tilanne se oli? Se tilanne on sellainen, että ne tulee hakemaan mut. silloin on joku seitsemän, kahdeksan poliisiin, ne tulee siihen ja mä oon bokseri silleen siinä ja haluan pelaa, olin, olin juuri alkamassa pelaa Warzone. Ja sitten ne tulee siihen ja sitten mä sanon niille, että hei, että voinko mä soittaa mun kumppanille ja... Ne sanoo, että sun kumppanikin on kiinni otettu epäytynä niin kuin törkeäseen ja rikokseen. Sitten mä menen hämilleni siihen, mä mietin, että nämä yrittää nyt mua ja tavallaan käyttää tätä jonain semmoisena aseena mua vastaan. Mutta olihan niillä syytä epäillä, ne oli luullut, koska mun kumppani oli hakenut yhdeltä toiselta ihmiseltä mun rahoja, niin ne on luullut jotenkin, että se liittyy johonkin kuvioon. Vaikka mun kumppani oli mitään, joten liittyy mihinkään muuhun kuin se, että tämä kaveri on mulla vaan velkaa. No, sitten mä otin yhden uskovaisen kirjan tapa, tapani nousia niitä jotain. Se oli itse asiassa merkittävä sen mun putkalla. Mä luin sen tosi. Se, niin kuin, se oli iso osa mun muutokseen. Oli se, niin kuin, että, niin kuin, että mä päätin lähteä tekemään muutosta. Mutta sitten ennen, ennen kuin mä lähdin, niin mä muistan vaan, että niin oliko tämä, kun aikaisemmin sanoit, että sä olit putkassa sitten rukoillut, joo. niin oliko tämä nyt nimenomaan sen kiinnioton jälkeinen tilanne, missä sä oli viety putkaan? Joo, paljon? joo, kiinnioton jälkeinen tilanne. Mutta ennen sitä kun olin putkassa, niin mä muistan vielä sen, että mä hyvästelin mun koiria ja varsinkin sitä Santosta sitä uroskoiraa. Mä otin sitä kiinni. Se oli hämmentynyt Mä näin sen. Sitten mä näin muuten, se oli hämmentävä tilanne. Sitten mä halasin sitä. Ja se oli viimeinen kerta, kun mä niin koskin siihen koiraan. Se jäi mun oli linnassa, se että sillä tuli lonkkavika ja siitä tuli aggressiivinen ja se piti nukuttaa. Niin onhan tuo vitun perseestä vittu. Mm. Mutta siinä putkassa, kun tuumasit, että nyt riittää, mm niin oliko sulla silloin semmoinen usko ittees, että nyt se pystyy tekemään oli, sen päätöksen? Oli. että mä nyt oli. se sitten ihan oikeasti riittää. Siis mä muistan, kun mä sanoin, mä menin kuulusteluun. Kuulustelussa mä en puhunut mitään. Se syy, miksi mä en puhunut nyt niin kuin mitään, enkä yrittänyt kikkailla, koska ne asiat ei kuulunut mulle. Ne oli jotenkin muiden omia juttuja, ne, mistä ne yritti yhdessä niin saada mulle tuomiota. Niin mä mietin siinä, että nyt jos mä puhun jotain, niin en mä voi mitään muuta puhua kuin, että nämä ei kuulu mulle, ne on noitten tai ymmärrätkö? Mä en voi millään lailla tavallaan manipuloida sitä tilannetta. Mä olin ihan kusessa. Muuten kuin, että ne ihmiset itse sanoivat, että ei tämä kuulu opalle millään lailla. Mutta mä muistan, kun se mies sanoi mulle, se mies sanoi mulle jotain. Ota nyt mä unohdin kysymyksen. Voitko sanoa kysymyksen? Niin se, että kun olit siellä putkassa, ja teit sen päätöksen. Niin se että... päätös, joo. Niin. Niin, niin. mä muistan, kun se kysyi multa jotain kysymyksiä. Ja on, mä uskon, että se liittyy siihen kuulustelutapaan, niin kuin tapaan, että on eri tapoja, mutta jotkut tulee tosi takia, takki hyvin leveästi voi olla silleen ja yrittää tavallaan saada sun luonteen tippuun. Mutta mä muistan, kun mä sanoin vaan silleen, että voidaanko me lopettaa tämä niin kuin, tää, niin kuin kyttä ja konna juttu, että oo sä vaan se, mä sanoisin nimeä, ja mä oon niin kuin vaan opa. Ja ollaan vaan. Sä tiedät, että mä en tule puhumaan mitään. Että ollaan vaan. Sitten me oltiin siinä vaan ja sitten mä sanoin sille vaan, että, että uskokaa, että, että, mä en tule enää tekemään rikoksia. Tämä on nyt tässä. Sitten mä muistan, sanoa, että, että, kyllä mä voin sustakin jopa uskoa. se oli jopa kuunnella mun biisejä. Se oli ihan miellyttävää, että sanoit, että mä oon kuunnellut sun musiikkia. Mä sanoin, että hän Sano, kyllä me poliisitkin kuunnellaan räppiä. Se mä muistan. Se oli ihan hauska kaveri, joo. mutta, mä... mutta joo, se olisi varmaan ihan mutta joo, se usko muuhun saman tien. Tai en mä tiedä se, mutta niin se sanoi että, että, kyllä mä uskon. Ja, ja siitä vitu, sodet mä kirjoin, mutta siitä päivästä asti, niin mä en ole niinku tehnyt mitään tämmöisiä huumausaineet törkeitä rikoksia. Tai, mä join, kerran, mä join kerran, tuolla, tuolla Vantaan vankilassa, otin yhden, niin siellä juon kiljua, niin sen mä kerran on tehnyt, mutta sen jälkeen mä en juon. No muistan, kun mä joinkin sen, mä tajusin, että, että jos mä haluan tähän muutoksen, mun pitää lopettaa. Ja iso myös osa siihen, että miksi mä oon ylläpitänyt tätä, on se, että mä en juo enkä käytä päihteitä. Koska silloin, kun sä juot, sun tämmönen guard, mitä sitä voisi sanoa suomeksi? Suojakilpi, suojakuori. Niin, sun suojakuori vähän tippuu ja sit sä oot valmis menemään kaiken näköisten tyhmien... Niinku asioiden luo tai henkilöiden luo ja kuuntelee niiden juttuja. Sitten pikkuhiljaa sä taas voit olla ihan samanlaisissa piireissä. Näin. Niin mulla on hyvä juttu. Mä teen vaan noita mun juttuja. Mulla on monta kirjaprojektia, podcastia, toimin tukihenkilönä. Ja siihen on oikeasti se, että mä en käytä päihteitä. Mun ympäristössä kaikki käyttää niinku tosi moni päihteitä ja on todella syvästi niinku syvällä rikollista maailmaa. Ja moni aina sanoo mulle, että, että, niinku, että että sä pidä sitä jotenkin uhkana, mutta se on jännä juttu, että en mä piä uhkana. Mä oon hyvin syvällä tai vahvasti päättänyt, että nyt homma on näin ja se on silleen. Jos joku päivänpä päätä, että se ei ole silleen, niin kyllähän koko maailma tulee senkin tietää, mutta mä oon aika niin kun, vakuuttunut sen suhteen. Ja arvo, miksi, tai se syy, isoin syy siihen, miksi, koska mä oon saanut niin paljon onnistumisia nytten, mä oon vankilasta käsin hankkinut itellen nämä kirjadiilit. Mä oon vankilasta käsin saanut podcastit. Kaikki. Niin koetko että sulla nyt olisi paljon enemmän menetettävää kuin koskaan aikaisemmin? Oho. Eihän mä nyt ikinä menisi tekemään semmoista, että mä miettisin, että mä riistäisin joltain hengen. Mulla on niin paljon menetettävää. En mä ikinä enää miettisi, että mä tulisin tekemään jonkun semmoisen niin laskemoti että mä tekisin jonkun huumausaine. Niin kuin, ihan sanotaan, että mä saisin kymmenien vuosien tuomiota tai neljän vuoden tuomiota. Se oli joskus niinku, teit arki, se oli niinku arkipäivää tehdä semmoisia asioita, mistä tulee niin vuosituomioita. Niin en mä ikinä tekisi sen niin. niin kuinka pitkä tämä on neljäs tuomio nyt sitten oli? sain neljä vuotta. Aluksi mulla haettiin yhdeksän vuotta. Yhdeksän vuotta mä sain kahdeksan puoli vuotta käräjille. Mä olisi pitänyt lusia siitä viisi vuotta, kuusi kuukautta. Enemmän kuin Niko Rantahoa siitä sen huum jutusta. Sen takia, kun mä en ole mikään vaan. Mutta sitten kun me mentiin hoviin, niin se toinen pääsyytetty, niin se sanoi sen homma, miten se meni, että mä en liity siihen millään lailla. Sanoi se, että mä en liity siihen millään lailla, niin kuin mä en liittynytkään. Sitten sen jälkeen yhtäkkiä, kun mä olin lusinut kaksi vuotta sitä tuomiota, niin yhtäkkiä vaan tuli, että joo, että sulla on neljä vuotta tuomiota, että sä pääset suunnilleen kohta avo, vankilaan tai pääsi sitten nyt jo avovankilaan, mutta pääsit sinne kolmen kuukauden päästä tuonne koevapauteen. Se oli ihan, se oli ihan niinku uskomaton tilanne. Sitten mä en niinku tajunnut edes sitä, koska mä olin niin valmistautunut siihen, että mä lusin sen 8,5 vuotta. Mä olin ihan niin niinku, no nyt mä lusin sen niinku 5,6 lusittavaa vuotta. Niin minkälaista se vankilasolo sitten oli ennen kuin tieto tästä koevapauteen pääsemisestä tuli? Mä olin niin niin päämäärätietoinen sen suhteen, että mä haluan tähän muutokseen. Mä en tehnyt mitään muuta kuin kirjoitin vain kirjaa. Mä kirjoitin kirjaa koko ajan. Se on niin semmoinen, mitä mä tein. Niin mä kirjoitin kirjaa. Se kirja tullaan, niin mä oon saanut siitä nyt diilinkin. Tai mulla on jo siitä, niin kuin mä puhuin. Mutta mä, mä kirjoitin silloin kirjaa ja mä tehnyt mitään muuta. Mä olin päättynyt myös jopa, että mä lopettaisin musiikin, kun mä mietin, että musiikki tuo niin paljon semmoista vääränlaista huomiota ja varsinkin rap-musiikki, niin siellä ihannoidaan erilaista. Ja esimerkiksi nytkin, kun mä kirjoitan rappia, niin mä huomaan, että mun pitää olla enemmän leikkisä. Mä en voi enää ottaa niin tosissaan. Mä on, myös... No nyt esimerkiksi minulla tulee yksi biisi, niin mun on enemmän leikkisempi kuin ennen. Yleensä mä oon aina ollut se, että mun pitää kirjoittaa joka sana, ja että ne on oikeasti suunnilleen mun elämästä, mun lähiympäristössä. Ei ole mitään leikkisää, mutta no nyt mä oon miettinyt, että mä voin olla vähän enemmän leikkisä. Mä voin jopa hypätä johonkin ns. pikkutrendeihin, että mun ei tarvi aina olla niin vakava sen suhteen. Niin, voisit itse nyt puhua räpistä enemmänkin, että millä tavalla sun – vinkkelistä tämmöinen gangster mm. ja rikollinen elämä sitten kohtaan. liittyy toisiinsa ja no, kohtaan? Musta tuntuu, että rapissa ylipäätään ihmiset, jotka liittyy rap kulttuuriin, varsinkin miehet, niin ne ihan noin rikollisuutta jollain lailla. Se ehkä tulee siitä, koska rapissa jenkeissä ollaan puhuttu niin paljon rikollisuudesta, koska se on tullut vähän huono osasten, se on vähän niin kuin huono osasten eli se on tullut jostain ketosta ja se on ollut afroamerikkalaisten ja latinoiden ilmaisutapa. Niin mä uskon, että sen takia, koska se tavallaan se perintö, voinko mä sanoa perintö? Joo, kyllä se on ymmärrettävä. Niin, voitaisiko sanoa näin, että se, koska se on lähtenyt huono osa siltä, sillä on puhuttu paljon rikollisuudesta, se on vähän niin kuin semmoinen dokumentaatiomainen niin kuin, musiikki. Jotkuthan puhuukin, että mä teen dokumen, niin dokumentaarista musiikkia, että mä puhun suunnilleen mun ympäristöstä vaan ja näin. Niin mä uskon, että sen takia se on vaikuttanut ja vaikuttaa vielä tänä päivänä, että jokainen, joka ikinen räppäri käyttää huumen maailmaan tai rikolliseen maailmaan liitettyjä sanoja. Esimerkiksi vaikka puhutaan kiloista, puhutaan niin kaiken näköisistä erilaisista aina puhutaan aseista, vaikka monilla ihmisillä ei edes ole aseita, mutta aina puhutaan niin kuin, annetaan osviittaa, että olisi jotenkin joku tekijä. Mä uskon, että se liittyy vaan siihen, että se on niin kuin, juuret on niin pitkä. mitä sä muuten ajattelet tästä Ruotsin tapauksesta tai Ruotsissa sattuneesta tapauksesta, missä sitten yksi, yksi räppäri? Ai ihan... se nuori, se, se, se mikä se Einar. Mm. Se, oli ihan, se, oli ihan, tosi harmillinen, mutta niin kuin mä sanoin, niin kuin musta tuntuu, että kaikki nämä räppärit haluaa jotenkin, no mä, oma, mä voin sanoa ihan rehellisesti esim. minä, niin mä oon saanut tosi paljon esim. Niin kuin koko mun urani aikana, tai niin kauan kuin mun Helsingissä asinut, asunut, niin mä oon saanut kyllä tosi paljon niin kuin myös räppäreiltäkin semmoista vähän niin kuin hyväksyntää, ne on huomannut, ne tietää, kuka mä oon, vaan sen takia, että mä oikeasti on elänyt semmoista elämää, mistä monet vaikka räppää. Ja tuo on tosi harmillista, mutta se on, niinku, se on vaan niin. Ja Einarin kohdalla mä mietin näin, että Einari on ollut ihminen, joka on myöskin jostain syystä halunnut linkata tai jotenkin saada semmoista katuuskottavuutta, hyväksyntää ja mennyt väärään porukkaan. Ja näin tapahtuu tänä päivänäkin Helsingin, täällä Suomessa, että ihmiset ei ole katujengiläisiä, mutta niitä ei haittaa yhtään, että ne saa katujengiläisen leiman. Taas sitten, kun jos ne menee vankilaan, niin sitten ne sanoo, että ei me olla katujengiläisiä. Vaikka todellisuudessa se kaikki ulosantia, kaikki mitä ne tekee on niin kuin, että joku katujengiläinen. Mutta ne todellisuudessa ei ole sitä, mutta ne hyötyy siitä kun puhutaan rikollisesta maailmasta. Ja mä oon monesti jopa puhunutkin, jos mä oon esimerkiksi tekemässä kirjaa liittyen tähän. Ja jos mä otan johonkin ihmisen yhteyttä, se voi sanoa vaikka, että ei mua kiinnosta, jos joku katsoo mua vaikka katujengiläisenä. Niin mun mielestä se on ihan sairas juttu, koska mun mielestä se kertoo sen, että sähän ihan tiedostat sen, että sä hyödyt siitä, että sulla on tuommoinen katujengiläisen maine tai jengiläisen mainetta, se on jotenkin mysteeristä. Mutta sitten, kun tulee se tilanne, että sä oot vankilassa ja sä saat sen leiman, niin kuin mä oon saanut tai hyvin moni mun ympäristössä ympäri, niin kun ympärillä on saanut, niin sit sä tulet siitä valittamaan tai et tykkää siitä. Mitä mm. Miten muuta sitten vapautumisen jälkeen, niin menikö sulla kaveripiiri kokonaan uuseksi mm -mm. Ei. Mä vapauduin. Öö silloin kun mä olin nyt tuomiolla, mä mietin mun arvot uusiksi. Mä mietin se, että mä haluan vaan oikeita kavereita. Ja mä olen miettinyt, että ne ihmiset, jotka on ollut on hyviä, niin ne on mun kavereita. Mä en miettinyt yhtään enää sitä, että kenestä mä hyödyn, miten mä hyödyn. Kun ei, ei, ole edes, miten mä hyödyn mistään, kun mä teen kaiken itse nykyään. Mähän itse vaan luon asioita ja pitsaan asioita. Jos ne on hyviä, ne ei oteta. Jos ne ei hyviä, niitä ei oteta. Mulla on tärkeää, että mulla on hyviä ihmisiä mun ympärillä. Jossain podcastissa tai jossain sanon, että mun ympärillä on tosi paljon niin päihteiden käyttöä, on tosi paljon ihmisiä, joilla on niin kuin oikeasti niin kuin päihteiden kanssa ongelma, vaikka ne ehkä itse sitä halua myöntää, mutta niillä on tosi paljon ihmisiä, jotka on henkirikok niin henkirikokseen tai on liitettynä määrättyihin tämmöisiin, en mä tiedä mitä mä voin jengeihin tai rikollisjärjestöihin, mutta ei se mun mielestä millään lailla vaikuta mun elämään, muuten kuin se, että mä yleensä yritän höpöttää niillä aina, höpöttää niille sitä, että muutos on mahdollista. Mutta mä myös ymmärrän sen, että mä on ihan hiton etuoikeutettu, että mulla, mä oon syntynyt vaan luovana ihmisenä ja mä oon käyttänyt sen ajan, kun mä olin vankilassa miettien, sen koko kaksi vuotta mä mietin, että mitä mä teen ja mä oon saanut sen toimimaan että mä oon hiton kiitollinen siitä ja mä tiedän, että kaikille ei ole siihen mahdollisuus. Mutta mä kumminkin kannustaa kannustan ihmisiä, että varsinkin jos ne menee vankilaan, että sit se aika kun on vankilassa, niin silloin pitää just niin tehdä opiskella, sun pitää luoda joku juttu ja sitten kun sä tulet tänne, niin sä oot ihan niin kuin vastasyntynyt lapsi, kun sä pääset käveleen tuolla ja veteleen sun juttuja, niin se on ihan mainio juttu. Hmm. niin tuli just siitä mieleen, että kun on kuullut tai lukenut, että ainakin jotkut ihmiset, jotka on ollut sit pitkään rikollisessa elämässä, niin on sanonut, että jotta siitä on pystynyt kunnolla irtaantumaan, niin se on saattanut vaatia sitä, että oma kaveripiiri menee sit ihan kokonaan joo, nouseksi, joo jossa siellä, jos siihen kaveripiiriin sit kuuluu ihmisiä, jotka edelleen elää rikollistelmää. Joo, elämää. on Kaikilla on kato eri tapat. Kaikilla eri, eri kato tehdä muutos ja on muutokseenkin on, niin sillä on monenlaisia erilaisia apuvälineitä. Jotkut edes tiedä niistä, jotkuthan jookaa paljon. Esimerkiksi nyt vähän aikaa sitten mä kävin semmoisessa, semmoisessa voisi nyt kuvailla se, että se oli vähän niin kuin hierominen, mutta sen niin kuin tarkoitus oli se, että se aukaisee tai jotenkin, että sun postura muuttuu ja sitä myötä sä muutut. Mä menin vaan kokeilemaan semmoista, mutta on monia eri tapoja niin kuin tämmöisiä apuvälineitä muutokselle. Jos sä oot oikeasti, jos sä haluat muuttua, jos sä haluat muuttaa sun tapoja, niin sä saat sen tehtyä. Siinä ei ole mitään muuta kuin se, että sun pitää haluta sitä yhtä paljon kuin ihminen, joka hukkuu, haluaa happea. Niin sun pitää haluta se. Jos sulle ei ole sitä halua, niin mua on ihan turha edes puhua sua. Niin, nyt se tällä hetkellä siis toimit tukihenkilönä. Niin. Mä toimin tuki, sekin on vaan niinku, se, ne on vaan niinku tullut, niinku, on niinku tullut mun eteen. En mä niinku hakemalla hakenut sen, että mä toimisin tukihenkilönä. Sattuu vaan olemaan niin paljon mun ympäristössä ihmisiä, joilla niinku huono meininki, on nuoria, niiden veli on vaikka kiinni ja sit ne on sanonut, että voit sä ottaa mun, niinku puhua mun veljelle ja sit sitä myötä ehkä mä oon yhtäkkiä ollutkin tosi paljon niinku apuna sen nuoren ihmisen elämässä. Mut vielä kerran kaikki lähtee itsestä mitkä on niitä keinoja, joilla sä itse koet, että sä pystyt sitten olemaan apuna? En millään muulla kuin mun mielestä ole esimerkki, että on muuhunkin. Ja sitten, jos ihminen oikeasti tarvitsee apua siinä vaikka, että se on musikaalisesti niin lahjakas, mä pystyn auttamaan Jeesaa, mitä tahansa nyt mä osaan. Ja mä on hyvin verkostoitunut ihminen, niin kyllähän mä pystyn aina neuvoa jonkun ihmisen. Mutta vielä kerran, mä sen, kato ihmiset puhuu paljon, on paljon ihmisiä, jotka puhuu, ja kun me puhuttiin huupin maailmastakin ja puhuttiin siitä, että keitten kanssa tekee, mä sanon, että on hyvin tärkeää, sun pitää tarkasti valita keitten kanssa tehdä. Niin on paljon ihmisiä, jotka puhuu, varsinkin vankilassa, ihmiset puhuu ihan hitosti, mutta sitten ne teot näyttää sen, että kuka on kuka. Ja se, että jos joku nyt tulee höpöttää mulle, vaan, että joo, hän haluaa tätä ja, tota ja tätä voit se linkata, niin kyllä sun vähän pitää edes näyttää mulle teoilla, että susta on siihen – ennen kuin mä niin kuin sitä sun eteenpäin. Mm. Onko sulla tässä vapautumisen jälkeen, tai tarkemmin koevapauden aikana, sit ollut sellaisia tilanteita, missä olisi jollain tavalla sit vielä vähän houkutellut se vanha maailma, tai vanha elämä? elämä. Ei ole huume. Mä, mä oon ollut, aina niin syvässä tuossa huumekaupassa, niin ei ole huumekaupassa. Mä oon niin päättänyt sen huumejutun suhteen, että ei ole mitään. Ei ole kertaakaan... Ähä. Entä niin. jos muuten ajattelee semmoista rikollista elämää tai semmoista niin, elämää. rikollista elämää. Sen niin. On, no välillä mulla on tullut sanotaan viisi sekuntia kerran kuussa voi tulla silleen, jos joku puhuu vaikka kokainista ja puhuu siitä että tavallaan, ja tavallaan siitä meinin, vetää kokainiin ja sitten on vaikka... No, no sanotaan näin, mä, olin, katson, mä olen ollut nytten Eivistöön ja Stepan kanssa, aina kun niillä on ollut keikka, niin mä olen ollut siellä vielä niin niin special, special guest niin kyllä mä oon miettinyt sitä esimerkiksi nyt kun mä menin blokeilemaan ruisrokkiin, niin eihän se ole samanlaista ollut selvinpäin siellä. Niin mä yleensä tein sen mun esityksen lähen pois. Mä itse asiassa mä tykkään nykyään esiintyä selvinpäin, se on kivaa. Mutta sitten se, että eihän mä enää millään lailla tavallaan pääse siihen, mikä se on, niin siihen meininkiin, kun ihmiset on festareilla ja no, juo vähän ja sitten avautuu toisilleen, niin mä oon yleensä vaan siinä ja teen mun jutut ja lähen pois. Mutta minkälaista esiintyminen tällä hetkellä sulle muuten on? Muutena? Ihan hitonkin vaan. Mä tykkään siitä. Mulla on, kato, just kun mulla on ollut ja mä ennen aina join ennen kuin mä esiinnyin. Ja eka esiintyminen mun mielestä se oli Tavastialla, kun oli yksi keikka, niin mä, mä, mä hitosti vaan jeijoo siellä vessassa. Ja heti kun ne huusi, että opa tänne, ja sitten olin ihan kokkelipäissään, vaan menin siellä Mä jännitti niin paljon. Niin se, että mä kohtaan mun jännitykset, niin se on mulle niinku niin, hieno juttu. Nyt mä oon esiintynytkin aika paljon, niin totta kai mua aina jännittää, mutta sitten se pikkuhiljaa lähtee pois ja Siinähän aina jännittää sitä, että nolaa jotenkin itsensä, että, että sekin on jotenkin aika hauskaa, että, että mitä sitten vaikka nolaisikin. Mitä, mitä sä tällä hetkellä pyrit viestimään sillä sun rap-musiikilla? Niin. Vai, vai pyrkiikö sillä viestimään jotain? Et, et kenellä mä olen, sitä tekee? Mä, niin, mä oon tehnyt ennen musiikkia, tai nyt mä tein musiikkia, jossa oli hirveitä sanoja, se oli tosi paljon sanomaa. Mut niin kuin mä sanoin, mä oon tosi kilpailuhenkinen, niin nyt blogfestien jälkeen, kun mä menin blokeille ja mä huomasin, niin kun, että, että ai niin, tämä on nyt sitä musiikkia, mistä ihmiset tykkää. Niin mä tein nyt yhden biisin, mikä ihan mä tein ihan vaan tietoisesti, että mä haluan, vaan että se on hauska, tanssittava ja että se niin kuin menestyy hyvin. Ja nyt se ihan, ihan, hyvin on mennyt tuolla pyörimään tuolla TikTokissa, missä nykyään kaikki markkinoi. Mutta mä ennen sitä, mä olin hyvin tietoinen ja mietin sitä, että mutta hirveän tietoisesti, ja mä tein sen eläintarha biisi, joka kertoo niin kuin vankilasta sen negatiivisessa puolessa, ja mä tein Tein. Mitä muuta mä oon nyt tein. No päät se on vähän tanssiva, mutta mä oon aina tehnyt silleen, että se kertoo mun elämästä nykyhetkestä tai että silloin joku oikeasti sanoma. Mutta nyt mä oon tajunnut sen, että kun mä teen albumin, niin okei, sinne albumiin saa tulla myös niitä. Kyllähän ihminen pitää myöskin osata rentoutua ja vaan niin tanssia. Että eihän joka kerta, kun sä kuuntelet tämä hän että sä mietit joka ikistä sen sanaa ja mieti sen tarkoitusta ja syvempää tarkoitusta, että... Mm. Niin, niin, kuin mä sanoin, mä tykkään kyllä välillä siitäkin, että pääsee vähän niin kuin kilpailemaan ja tekemään hitti tai jotain. Kun mulla on, mä tykkään, mulla on hyviä biisejä, mutta mulla ei ikinä ollut vielä semmoista hitti Onko tossa jotain samaa, kuin just sanoit aikaisemmin, että, että sanoit aikaisemmin, että, huumekauppiana huumekauppiaana toimimisessa siinä oli kysymys, kysymys siinä, että halus halusi tuntea olevansa jotain, niin hmm. onko nyt, ö, tai voiko jotenkin ajatella, että nyt se sama halu on edelleen olemassa, mutta se vaan kanav se, kanavoituu jo, vähän juuri, toiseen paikkaan. Kyllä. Mutta mä haluan lisätä, muista kun mä sanon sulle, että vähän niin kuin jotain peliä pelaa, että mä tykkään siitä, että mulla on aina jotain, mä tykkään kun mulla on sisältöä mun elämässä, niin mä aina vaan luon itselleni jonkun pikku sisällön. Esimerkiksi nyt mä vaan loin yksi päivä, kun mä olin Blockfesteillä ja mä esinnyin siellä ja sitten mä tajusin, että... Hitset että munkin pitää alkaa nyt jatkossa tekemään vähän tämmöisiä biisejä. Niin sitten mulla tuli taas tämmöinen toinen semmonen JTA Respect-juttu, niinku että mun pitää sitä alkaa nyt tavoittaa ja täyttää. Että et mä vaan teen niin. Mä tykkään siitä. Mm. Koska jos, mulle, jos, jos mulla ei olisi niitä semmoisia tavoitteita, niin mä en tiedä, tykkäisinkö mä niin paljon olla tässä elämässä siten. Niin, kyllä mä tuntuu, että se on aika, aika tavallista tai inhimillistä tai yleistäkin, että ihmisillä on erilaisia päämääriä ja, mm. ja sitten niitä, ko niitä kohti menee. Toki, voi sanoa, että suurimmalla osalla ihmisistä mä voisin kuvitella, että ne tavoitteet ja päämäärät on sellaisia, mihin sitten taas ei liity rikollinen toiminta. Mm, kyllä, kyllä. Et, et, Mutta se kuitenkin se pohjalla oleva halu saavuttaa jotain, niin se on aika, musta tuntuu, yleis, yleismaailmallinen tietysti mielessä. Että. Kyllä. Mutta vielä, että et, jos vähän jollain tavalla summaa nyt näitä sun tuomioita yhteen, niin allekirjoittaisitko se sellaista ajatusta, että, että jotta jotta, sun, tai että jotta se päätös tai lopettamispäätös kypsy sun mielessä, mm. niin se vaatii jokaisen niistä neljästä tuomiosta. Juuri näin. Varsinkin se, että tulee se 9 vuotta. Varsinkin se. Se oli niin kuin se oli hyvä juttu. Sanoisitko, että Suomessa tällä hetkellä annetaan liian kevyitä tuomioita? Tai sitten vaihtoehtoisesti niin, että ensikertalaisille ei anneta sitä tarpeeksi? No mä haluan vastata tähän näin, että mun mielestä raiskareille, pedofiileille ja ihmisille, jotka vaikka tekee tapon, niin mieti se, että jos mä olisin saanut tuon yhdeksän vuoden tuomion, niin ihminen, joka tappaa, Ihmisen saa myöskin yhdeksän vuotta. Että, että mun mielestä eihän toi tolleen mene Ihmisen niin kuin henki on mun mielestä huomattavasti kalliimpaa kuin joku erä. Hmm. Niin, sit joku ehkä saattais... Sano siihen, että mutta huumeilla sä myrkytät monia ja tapatat niitä. Mä oon kumminkin aika niin kuin vahvasti sitä mieltä, että se että mä kävelen nyt alkoholistina alkoon, niin eihän me syytetä sitä alkoa. Se, että mä kävelen nikotiiniagdiktina tästä näin tuohon kauppausta malboro, niin eihän me olla aina huutamassa vitu Malboro. Niin mun mielestä toi, niin kun, toi uppo on mulle toi juttu. Mm. Mitä sä te yleisesti ajattelet huumausaineen lainsäädännöstä Suomessa, että, että pitäisikö... Mä no, oon sitä mieltä, että kaikki huumeet pitäisi laillistaa. Koska silloin, jos ne kaikki laillistettaisiin, niin semmoinen, että ihmiset käyttäisi tätä PVt -tä ja kaikkia näitä muuntohuumeita ja se, että, että olisi näin paljon tämmöisiä kuolemia johonkin niin opiaatteihin, ihan mi mihin tahansa, niin nämä uskoiset että ne loppuu. Ja mun mielestä Portugali on hyvä esimerkki siitä. Mä en tiedä, oletko sä perehtynyt asiaan? Mm, niin. niin. Mun mielestä... Meidän ihmisten muutenkin, varsinkin valtion, ei minun tai sinun, pitäisi tehdä päätökset sen perusteella, että ne tutkii niitä ja mikä on oikeasti kannattavin, niin sen mukaan, eikä tunteella. Esimerkiksi jos me mietitään esimerkiksi Norjan tätä vankilasysteemiä, niin sehän on tällä hetkellä tietääkseni niin kuin ihan osoitettu olevan hyvin niin kuin, tämmöinen kannattava. Oletko sä kuullut siitä? Hmm, Haluaisin vähän tarkentaa. Norjassahan on tosi niin kuin nämä vankilat, monet kuvailee niitä hotelleina, että mm, ne on tosi hyviä ja, ja siellä tosi paljon niin kuin yritetään, että ne olot on jotenkin avoimempia. Sitten siellä mun mielestä, mulla on käsitys se, että se on ainakin parempi kuin Suomessa. Ja sitten jos me katsotaan, Suomessa on tosi paljon uusinta rikollisuutta. Ja sitten mä muistan, että mä katsoin semmoisen ohjelman, missä joku amerikkalainen ihminen meni sinne ja siellähän ne vankilat on ihan sairaita. Se meni sinne ja se sanoi näin, että että jos mä mietin, että joku ihminen, joka on tappanut vaikka mun sukulaisen, että se olisi täällä, niin totta kai mä suuttuisin siitä ja olisin vihanen. Mutta meidän pitää miettiä, niin kuin, tai valtion pitää miettiä se, että mikä on kannattavinta ja mikä hyödyntää eniten sitä yksilöä, että se pääsee normaalille tai normisiviilin elämään taas kiinni. Eikä sitä, että me nyt jotenkin ranga niin kuin rangaistetaan, rangaistetaan sitä. Ja on sitä mieltä, jos puhutaan huumeista, niin eihän me pidä miettiä sitä vaan, että no kun minä olen vaan niin huumevastainen. Vaan meidän pitää miettiä, että mikä tutkitusti osoittaa sen, että se vähentää tappoja ja että on vähemmän niin tämmöisiä addikteja. Se myös, että, että, jos, jos käyttö olisi laillista tai että se olisi jollain tavalla valtion kontrollissa, niin se myös vähentäisi rikollisuutta. Siitä Todellakin lailla. vähentäisi. Todellakin vähentäisi. Se vähentäisi sitä, että olisi paskaa kamaa, mitä ihmiset vetäisi. Se vähentäisi kuolemia. Se vähentäisi niin monta juttua. Mm, joo, ja siis toi on semmoinen aihe, mistä, mistä ollaan kyllä Levin kanssa mietitty, että voisi tai että tätä huumausaineiden laillistamista ja dekriminalisaatioa, niin sitä, sitä varmasti tullaan kyllä käsittelemään näissä tulevissa jaksoissa. Sitten mä oon joskus puhunut poliisin tästä, koska monet poliisit, jotka tutkii huumeita, niin no mä oon miettinyt sitä, että he haluaa mietin nyt, että mä saan tästä saman verran kuin joku ihminen, joka on tappanut jonkun. Niin yksi poliisi joskus sanoi mulle, että mutta se, että minkälainen vaikka juomakulttuuri Suomessa on, että ei Suomessa niin kuin pysty tähän, tota, että laillistetaan huomet, että, että, suomalaiset ihan varmasti niin kuin vetää sitten sehän loppuun asti, mutta mä oon kuule sitä mieltä, että meidän pitää katsoa esimerkkitapauksia, esimerkiksi vaikka Portugali, katsoa se, että miten siellä on mennyt joku asia ja sitten tehdä sen suhteen päätöksiä, eikä vaan niin itse vaan tässä jotain kelailla ja pohtia. Ja pitää muistaa myös sekin, että nyt kun puhutaan siitä, että pitääkö syyllistää ihmistä, joka on myynyt huumetta, että vähän aikaa sitten Suomessa sai tuomion siitäkin, että sä viinaa tai alkoholia ja ihmiset sai siitä himotuomioita. Nythän se on meille ihan niin kuin naurettava asia ja me mietitään, että mitä ihmettä. Niin mä uskon, että jos nyt laillistettaisiin huumeet, niin otetaan hetki, niin kaikki olisi silleen, no miksi vitussa ne ei ole koko ajan laillisia. Mä en tiedä, mä en tiedä, mä vaan ajattelen näin. Kyllä ihminen on niin sopeutuvainen, mutta olen tätä mieltä kaikessa asiassa. Meidän pitää katsoa tutkimuksia, tutkimuksien perusteella katsoa, että mikä on kannattavin Öö, öö, tälle valtiolle tai yhteisölle. Ja sen mukaan tehdä päätöksiä. Ei tunteella. Ei vaan sen takia, koska minä haluan näin, tai koska minä olen kristitty, tai koska minä olen muslimi. Mun mielestä valtion ei pidä päättää, niin mä oon itse kristitty. Mä uskon Jeesuksen ja Kristukseen. Mutta se, että jos mä olisin niin kuin hallituksessa, niin mä tekisin kaikki mun päätökset sen mukaan, että mikä, miten niin kuin, jos on tutkittu joku asia, että mitä, mikä se lopputulos on siellä. Itse asiassa nyt kun nostit tuon uskonnon, niin, no. niin tota, siitä tulee myös pari asiaa mieleen. Että mitä sä itse ajattelet semmoisesta käsitteestä kuin synti ja armo? Niin, mä itse ajattelen näin, että synti ja armo. Jos me puhutaan synnistä, mulla aina vaan tulee mieleen vaan se, että mä oon hyvin syntinen ihminen ja mä oon tehnyt paljon syntiä ainoastaan armo, niin, niin, armon suhteen. Mä en oikein tiedä, mitä mä sanoisin tuon armon suhteen. Mitä, mitä sä mietit noista? Voit sä vähän aukista sitä, niin ehkä mä pystyisin sitten. Öö, niin, en itse kuulu mihinkään usta, uskontokuntaan. Niin, niin tota... Okei, okay, mitä sä ajattelet synnistä? Et mitä synti on? Niin, mitä sä ajattelet niin itse? Uskot sä syntiin? No just se, että kun, kun ei kuulu mihinkään uskontokuntaan, Kuntaan, niin sitten taas mulle se, mulle se käsitys on ehkä vähän, tai se, saattaa olla erilainen kuin sitten taas jollekin, joka olisi vaikka uskovainen. Eli aina. synti, onko se vähän niin kuin joku vääräteko? Niin, kai se voi saatella, tai ehkä, ehkä jos miettii silleen... Moraalisesti väärä. Niin, moraalisesti väärä. Minusta tuntuu silleen, että miten se nyt tämmöisessä puhe, tai että miten se nyt puhekielessä itse tulkitsee ymmärtä, ja ymmärtää mitä ehkä ihmiset useimmiten sitä käyttää. Niin, että jos, jos joku on syntinen ihminen, niin ajattelee, että se tekee, tekee moraalisesti väärin. Toki voi sanoa näin, että se voi myös olla joissain yhteyksissä semmoinen leikillinen ilmaisu. Mm. Sanotaan näin, että, että joku, saattaa, joku saattaa silleen... Niin kuin, um, Mulla ollaan ehdottamassa jatkoja ja sitten joo. joku vastaa siihen, että ei, että en, en ole syntinen ihminen. On siis sillä, ei, niin, ei, että sillä voi, voi olla monenlaisia käyttöjä. Ja armo nyt sitten terminä musta tuntuu aika vahvasti viittaa sitten taas anteeksi Antoon. Mm. Mutta joo, se siis siitä vain tuli mieleen, että, mm. että kun sanoit, että, tai, että kun oot nykyään, nykyään uskovainen, että, että mikä, mikä merkitys... Monekaan aina ollut uskovainen, mä en ole vaan niin... Niin aina ollut uskovainen. Mä, mä oon aina ollut sillä, että mä oon tiennyt, että on, että on, joku ylempi. Mä oon aina tiennyt sen. Se on ollut mulle yhtä vahvaa, kun mä tietäisin, että sä oot siinä. Niin mä oon aina tiennyt, että... Onko se tieto millään tavalla sit vaikuttanut tai heijastunut sun omaan toimintaan tai on, sun paljon On. Se on vaikuttanut siitä, että mä oon ollut tosi itsevarma ja aina tosi jotenkin positiivisella tavalla luottavainen – Jopa kaikesta jutusta. ollut hyvin jopa, varma. Jopa siitä rikollisesta toiminnasta. En siten, että mä jäisin, niin kuin siten, että en jää kiinni, vaan siten, että mä tuun selviytymään. Että mun, mähän, on, on välttynyt tosi monelta asialta. Esimerkiksi monilla, jotka on ollut rikollisessa maailmassa, niin on tehty hirveän kammottavia tekoja. Ne on vaikka jäänyt velkaa, niillä on revitty sormia pois, niillä on tehty. Mulla ei ole ikinä tapahtunut mitään, vaikka mä oon lusinut tämmöisten ihmisten kanssa, mä oon hyvin paljon tekemissäkin tämmöistä ihmistä, mutta mä oon jotenkin tosi siunattu sen suhteen, että mulla on ollut tosi niinku helppo myös se, että miten mä oon päässyt pois sieltäkin. Mä oon tosi siunattu ja mä tiedostan sen. Niin uskoksi sä, Jumalaa? Uskon, joo, uskon Jumalaa. Mitä sä olisit vastannut tuohon kysymykseen kymmenen vuotta sitten? Mä oon aina uskonut Jumalaa mietitkö silloin, kun sä toimit huumekauppiaana, että miten Jumala suhtautuu sun? Totta kai, mä tiesin, että se katsoo väärin sitä, mitä enemmän mä teinkin rikoksia ja mitä enemmän mä menin siihen syvään maailmaan, niin kuin menin, niin mä muistan, että se tunne jopa lähti pois, se Jumalan läsnäolo. Tuo kuulostaa varmaan sulle ihan niin kuin utopialta, mutta... Mutta mä muistan, kun mä tein rikoksia ja kun mä olin tokalla tuomiolla, se muista, kun mä sanoin, että mä olin päättänyt silloin niin, ja silloin kun mä otin nämä niin mä olin silloin ihan niin, niin, etäältä, niin etäällä Jumalasta tai tavallaan siitä, että mä halusin edes tiedostaa sen olemassaoloa. Että mä olin niin täynnä itseäni vaan ja mua ei kiinnostanut vittu mikään. Mitä sä ajattelet, että mitä, mitä Jumala on tai mikä, mikä on Jumala? Mä ajattelen itse näin, että se on niin suuri kysymys, että mikä Jumala on tai mikä... Mä, mä ajattelen vaan näin, että se on yhtä loogista kuin se, että joku on tehnyt tämän kupin tai joku on tehnyt ton valon. Eihän mä tiedä sitä, että missä tämä tehdas on, mikä on tehnyt tämän valon tai tämän pöydän, mutta mä tiedän sen, että joku tehdas on tehnyt tämän pöydän. Niin ihan sillä samalla logiikalla mä tiedän sen, että joku ylempi voima on tehnyt minut ja sinut. Hmm. Entä mitä sä ajattelet? Ja minä uskon Jeesukseen, Kristukseen ja mä uskon kristin niin kuin raamattuun, mutta ihan niin loogisella tai ihan niin kuin perus niin maalaisjussikin tajuaa sen, että, että tämä on tullut jostain, niin mä uskon sen, että minä olen tullut jostain ja joku on luonut minut. Mikä sun mielestä Jeesukseen uskomisessa on se kaikista keskeisin juttu? Tämäkin on semmoinen juttu, että moni, monilla on aina suora vastaus, mutta mä oon aina vaan sanonut, tiedätkö, että Käykö vain Jumalan tahto. Koska mä oon pelkkä ihminen. Mä oon mä, mä, mä aina sanonut, että mä oon pelkkä ihminen. Mä en tiedä mitään niin absoluuttista totuutta mistään loppujen lopuksi. Mä oon hyvin loppujen lopuksi inhimillinen ihminen. Niin mä yleensä aina vaan sanon, että käykö on Jumalan tahto. Esimerkiksi raamatussa, kun mä luin sitä, kaikilla omat tulkinnat Raamatusta, niin mä yleensä aina lopussa oli vaan silleen, bro, että käykö on Jumalan tahto. Että Mä en tiedä, mä vaan toivon, että mitä mä teen on oikein. Siinähän sanotaan, Esimerkiksi tapani niin nousi ainakin sanoo monista jutuista, että ne on syntiä ja tuo on syntiä ja tämä on syntiä. Taas mä oon silleen, että onko tämä nyt oikeasti syntiä? Mutta mä tiedän sen, että mä ainakin pyrin jatkossa, että mä en tee syntiä. Mä, mä, kyllähän ihminen lapsenakin tietää. Muistatko sun lapsena vaikka oli kuppi tässä ja sitten sun äitiä ja sut, sut, tiputa. Sä tajuat, että sä teet niin kuin ns. jotain hallaa siinäkin. Että sä vähän niin kuin kiusaat. Kyllähän se lapsena, mä muistan joskus, mä otin perunan yhdeltä mun kaverilta Tuomakselta. En tiedä miksi, mutta mä pöllin sen. Ja mä tajusin heti, että hitto, että mä teen väärin. Vaikka ei mulla ole mun mielestä erikseen opetettu, että elän varasta. Mutta sä vaan tiesit sen, että niin kyllä mä uskon, että ihminen tietää jo, niin kuin, että se on tavallaan ihan, kun me synnytään ja me ollaan tässä, me tiedetään, mikä on oikein ja väärin. Kyllähän sä tiedät, kun sä lyötkin ihmisen. Sun pitää monesti tehdä väkivaltaisia tekoja ja ennen kuin siitä tulee normaalia. Ymmärrätkö Tavallaan, jos sä lyöt ihmistä, sulla monesti, monet lyö jotain, ja ne alkaa vaan itkeä sen jälkeen, anteeksi Matti. Mä en tiedä, tiedät sä? Mm, en ole itse ollut tappeluissa. Niin... Aijaa, mutta, mutta, yleensä esimerkiksi lapsen. Et sä ole ollut ikinä tappelussa. En ainakaan muista, että olisi. Okei, hei. mutta monet on sanonut mulle vaikka, että niin ihan siviili että on tullut vaikka tilanne on, ollaan menty niin vihaiseksi ja lyöty. Ja sitten saman tien kun lyödään, ne alkaa itkeen, kun se tuntuu vaan niin väärältä. Niin mä uskon ihan samalla lailla, että, että vaikka mä en nyt ihan kaikkea osaa tulkita oikein tai en ehkä tiedä, mikä on oikea ja väärin, mutta niin kuin silleen, jos luen jotain raamattua tai ihan mitä vaan. Mutta mä uskon se, että Mun intuutio kertoo sen, että hei, nyt tämä meni ihan vähän, että elä teen noin. Mitä Sä luulet, että mitä Jumala tällä hetkellä ajattelee sun rikollisesta elämästä? Eihän se tietenkään kato hyvällä sitä. Eihän se tietenkään kato hyvällä sitä, niin mutta mä uskon, että se katsoo sitä hyvällä, että mä oon kumminkin päässyt sieltä pois. Ja mä pyrin olemaan parempi ihminen. Ehkä sitä enemmän, että mä pyrin olemaan parempi ihminen kuin mitä mä silloin olin. Mutta haluttiin tietää hullu juttu. Kyllä mä muistan silloin, kun mä olin elin sitä elämää ja just kun mä olin pahimmillaan, mä muistan vielä sitä, että jos mä kuolen, mä mietin, että nyt jos mä kuolen, niin joudunkohan mä helvettiin. Mä niinku mietin ihan näin ja, ja mä mietin sitä, että mä oon vieläkin semmoistakin taistelua itteni kanssa, että mutta onhan se aika hullu juttu, että sanotaan, että jos mä nyt kuolen pahimmillani, niin onko vaan sen takia, kun mä oon ollut silloin pahimmillaan, niin että mä joutuisin helvettiin ja mä jopa kamppailin senkin kanssa välillä sillä, että mä pohdin sitä vaan. Niin tuliko sulle missään vaiheessa semmoista motivaatioa sillä, että nyt täytyy pysyä pidempään elossa sen takia, että tehtiin tekemään parannuksen? Mä olin jossain vaiheessa ihan, mä muistan, no on monia semmoisia juttuja, että mä olin ihan, en mä tiedä mikä mulla, mulla oli silloin huono meininki. Mä muistan joskuskin, no olin silleen, että ei vaan niinku kiinnostanut. En tiedä, mikä sillä oli. Silloin mä olin tosi syvällä. Niin kuin jotkut voisivat sanoa, että niin kuin jotkut uskovaiset voisivat vedota johonkin, että jotenkin demonit riivas tai jotain. Mä en kumminkaan nyt ole noin diippi, mutta silloin mulla oli tosi huono sielunmaisema. Ja silloin mä olin valmis menemään linnaa ja olin valmis ottaa tuomioon. Joskus mä muistan, kun mä vein, menin himaankin ja mulla oli niin vaino päällä, niin mulla oli, mä en, ollut, en, tiedä mistä, mutta mä oli ostanut hirveän määrän suurehkon määrän essoja, ja mä vaan söin niitä kuin sipsää näin, ja vaan että saisin sen vainun pois. Sitten lopussa mä menin niin sekaisin siitä, että mä kattelin sitä mun ympäristöä silleen, että mä näin jotain suunnilleen haamuja, ja mä muistan silloin, että mä olin vaan, että no ottakaa mut vaan pois. Että mä olin jotenkin niin, niin vaan jotenkin synkkä, mulla oli synkkä aika silloin, en tiedä miksi. No sitten ehkä yhden, yhden jutun voisi myös vielä tähän uskontoon liittyen kysyä, ja tämä on semmoinen asia, mikä Musta tuntuu, että monet saattaa miettiä, kun välillä, jos, jos on ihmisiä, tai sanotaan ihmisiä, jotka on elänyt rikollista elämää, ja ne tulee uskoon, niin sitten se kysymys siitä, että okei, että onko tämä nyt jonkinlaista teatteria, tai, mm. tai onko siinä kysymys sitten jostain, jostain tämmöisestä niin kuin, no, laskelmoinnista tai, mm -hmm. tai muusta. Mutta et, nyt, että jos joku sitten miettii sun kohdalla, että, että onko tämä uskoon tuleminen, uskoon menen siitä aitoa vai ei, niin mitä sä vastaisit? Niin, no mun uskon tuleminen, mä en usko, että kukaan edes kyseenalaistaa, että onko se aitoa tai ei, koska mä en usko, että kukaan pitää mua silleen, että mä olisin uskossa. Mähän käyn raamattu silloin tällöin, silloin kun mulle duuni, mutta muutenhan mä en edes paljon puhu siitä, koska mä tiedän, että se on niin vierasta monille. Niin mä en edes puhu siitä, että silloin on ollut iso vaikutus muutoksessa, että mä oon tullut uskoon. Mä en puhu siitä kellekään melkeinpä. Ja, ja vaikka mä oon uskossa tai uskon Jumalaan ja uskon Jeesukseen Kristukseen, niin mä en varmaan monien mielestä elä kuin uskovainen ihminen. Mä hän kiroilen. Mä oon vielä hyvin inhimillinen ihminen Sille, ja, mutta mutta tää on juuri se, että, että kun monet uskovat on erilaisia. Mä en ole juuri tämän takia edes puhunut monesti mun uskon asioista, koska mä tavallaan oletan, että ihmiset sitten Odottaa muuta tietyn tyyppistä käytöstä, vaikka mä oon hyvin rikkinäinen ja syntinen ihminen vieläkin. Mm. Niin tuosta, tästä syntisyydestä päästään kanssa siihen armoon, että, että mitä, sä, mitä sä ajattelet, että onko Jumala armollinen sun suhteen? En mä tiedä, se on Jumalan tahto, en mä voi tietää. Mä toivon niin, mutta en mä voi tietää. Mm. Mutta muuten, että onko se usko sellainen asia, minkä sitten joku, tai minkä sä jollain tavalla koet sit tosi henkilökohtaisena asiana? Jopa, en mä tiedä, voisiko sanoa intiiminä? En mä koe sen silleen. Mulla on se vaan, mä oon uskonut Jumalaan yhtä lailla, kun mä uskon, että tuo kuppi on tossa. Se on ollut aina lapsesta asti, vaikka mä en ole mistään uskovaista perheestä. Se on vaan Mulla on ollut aina niin kuin absoluuttinen totuus. Aikuisiellä mun eka kertaa vaan uskaltanut sanoa, että mä uskon Jeesukseen Kristukseen. Mm. Mutta sanoisitko sä, että se aikuisi siellä sitten, että vaikka se ei olisi ollut semmoista uskoa nyt tulemista, jos miettii, että se usko on sitten aina jotenkin ollut taustalla, niin onko se sitten jonkinlaista? Yleensä, sanotaan, yleensä sanot, no, kristityt että pyhä henki kosketti, sanotaan näin. Mm. <laughs> no se varmaan ihan semmoisia, että okei. Mutta anna mä kysyä yhden kysymyksen. Oletko ikinä miettinyt elämän tarkoitusta, että miksi mä oon täällä? Joo, ja sä et ole ikinä tullut siihen, että ehkä on olemassa joku ylempi voima. Uh, no mä oon pohjimmiltaan niitä agnostikko. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että mä, mä, ajattelen, että mulla ei ole kykyä tai mahdollisuutta tietää, että mikä tämän maailmankaikkeuden tai todellisuuden pohjimmainen, uh, tai pohjimainen rakennetta. Että periaatteessa kun se, että mistä tässä kaikessa on kysymys, kyllä. niin mä, mä ajattelen, että mulla ei ole kykyä selvittää sitä kyllä. tai tietää sitä lopull lopullisesti. Mm. Et periaatteessa musta tuntuu, että mä ajattelen, että okei, että voi olla, että asia on noin tai voi olla, että asia on noin tai voi olla, että asia on tolla kyllä, toisella kyllä. tavalla, mutta et, et mä, en, mä en välttämättä vaan itse tiedä sitä. Silloin, kun mulla on paniikkihäiriö eniten oireille se mulla niin mulla tulee pakonomainen tarve vaan tietää, että mikä on, maailman, tai mikä on mun elämän tarkoitus, miksi mä oon täällä. Se on ihan mutta mulla välillä tulee semmoisia. Silloin sitten se aletaan lukea tolleen, mä en tiedä, tiedät sä mm, niin, tolle. niin sitten luetaan tommosia, siis luetaan raamattua, mä oon lukenut Koraniin kaikkea, mä oon ihan kaikkea, että mulla on, niin kun, mulla, on, mä, mä, mulla on kova tarve tietää, että miksi mä oon tässä Mulla on kova, yhtä lailla, kun mä, esim. mä uskon, että aina se menee siihen, että jos mulla ei ole tekemistä, niin loppujen lopuksi mulla tulee sitten se, että no mitä vittua mä täällä teen? Sen takia mulla on varmaan on niin paljon tekemistä. Mm, niin kyllä, siis toi on sellainen asia, mihin, mihin jollain tavalla kyllä pystyy itsekin maistumaan, tai siis just se, että et, no en, en voi sanoa, että, tai en voi sanoa etukäteen, koska en ole, en ole kokeillut ää, munkkina olemista. Mm. Meillä on tarkoitus. Tuota, tehdä jakso, mihin vieraaksi, että tulee yksi, yksi ihminen, joka on ollut itse asiassa ihan, voisin sanoa, hyvinkin pitkän aikaa munkkina mm. ja, ja tota, viettänyt semmoista elämää, mulle itselle tuntuisi vieralta, koska just tuntuu siltä, että itsekin haluaa tehdä jatkuvasti tosi paljon asioita mm. ja on, on, voisiko sanoa, että tietysti mielessä paljon energiaa, jota tekee mm. mielekaan ja voidaan ulospäin. Mm. Ja ehkä tuossa mielessä, jos miettii sitä el elämän tarkoitusta, niin kyllä se jollain tavalla jollain tavalla ehkä ajattelee tai kokee, että se elämän tarkoitus on, on, jotenkin, no se vanha kliseinen sanonta on se, että jokainen ihminen luo itselleen sen oman elämän tarkoituksen. Ja musta tuntuu, että tämä elämän tarkoituskin on, se on vaikea asia, koska se, se, riippuu siitä, että mitä, mitä siellä tarkoitetaan, koska jos, jos mä mietin vaikka elämän tarkoitusta tälleen maailmankaikkeuden näkökulmasta, mm. niin voisi sanoa, että, että okei, että universumin näkökulmasta niin kuin se, että, että onko ihmisiä ylipäänsä olemassa, niin, maa, niin kuin maailmankaikkeus jatkaa eteenpäin, mm -hmm. maa kiertää aurinkoa ja, ja niin kuin näin, että, että sille, sille ei ole niin kuin väliä. Mutta sitten kuitenkin, kun me ollaan täällä ja me jokainen ollaan tässä elämässä kiinni, niin sitten sit se olisi jotenkin toivottavaa, että kaikkien elämäiset olisi mahdollisimman, mahdollisimman jotenkin silleen, Tarkoituksellista. Tarkoituksellista. Tai sitten se voisi ehkä käänteisesti sanoa. musta tuntuu, että jos miettii buddhalaisuutta, mm -hmm. mitä en vielä tunne kovinkaan hyvin, mutta mikä kuitenkin. Minusta tuntuu, että buddhalaisuudessa on tosi monia sellaisia asioita, mitkä kiinnostaa itseä. Mutta mm -hmm. jos, sen, jos sen käänteisesti ajattelee, että elämä yksi elämän tarkoituksista olisi kärsimyksen minimointi, niin sitten voi ajatella, että, että tois, toi nyt ainakaan ei voi, voi ainakaan kovin huono juttu olla. Tietysti siitä tulee myös kaiken näköisiä, kaiken semmoisia, voi sanoa sit eettisiä tai moraalisia pohdintoja, että, että voi olla tilanteita, missä sitten kärsimyksen aiheuttaminen voi olla oikeutettu. Mm -hmm. että jos nyt miettii vaikka tällä hetkellä Venäjän hyökkäystä Ukrainaan, mm -hmm. niin kyllä se nyt pystyy ymmärtämään ukrainalaisten näkökulmasta, että, että ne joutuu aiheuttamaan kärsimystä niille ihmisille, jotka on hyökännyt mm -hmm. niiden kimppuun. Mutta, tota, mutta, muuten siis se elämän tarkoitus, niin, niin tota, se on vaikea kysymys. Minusta tuntuu, että ei mulla, ei ole, ole vastausta, vaan pelkästään vaan tosi, tosi paljon enemmän kysymyksiä. Että. Mä oon itse löytänyt vastaukseni siten, kun mä oon pohtinut tota vankilassa, on, että jatkossa mun pitää yrittää tehdä aina se, mikä on oikein. Vaikka se, monethan, monestahan se tuntuu väärä, että sinä, sähän voit tietää vaikka, että mun pitäisi pyytää jotain ihmiseltä anteeksi, että mä toimin väärin, mutta sitten sun ego tulee vastaan. Mm -hmm. Niin mun jatkossa, mutta mä oon armollinen, armollinen itselle sen suhteen, kun mä tiedän, että en mä kaikkea pysty tehdä, että mulla tulee siinä ego vastaan. Mutta mä jatkossa pyrin tekemään enemmän. Tiedätkö, jos on vaikka sille, että pyrin, että on enemmän sitä, että mä teen sen oikein. Että se on, se on mun, niinku, mihin mä oon tullut. Ja ne on yleensä kristillisiä arvoja kumminkin. Onko se jossain määrin, tai jos vielä viittasit egoon, niin jotenkin semmoinen fiilis, että sä pystyt paremmin handlaamaan, nyt mä en tiedä mikä on semmoinen hmm. suomenkielinen tapa sanottaa, mutta että jollain tavalla on, on, vähemmän altis niille impulseille, mitä tulee sit egon puolustamiseen liittyen. Nyt kun mitä? Öö, kun sitten taas aikaisemmin. Eli, eli jos miettii silleen, että... Mä koen nyt vaan sen takia, koska mä oon nyt menestyvä, niin kuin siviilielämässä menestyvät. mulla on niin kuin hyvin paljon asioita, mitä mä oon saanut aikaiseksi. Just nämä kaikki, mistä mulla on mainittu, niin totta kai ne on nostanut mun itsearvoa ja semmoista. Ja sitten kun sä tavallaan tiedät ja että sä niin kuin kykenet ja olet hyvä, niin en mä tiedä, ehkä se jopa tappaa sitä sun egoa vähän, kun sulla ei ole, koska tavallaan sä tiedät sen, että sä oot Mä tiedän, tuliko toi niin kuin millään lailla. Joo, kyllä tuosta niin, jos, jos jotenkin tarkoitatko että jos sisäisesti no, kokee. Sa sanot, niin, sanotaan näin, että ennen hän oli hirveä, no tässä on hyvä esimerkki. Silloin kun mulla ei ollut niin paljon rahaa ja mulla oli hirveä tarve, tai mulla oli rahaa, mutta mulla oli just päässyt vankilasta. Mulla oli hirveä tarve näyttää, että mä olen menestyvä ja mä ostin just näitä hirveät takit ja elin. Tosi levesti ja aina menin baaria, tahalleen, niin kuin näytin sitä, että on. Mutta sitten kun jossain vaiheessa oikeasti niin kuin on rahaa, niin mä suunnilleen kävelin paskasilla vaatteilla ja haisin koiralle. Ja olin vaan koirani kanssa, koska tavallaan mulla ei ollut mitään tarvetta näyttää mulle, kun mä tiesin, että mulla on. Ja onko sulla nyt semmoinen fiilis, että jotenkin tarvis vähemmän näyttää. todistella Joo, tai näyttää Koska avia, mä oon todistanut päin. itselleni, että mä pärjään myös siviilielämässä. Että mä oon todistanut sen joskus, että, ihan, että pärjään. mä ymmärrän, että monet pitää sitä, että okei, on ollut vankilassa, että ei ole pärjännyt hyvin. Mutta, mutta, se on sitten heidän mielipiteensä. Mutta mä oon todistanut kumminkin itselleni sen, että tavallaan Suomen alakulttuurissa tai alamaailmassa kaupalla olen pärjännyt, olen pystynyt elättää itseäni pystyn olla tässä sunkaan puhua sillä, että mun ei tarvitse miettiä, että joku tulee sanomaan, että nyt tämä ihminen on vaikka velkaa tai että muuta leikattaa sormia tai mitään. pystyn kävellä ihan missä vain miten haluan, että mulla ei ole mitään hämminkiä tai hätää. Se nostattaa jollain lailla sitä itse tuntua, mutta se nostattaa huomattavasti enemmän, että sä niin kuin pärjäät niin kuin normi siviili ihminen vieläkin niistä lähtökohdista, että mistä mä oon lähtenyt. Mä lähdin vankilasta käsin tekemään sitä työtä. Mitä sanoisit tähän, että kumpaa sä pidät kovempana suorituksena? Tai jos nyt vähän tällä, tähän käy vähän kärjistää, että kumpi on, kumpi on kovempi jätkä? Se, joka menestyy rikollisena alamaailmassa vai se, joka elää tavallista elämää siviilissä? Se, joka elää tavallista elämää siviilissä. Se on kovempi jätkä? Helposti. Mutta, mä, mutta, se on, tiedätkö, miksi mä sanon näin? Koska musta ei ole ollut siihen alun perin. Se on ollut vaikea. Se on ollut hito vaikea. Se, että niin kuin mä muistan joskus, kun pilettiä teki huumekauppaa ja kello oli vaikka kuusi ja se on vielä samoilla silmillä tossa jo, joidenkin ja joidenkin jätkien kanssa ja naisten kanssa siinä. Ja sit sä näet jonkun nolmi duunari, että se on mennyt jos duuni, niin kyllä mä mietin, että no on nää vittu. Että kyllä se vaatii erilaista tuota, tiedätkö, sisua, että pystyy tähän noin. Mutta sen mä haluan sanoa, että että kyllä mä niin kuin nyt, kyllä mä pidän itteni tosi ennäs kovana jätkänä siitä, että mä olen vähän aikaa sitten ollut vielä vankilassa, elänyt jonkinnäköistä elämää. Mä oon tehnyt täyskäännöksen. Ja varsinkin kun mä näen niin kuin ihmisiä, jotka yrittää vaikka samaan ja mä näen, miten vaikeaa se on, niin sitä enemmän mulla vahvistuu se, että, että niin kuin että tämä on oikeasti poikkeuksellistakin joten, jo, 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 niin kuin jollain tavalla. Ja rehellisesti esimerkiksi nyt puhutaan immusta ja immukin on niin kuin, jatkanut tota. Moni luulee, että mä on immusta monta mieltä, mutta kyllä mä niin kuin, nostan hattua, että sekä ei juo, sekin niin kuin, pysyy tuossa sen jutussa. silloin omat tapansa tehdä se, mutta siis ei tämä ole helppoa. Se, että sun koko, niin kuin, sun koko niin kuin, identiteetti pohjautuu johonkin ja sitten sä teet vain muutoksen, niin se on tosi kova jätkä. Hmm. Mikä olisi sun viesti taas niille nuorille, jotka, sanotaan niille 12-vuotiaille nuorille, mm. jotka sitten tekee sitä, mitä sä teit itse 12-vuotiaana? Mä, mä luulen, että Tuo, meillä todennäköisesti mm. kauheasti 12-vuotiaita ei ole, mutta jos kuvitellaan, että jos joku 12-vuotias kuulisi tätä. Joo. no mä, mä itse, aina jos joku kysyy, mutta mä itse niin kun aina puhun, että mä kannatan ennaltaehkäisevää työtä. Koska mun mielestä sitten, kun ihminen on jo niin syvällä sitä, niin sitten se vaan mun mielestä, tämä on vaan mun mielipide, koska mulla on omakohtainen, tai mä itse olen kokenut, että mulla on itsellä mennyt näin, että sitten vaan piti antaa tämän opan vetää loppuun saakka, että se itse tajuaa. Mutta mä itse niin kun uskon ennaltaehkäisemään työhön, ja silloin kun ihminen alkaa oireilemaan, niin se pitää heti lopettaa. Ja siinä vaiheessa sanoa, että on monia muita tapoja mä haluan tähän vielä sanoa tän, että, että esim. muakinhan ollaan, niin kuin mä sanoin, että mua vähän niin kuin opetettiin myöskin tähän tapaan, että mulla oli kumminkin semmoinen vähän niin kuin mentori, joka opetti, niin onhan se hieno juttu, jos olisi niin kuin nuorille myös semmoisia, jotka opettaa heidät niin kuin vaikka yrittäjiksi tai jotain, koska mulle se normi esim. duunin teko, niin ei ollut silloin mulle niin kuin edes mahdollisuus, mä en vaan niin kuin sietänyt sitä tai ja tänä päivänäkään niin kuin mä oon silleen, niin kuin, että ei, että mun pitää tehdä oma juttu. Mä haluan työstää sitä mun omaa juttua. Niin viitat normityöllä nyt siis siihen, että olisi palkkatoissa sen vaikka, monet mun niin kavereista, vaikka on Raksalla, niin kyllähän sun pitää olla ihan niin kuin, supermies, että sä pystyt koko elämässä tähän Raksaduuniin. Sitten nämä jotkut vielä vetää känneä siinä samalla menee kännessä duuniin, niin mun mielestä se on ihan, niin kuin, ihan uskomatonta. Mä monesti on ihmetellyt, kun mulla on paljon varsinkin siellä alueella, missä mä asun, niin siellä on paljon ihmisiä, jotka on Raksala töissä, niin ne juo joka päivä. Sitten ne menee vielä aamulla töihin ja mä oon silleen, että ihan kamalaa. Ja sitten mä aina mietin sitä, että miten nopeasti nämä tulee kuolee tämän kaiken takia. Niin kyllähän sun pitää olla ihan teräsmies, että tuommoista teet. Niin ei musta oo siihen. Entä sitten taas, jos miettii vähän semmoisia vanhempia, mm. niitä, jotka sitten miettii ensimmäistä kertaa elämässään, että Otostaa. ottaako, o, ei, ei, vielä ehkä ihan niin pitkälle, mutta että niitä, niitä, nyt, joilla on sitten ensimmäinen kokaini mm. viiva mm. nenän edessä. Oikeastaan riippumatta siitä, että minkä ikä siinä on. Joo. Mitä mieltä mu siitä? Niin, tai mikä, olisiko sulla niille ihmisille jotain sanottavaa, jotka, jotka nyt miettii, että ottaako se, se kolme viiva vai ei? No sanotaan näin, mä on sitä mieltä, että että jos sä pakenet jotain tai oot ahdistunut jostain, niin sun pitää kohdata sun kaikki pelot ja kohdata sun ahdistuneisuus, eikä juosta sitä karkuun, koska se on semmoista loputonta suota, että sä vaan juokset sun ahdistuneisuutta karkuun. Näinhän mulla on ollut. Esim. jos puhutaan panikkihäiriöstä, niin mä jossain vaiheessahan siis tajusin, että mä käytän vaikka alkoholia tai päihteitä, vaan että mä juoksen sitä mun ahdistuneisuutta karkuun, vaan sun pitää kohdata se. Ja mun mielestä se on miehekäs, tai naisellinen teko, että sä vitsi vaan kohdaat, kohtaat sun ahdistukseen, koht, kohtaat sun pelot, ihan mitä vaan. Eikä sitä, että sä juokset karkuun. Se on nössö, että sä juokset karkuun. Se ei ole millään lailla niin kuin, hienoa. Ja se, että sä valehtelet itselle sillä, että sä juot ja kukaan muu ei tajua sitä, niin ei ole hyvä juttu. Mä tiedän, että mä oon juossut omaa ahdistuneisuutta karkuun käyttämällä päihteitä. Mä oon jopa juodessu mun ahdistuneisuutta karkuun tekemällä rikoksia ja unohtamalla, että mä oon ahdistunut, vaan että mä oon niinku halunnut keskittyä johonkin ihan muuhun ja halunnut kokea vaan tehdä, tehdä, tehdä. Mä tiedostan se jopa välillä mun työjutuissa, että mä tykkään tehdä paljon, koska mua ahdistaa muuten pysähtyä ja miettiä mm. elämäntarkoitusta. Mm. <laughs> no niin, <laughs> mutta, siis <on, laughs> se, mutta se on itse asiassa niin. uh, se, että mä sitä on psykologiassa on tutkittu, että jos, jos ihmiselle sanotaan, että, että, että istukaa tai et istu pariksi tunneksi tekemättä yhtään mitään, siis semmoisia koejärjestelyitä, niin siis se, se ihan vaan se paikallaan olo. ja siis sitähän jo, kuka tahansa voi itse koittaa, että on kaksi tuntia tekemättä mitään, mm. niin se ei välttämättä ole helppoa. Mä en tiedä silleen, että suomalaisille nyt ehkä varmaan kaksi tuntia saunominen ja uiminen on semmoinen, mikä menee aika nopeasti. Mutta se, se on, kuitenkin ehkä sitten taas jotain tekemistä tai siinä on joku juttu. Mutta ihan vaan se, että olisi neljän seinän sisällä kaksi tuntia paikallaan istuisi, niin se voi olla yllättävän vaikeaa. Niin. Mä, mä, kiitän siitä, että mä oon ollut vankilassa. Mulla on noita ollut paljon. Koska jos mulla ei ikinä ollut, ollut, näitä vankilatuomioita, mä en olisi ikinä oppinut sitä, että sun pitää miettiä. Mä olisin vaan tehnyt, tehnyt, tehnyt ja mä olisin tehnyt ihan vitusti varmaan virheitä enemmän. Mutta aina kun mä oon mennyt vankilaa, niin kaikki ne, mitä mä oon ennen sitä tuomiota tehnyt, niin mä oon niinku käynyt läpi ne ja miettinyt, että et sä voi noin tehdä. Ja... Mä oon vähän niin kuin, muistatko sä Pokemonit? Että sä meet, mm, joo. sä oot aluksi Pikachu, sit sä tuut pois sieltä, sä oot Pikachu, Leon tai mitä tahansa. Niin, en en oon... koskaan pelannut, mutta... <laughs> joo, mutta, mutta ihminen, niin kuin mä, mä oon kehittynyt. Ja sitä mä toivon ihmisille. Mä en itse kyllä tykkää, niin kun... vankilat on ollut mulle hyviä, mutta mä en itse kannusta niinkään noita, koska musta tuntuu, että on niin paljon ihmisiä, joilla on oikeasti niin muita ongelmia, mielenterveysongelmia, päihdeongelmia, mutta mä oon oikeasti onneksi pystynyt hyödyntämään mun tuomiot aina silleen, että mun tosi paljon pohtinut ja miettinyt. Niin, niin kun... Tai sanoit, että, tai mitä sanoit aikaisemmin, että niiden ensimmäisten tuomioiden, oliko se nimenomaan nyt sen mm. toisen tuomion uh, kohdalla, vielä se vankilassaolo aika sitten taas meni siihen, että, että miten suunnitteli sen rikollisen elämän Joo, jatkamista. Mutta sitten se viimeinen tuomio oli se, mikä sitten kunnolla se Joo, kunnolla. Mutta onhan me tietenkin vaikka, onhan mulla ollut aikoja, esimerkiksi se toinenkin tuomio. Olihan mulla silloinkin aikaa, että mä pohdin sitä. Mä oon tosi kova pohtimaan ja miettimään aina. Aina kun ovit meni kiinni, selli kiinni ja sanotaan, että sä oot nukkunut päivällä. Sitten sä vaan oot, katsot, kattoa näin ja sellin kattoa ja pohdit vaan asioita ja – sitten sulla välillä vaan tulee semmoisia, että sä vaan tajuat klik, niin kuin aukeaa joku semmoinen lukko ja sä tajuat, että eihän mä voi tähän näin tai mm. että se on, se on terapeuttistakin ollut niin. minulle. Niin, että jos sen jollain tavalla summaisi yhteen tai tiivistäisi, että vaikka vankilassa voi myös oppia rikolliseen elämään, niin sitten vankilassa kuitenkin voi oppia. Pia rikollisesta elämästä pois. Niin, mutta se on niin paljon itsestäkin, koska on ihmisiä, jotka menee vankilaan ja vaan käyttää päihteitä sen koko tuomion aikana. Niin hän ei tule oppi mitään. Sitten on ihmisiä, jotka menee vankilaa verkostoituakseen. Sitten on ihmisiä, jotka ehkä tekee molempia, mutta aina kun sitten tulee, että se ovi menee kiinni ja ne, kattoo, katto, ja ne kattelee kattoa eikä telkkaria, niin ne miettii. Ja mä oon ollut aina kova kirjoittaa, mä kirjoitin sen kirjankin, kun mä olin nyt, niin mä pohdin hirveänä siinä. Onko niissä vankila myös jotain semmoista, mitä taas sitten rap, mä tiedä voisiko sanoa rap-kulttuurissa, niin pidettäisiin jopa vähän ihannoitavana mm. tai semmoista, että, että kovat kundit on sitten niitä, jotka on ollut lusimassa. Kyllä, kyllä, sekin on tosi vääristynyt käsite, mutta mä uskon rehellisesti, että on tällä hetkelläkin räppäreitä, se, että he ovat olleet Mankilassa, on edistänyt uraa, heidän uraa. Ja vaikka niin moni tässä nyt olisi silleen, että varmaan kommentoikin sitä aina, niin kuin puhutaan aina siitä, että miksi aina ihmiset ihan noin rikollisuutta, miksi aina ihmiset ihan noin rikollisuutta, mutta fakta on vaan se, että ihmiset ihan noin rikollisuutta. Että ihmiset aina jotenkin on, niin, on sitä vastaan, mutta samalla ne katsoo rikollisten ja ne katsoo, kuuntelee musiikkia, missä puhutaan rikollisuudesta. Niin se on, se on, tosi jännä. Mun meidän pitäisi, jos me ei haluta kannustaa niin tämmöistä kulttuuria, niin silloin ei pitäisi ottaa mun ihmisiä haastatteluun, ei pitäisi kuunnella podcastia, missä puhutaan rikollisuudesta. Mutta meidän pitää ymmärtää kumminkin se, että mun mielestä se on ihan, ilmiselvä juttu, että ihmisiä aina kiinnostaa. Mm, Toivottavasti kun... mun mielestä tosin ehkä just on kaksi eri asiaa, että, mm. että on se kiinnostus ja uteliaisuus mm. ja sit ihannointi. Joo, kyllä, anteeksi, kun... mutta mä haluan sen sanomaan, että, että mä olen sitä mieltä, että kun on monia ihmisiä, jotka on sitä, aina sanoo sitä, että, että ihannoidaan rikollisuutta, niin esimerkiksi nyt, kun sä näet vaikka ihmisten kirjamenestyksiä, Nakki, Immu, Lönkvisti, Vainaa, niin Janne, Raninen, ne kirjat on menestyneitä. Niin tuokahan tuo sitten lisää nuoria, jotka miettii, että tähän on suunnilleen ammattivalinta, että mä voin rötöstellä tuossa puolet mun elämästä ja sitten, mä en tiedä, mä en tiedä. Mutta fakta on se, että minä ihmettelen sitä, että kun mä kävelen tuolla, niin on määrättyjä ihmisiä, jotka haluavat ottaa mun kanssa yhteiskuvia niin kyllä mä mietin siinä vaiheessa sitä, että kuka vittu mä oon, että näyttää ottaa munkaan yhteiskuvia. Mu niin, toss, mm. niin, tässä itse päästään yhteen. Äh, nyt mä huomaan, että tuossa on... Äh, <laughs> nah Nahoitusaikaa, olisikohan tässä tapaa 10 minuuttia, että sitten sit tulee muistikortit täyteen, että pitää, pitää selkeä jatkaa varmaan sitten myöhemmin, mutta vielä, äh, pikkasen tekee mieli haastaa Sano, mitään sanomaan, tässä, sanomaan. Äh, kun just sanoit aikaisemmin, että sä et tavallaan pidä itseäsi roolimalle, ja sitten puhuit tästä Andy McCoysta, Joo, Andy tavalla McCoy siihen, ja siihen, liittyvästä te. asenteesta, niin nyt jos on sellainen tilanne, että, että siellä nuoret kundit tai, tai mä en tiedä, onko myös mimmit, mutta että jos, no. jos, nuoret tyypit haluaa enemmiksi ottaa sun en, kanssa. nuori poikin, Niin, no. nuoret pojat haluaa ottaa sun kanssa yhteiskuvia, niin voiko sä siinä vaiheessa enää tietyssä mielessä lainausmerkeissä paeta sitä, että, Ei tietenkään. että oot roolimalli, halusit tai et, ja sitten se on susta itsestä kiinni, että kuinka paljon saatat sitä vastuuta. Se on täysin oikeassa. Se on, se on, vastuutonta, jos mä en ottaisi sitä vastuuta. Oot täysin oikeassa. Mm. mutta on hyvä, hyvä siis pohdinta, mitä just sanoit, mm. että, että, kun on esimerkkejä yksittäisistä ihmisistä, jotka vankilassaolon jälkeen on sit menestynyt tavalla tai toisella mm. siellä siviilissä, niin sitten jotkut kysyvät, että onko tämä reilua mm. ja, ja onko tämä oikeudenmukaista. Ja mun mielestä siitäkin sit voisi saada ihan melkein oman, mm, oman kyllä, kokonaisen podcast-jaksonsa, missä Se olisi tosi mielenkiintoinen jakso, mera... missä puhuttaisiin. Mun mielestä tuo kannattaa tehdä. Joo, kyllä Tämä... Mutta mä haluan tähän räppikulttuuriin vielä siihen, että mm. kyllähän ihmiset tietää sen, niin on semmoinen vitsikin vaikka, että hei, ammunko mä sua, niin sun, sun striimit nousee, että siitä saa, että se on niin kuin semmoinen on räppäreitä, joita on ammuttu, niin se on ihan niin kuin heti sun status nousee. Tai että on räppäreitä, jotka on ollut vankilassa, niiden status nousee. Niin se on vaan karu totuus. Onhan rap, ihan, mä en, no me ollaan eri piireistä, mutta ihan puhutaankin, että no nyt kun tämä henkilö vaikka meni vankilaan, kun hän pääsee pois, niin sen ura on isompi. Mm. Hmm. Niin sitten voi miettiä, että mistä toi juontaa juurensa ja se, että onko tolletta mitään, mitä sitten voisi tehdä tai, tai näin, koska sitten taas jos miettii sosiaalista mediaa, missä kuka mm. tahansa voi sitten mm. lähteä tekemään sisältöä ja, ja kerätä itselleen yleisöä, niin sitten sit voi olla aika vaikea, vaikea kontrolloida mitenkään. Tai no okei, okay, totta kai taas sosiaalisen median alustat voisi periaatteessa bännätä ihmisiä tai näin, mm, mutta tämä on tavallaan just vielä se. Tai kun kysyt, että onko oikein, että sun kaltaisia ihmisiä mm. kutsutaan vieraaksi. Ja se on asia, mistä esimerkiksi Leivinkin kanssa ollaan sellainen keskusteltu ja mietitty. Ja voi sanoa, että ei se ole mitenkään ollut sellainen itsestäänselvyys, että no totta kai kutsutaan kaikki vaan vieraaksi. Koska siinä yhtä lailla ajattelee, että meilläkin on, meilläkin on vastuu siitä, minkälaista sisältöä me tuotetaan. Mm. Ja en tiedä, onko itse naivi tai jotenkin idealisti tässä suhteessa, mutta mutta jollain tavalla sitten taas ajattelee, että et jos, jos ihmiset mahdollisimman paljon kertoo kokemuksistaan niin ja myös niistä elämän nurjista kokemuksistaan, no, niin se jollain tavalla lisäisi ymmärrystä ja se ymmärryksen kasvaminen sitten taas johtaisi parempaan lopputulokseen. No, sitten taas joku toinen ihminen saattaa sanoa, että mä oon biasoitunut ajattelemaan niin, jos, jos on niin, että, että silloin kun me kutsutaan joku, linnakuntivieraaksi, niin semmoinen jakso saa paljon näkyvyyttä. Ja sitten taas me hyödytään siitä sen näkyvyyden kasvoin sen myötä. Et ky, ja tämä on mun mielestä ihan siis, voi sanoa, perusteltu kritiikki. Että ei, ei ne ole semmoisia mitenkään kauhean, tai niinku ainakaan, että sitä itse ei ole millään tavalla kuin niinku helppona ja yksinkertaisena asiana. Ja sitten miettiä, että toki et voisiko olla joku semmoinen rima, mistä ajattelee, että nyt on parempi, että että tämmöinen ihminen ei saa näkyvyyttä. Joko sen mm. takia, että, että, se jakso, että, sillä jaksolla olisi negatiiviset vaikutukset ympäröivään, tai, että sillä jaksolla olisi negatiiviset vaikutukset ihmisiin tai ympäröivään yhteiskuntaan, tai sitten vaihtoehtoisesti sillä tavalla, että, että se ihminen ei ikään kuin ansaitsisi mm. sitä näkyvyyttä. Mutta mm. mut, mut sitten voin myös miettiä, miettiä, tavallaan siitä vinkkelistä, että, jos jos me halutaan, jos me halutaan elää semmoisessa yhteiskunnassa, missä ajatellaan, että ihmisillä on mahdollisuus mm. tehdä muutos parempaan, niin sit, että mitä, mitä se sitten tarkoittaa ja mitä, mitä kaikkia seurannaista, tai että mihin kaikkeen se sitten johtaa. Mm. Koska jotenkin ehkä itse ainakin haluaisin ajatella, että, että ihmisillä, ihmisillä pitää voida olla mahdollisuus tehdä muutos. Kyllä. Koska, koska semmoinen maailma, missä missä sanotaan vaikka, ää, niin kun ihmiset ei voisi muuttua paremmiksi, niin jos, jos, ihmisillä ei olisi, jos ihmiset ei kokis tai jos miettii vaikka niin sun tapausta, mm. että et eläisi semmoisessa yhteiskunnassa, missä ei voi muuttua parempaan, niin no mitä, mitä, olisi tapahtunut? Se olisit varmaan todennäköisesti vain jatkanut mm. mm. rikosten tekemistä, ja jos, jos olisi ollut säätössä, että okei, nyt koko muu yhteiskunta tulee aina pitämään mua tietynlaisena ja suhtautuu tietyllä tavalla, eikä, eikä niin kuin, että se leima okei, okay, no toki voi sanoa, että menneisyyttä ei saa kumitettua ja mm. niin kuin näin, mutta että jos, jos niin kuin se identiteetti on täysin pysyvä, niin, niin voiko se myös ohjata ihmisiä sitten vaan, mm -hmm. että voisiko se ohjata ihmisiä vaan sitten tekemään niitä huonoja asioita, mm -hmm. että tässä on paljon pohdittavaa, Kyllä. mutta tota, äh, nyt on tässä nyt Siinä on, ei ole, ei, ole, enää montaa minuuttia. Ähm, ehkä semmoinen loppu, lopputiivistys sulta, sanotaan vaikka minuutin kahden nyt tässä on, tämä mm. ainakin tällä hetkellä meidän pisi jakso, mm. mikä, mm. mikä, mikä tuota on tulossa. Mm. Saan Sä nähdä, kohta pitää ostaa uudet muistikortit mm. ja sen jälkeen mm. yläraja on seitsemän ja puoli tuntia. Kyllä. <laughs> Kyllä. Siis yksi, ää, nyt mä en muista, oliko se Henri vai Karle, Oliko ne niin molemmat samassa jaksossa? Mielestäni Suomesta löytyy joku kahdeksan tunnin podcast-jakso, että meillä on vielä vähän tehtävää siihen nähdä, no että jo, jo, jo heti me ollaan Mutta kuitenkin nyt sun ajatuksia tai joku semmoinen loppuyhteenveto, että mitä tähän loppuun tekisi meille heittää? Tähän loppuun mulla tekisi vaan heittää sen, että mä oon itse mun virheeni tehnyt ja mä kannan niistä vastuun. Ja niin kaikkien muidenkin pitäisi tehdä. Mun mielestä se, että aina pistää jonkun trauman tai jonkun lapsuuden tai elinympäristön piikkiin kaiken, niin se on vähän vastuusta. Tai tavallaan, että sä et silloin vastuuta. Mun mielestä... Mutta se on vastuun pakenemista. Juuri näin, se on vastuun pakenemista. Ja mun isoin semmoinen juttu, mitä mä itse haluan aina sanoa kaikille, että se on vaan niin kuin, Se on vaan siitä itsestä kiinni, että mitä haluaa. Jos sä haluat jotain ja sä haluat sen niin pahasti, niin kyllä se sen eteen tule tekemään ja sä päädyt varmasti ainakin johonkin siihen suuntaan. Mutta jos, sun mentaliteetti on jo ennestään semmoinen, että ei tästä tule mitään tai katsotaan nyt, niin eihän siitä tule mitään. Kaikki jos näet ihmisen aina että no katsotaan nyt, katsotaan nyt. Mä vähän niin kuin katon. Mun mielestä toi mentaliteetti on ihan, mä en tykkää siitä. Silloin, kun lähtee tekemään jotain, sun mentaliteetti pitää olla semmoinen, että mä tuun tekemään sen. Ja sun pitää olla täysin tietoisesti tehnyt se päätös, että näin tulee tapahtumaan. Ja sun pitää olla täysin sen niin kuin halu siihen. Hmm. Eli ottaa mahdollisimman paljon vastuuta omasta elämästä. Joo. Ja toinen juttu, mitä mä oon myös tehnyt, se, että mä itseisin pelkään semmoista vähän niin kuin, että mä nolaisin itseni. Joo, niin, niin se on yksi juttu, oli vaan että se, että julkisesti sanoo jonkun jutun ääneen, niin siitä tulee totta. Sanoo niin kuin, että mä vaikka lopetan tupakan, niin sitten sä varmasti alat miettiä, että nyt mitä pitää lopettaakin se, kun kaikki kuuli tämän. Mm, niin. niin, sulla on, sul on mm. aika iso, voi sanoa, itse itsellesi luoma paine siitä, Juuri että näin. sun rikollinen elämä myös loppuu, kun Juuri sä oot näin. puhunut siitä paljon. Juuri näin. Jes, mutta nyt meillä tulee minut. <laughs> minuutit täyteen. Opa, mm. oikein paljon Kiitos, kiitoksia. Thank you